Erittäin mukavaa tiistai-iltaa sinne kotisohvien puolelle. Tervetuloa seuraamaan suoraa Kirveslive-lähetystä legendaarista Hakametsästä. Tänään kello 18.30 alkavaan ottelun Tapparan vieraksi on saapunut tulikuuma TPS Turusta. Ja studiossa asiantuntijana jälleen kerran Tuukka Mäntylä. Tervetuloa Tuukka. Kiitoksia oikein paljon. Hieno päästä taas tänne ja pääsee katselemaan peliä paikan päältä. Mitäs Tuukka, nopeasti kysytään nyt, kun ravintolat laitettiin säppiin, niin miten teillä on mennyt siellä Eurolassa? No ihan ok, että kyllähän se vähän vaikuttaa meihinkin, että tänään oli itse asiassa tosi hiljainen päivä. Ei tarvinnut sykkiä ollenkaan, mutta tilanne on mikä on ja näillä mennään. Mutta takeaway lounas teillä kuitenkin toimii? Toimii, että 10-2 ollaan viikolla auki ja lauantaina ollaan 3 asti auki, että yritetään tehdä hommia ja se mikä pystyy. Käykääpä tilaan Tuukalta. Tai hakemassa takeaway-luonnosta tai tilaa suoraan kotiin. Ehdottomasti puudero toimii. On erinomaisen makusta. Mutta tänään Tappara Tepsi. TPS erittäin kovassa iskussa ollut viime pelit, kuten myös ollaan mekin oltu, mutta TPS on ollut erinomainen viime aikoina. Tepsillä on 6 voittoa alla ja siis ovat pelanneet hyvin läpi kauden. Ja vaikka puhuttiin alkuun, että on muukalaislegioona ja ulkomaalaisia, niin yllättävän hyvin siellä on niin kuin tosi paljon lailla rintamalla tietysti onnistumisia tullut, koska ovat niin korkealla ja ovat hyvää lätkää pelannut. Niin, viimeisestä 10 ottelusta 19 pistettä keränneenä kuten meilläkin ja alivoima 89,5%, niin erinomaista tekemistä Tepsillä. On, että itse asiassa aika lailla varmaan samoja lukemia mitä Tapparalla. Tapparalla on alivoima ollut aivan huikeeta kans. Tuossa noin varmaan sen 10 peliä, en tiedä paljonko prosentit on, mutta veikkaisin aika lailla samaa luokkaa, niin erikoistilanteet tänäänkin ei tule ole helppo. Joo, ja TPS:stä vielä lisää tuohon 10 ottelun otantaa, kun otetaan, niin 18 päästettyä maalia, se on erittäin kova saldo. Puolustus on toiminut siellä ja maalivahtipeli tietysti on toiminut ja siis siellä on yllättävän moni jätkä, joka on tehnyt paljon maaleja, että siellä on kuumia ja pelaajia tällä hetkellä. Joo, ja jossain vaiheessa, kun kausi oli alussa, mediassa puhuttiin muukalaislegioonasta, mutta niin kuin sanoit, niin ulkomaalaisvahvistukset on erinomaisesti pelannut tällä kaudella. On, että siellä on, siis ne, jotka siellä tällä hetkellä pelaa, niin ne on itse asiassa ollut semmoisia onnistujia, että vaikka ei välttämättä semmoisia hirveitä nimimiehiä Tepsikään ole kerännyt, ja oliko siellä Kallio ennen kautta sanoi, että pakko ottaa näitä, kun nämä on halvempia kuin suomalaiset, niin siellä on kumminkin aikamoisia helmiä Kestnerista lähtien niin löydetty. Joo, ja siis kyllähän liiga ja suomalainen jääkiekko tarvii nimenomaan vahvan TPS, ja se on hienoa, että Tepsi on taas noussut. On, ja samoin mitä Raipesta kritisoitu, niin kyllä on tehnyt hyvää työtä tänä vuonna, että saanut tuon porukan pelaan, ja Tepsi on taas siellä, missä se 2000-luvun alussa ja 90-luvulla, niin siellä kärki kahinoissa. Joo, mielenkiintoista kohta, kun saadaan Raipe haastatteluun, että miten Raipe näkee ton Tepsin lennon. Ja nyt siirrytään alakertaan, siellä on haastattelussa Dominik Rahovin. Alkulämpöjä menossa Dominik Rahovina, toinen peli aika pitkäksi venyneen tauon jälkeen. Millä mietteellä kotit Tepsi-otteluun? Hyvällä mielellä. Siitä tauosta puheen ollen maajoukkuetauko venähti vähän aiottua pitemmäksi. Tärkeä kysymys siihen liittyen, mikä on miehen kunto? Oli nuha. Mikä on kunto nyt? Hyvä. Mitäs siinä tauon aikana sulle tuli sitten karanteenit ja muut sen nuhan lisäksi? Kuinka siinä sai reenattua? Kasatin Legoa. Anteeksi? Kasatin Legoa. Kasasit Legoa? Joo. Se on hyvää harjoittelua, jees, kuten kiekkopelejä ajatellen. Kyllä. Mutta nyt taas tosi toimii, varmasti kova hinku olisi myöskin päästy tuonne tolppien väliin. Joo, olisi. Onko ollut mitään puhetta valmennuksen kanssa, että koska näytetään vihreätä valoa? Ei ollut. Ehkä sekin hetki sieltä tulee. Joo. Mutta minkälainen vastustaja tänään Tepsi on, mitä valmennus on kertonut? Varmaan hyvä vastustaja. Ja hyvä pitää olla Tapparan. Juu. No niin, lähde ottaa lämpöjä, kiitos tästä. Näin saatiin syväluotaava haastattelu tähän heti kärkeen. Domi lähti napsiin kiekkoja kiinni. Saa nähdä, koska sitten päästään oikein torjuntatoimiinkin hänen kanssaan. Krisu Helianko aloittaa tänään tolppien välissä. Myöhemmin Kirveslivessä saadaan myös joukkueiden valmennuksesta haastatteluja, mutta nyt käydään siellä studion puolella.
Kiitokset Kimmolle alakertaa. Ei ollut Domi niin sanotusti juttu tuulella tänä. Oli lyhyitä ja ytimäkkäitä vastauksia ja tietysti olisi toivonut, että sieltä olisi vähän enemmänkin tullut asiaa, koska itseäkin kiinnostaa, että mikä on kaverin kunto ja vointi ja tämmöisiä, mutta nuha on ilmeisesti ollut ja karanteenit on hoidettu ja kyllä varmasti mies tulee olemaan kunnossa varmaan sitten jatkossa, että ja näyttäisi vähän siltä, että tekisi mieli pelaankin. Niin kyllä, nyt se on siellä poimassa kiekkoja alkulämmällä, mutta puhutaan vielä hetki Tappara Tepsi-asetelmasta tähän iltaan. Niin kuin sanottu, niin molemmat joukkueet on pelannut erinomaisesti viime aikoina. Tapparalla viimeiseen 10 otteluun ylivoimaprosentti 24,5. Siihen kun lisätään toi alivoima 89%, niin puhutaan erinomaisesta suorittamisesta. Puhutaan, ja sitten se, että kun meiltä on puuttunut vielä aika tärkeitä palasia ylivoimasta, niin en ole kauheasti näkynyt tuossa noin. Okei, ei aina ole näyttänyt se siltä se ylivoimakaan, että se olisi niin kuin ihan jiirissä ollut, mutta tehokkuus on ollut ihan huikeeta ja se on se tärkein homma. Ja niitä Tappara on myös aika monta peliä pystynyt viime aikoina ratkoa nimenomaan ylivoima- ja alivoimapelillä. Maalin pelejä, niin niillä on pystytty hakemaan se voitto. Joo, tänään puuttuu muun muassa ylivoimasta Maxim Matuškin ja jälleen yksi puolustaja sieltä ylivoimasta pois, niin mitä luulet, kuka ottaa sen tontin tänään haltuun? No mä veikkaan, että Suhonen todennäköisesti tulee siihen miten Kalpapelissäkin oli jo. Ja itse kokeilisin ehkä Kinnusta sitten myös ylivoimalla, että se on vähän semmoinen kaveri, raitinäijä, ja ei ole sitä kauheasti päässyt tänä vuonna pelaan, mutta jotenkin mä näkisin, että sillä voisi olla myös potentiaalia tuommoiseen hyökkäys, koska hän laukoo paljon ja saa niitä laukauksia menee myös maalille asti, niin voisi olla ihan hauska nähdä, miten hänellä luonnistuu tuo viivapeli ylivoimalla. Joo, se on tärkeää, että nimenomaan laukaukset menee maalille asti, eikä jää siihen ensimmäiseen blokkaan. Joo, se pystyy kumminkin siellä liikkuu, että se on koko kauden mennyt eteenpäin. On ollut yksi positiivisimmista pelaajista, kun otetaan koko kauden otanta tässä näin, ja on ollut oikeasti tosi hyvä vahvistus, ja terveenä pysynyt koko ajan. No hei, tärkeitä hommia niin kuin joukkueelle, että tuommoisia jätkiä on, jotka pystyy pelaamaan kaikki pelit runkosarjassa. Joo, ja Kinnunen on myöskin nostanut tasonsa kauden edetessä, että selkeästi on kehittynyt. On, sitä nimenomaan, että hän on niin kuin, oli alussa asti jo ihan ok, mutta hän on mennyt koko ajan eteenpäin tässä näin, ja kuka tietää, hei, minkälaisen roolin se ottaa vielä, jos tässä kavereita puuttuu, niin täytyykin ottaa iso rooli. Joo, tänään nähdään muutenkin hienoja nuoria lahjakkuuksia, muun muassa Lauri Pajuniemi Tepsiltä, niin pelaa huimaa kautta myös hän. Pelaa, että Tepsillä on muutenkin se ykkösketju siinä Nurmi, Pajuniemi ja Pärssinen, niin itse asiassa aika hauska päästä kattoon, että kun kaikilla on ikää se maks melkein 20 vuotta plus minus yksi vuosi siihen, niin kiva nähdä, että miten, koska he ovat kumminkin pelanneet ketjuna ja tehnyt tosi hyvää tulosta, maaleja tullut paljon, niin hieno nähdä, miten jätkä pelaa. No Tapparalla tosiaan nyt 4 pelin viikko ja nyt kun noita poissaoloja on varsinkin puolustuspäästä, niin tähän kuormittaa nyt sitten meidän tiettyjä puolustajia aika lailla, kun alivoima ja ylivoima vastuuta tulee. Kyllä se kuormittaa ja sitten mikä tuossa näkyy yhdessä kohtaa, niin siellä ainakin Parletilla tuntui välillä he peleissä heittelevän nimenomaan sen takia, kun joutui pelaamaan paljon. Mutta nyt taas viime viikkohan oli ihan huikeeta puolustuspeliä koko Tapparan joukkoilta. Itse asiassa jokainen peli oli nimenomaan puolustuspelillisesti hyvää. Ja en mä näkisi 4 peliä ok, mutta kyllä ne jätkät näyttää, että ne on päässyt siihen pelirytmiin ja ne jaksaa pelata illasta toiseen. Ja täytyy myös muistaa se, että tässä on nyt joka joukkueella kova tahti. Että tässä nyt ei hirveästi tule etuja siitä, että joku joukkue pääsisi tuoreena näihin peleihin. Niin nyt on pelejä vaan paljon ja siellä on todennäköisesti väsyneitä joukkueita välillä ja ei aina ole kaikista parasta jääkiekkoa, mutta toisaalta tulee virheitä, tulee maalipaikkoja, niin se on viihdyttävää. Joo, ja nyt kun toi liigan sarjataulukko siirrettiin siihen pistekeskiarvo muotoon nyt, niin nythän jokainen peli, mitä pelataan, on äärimmäisen tärkeä. On, ja jokuhan siellä taisi olla jo, että Lukon kannattaisi jäädä karanteeniin, että niillä on niin kova pistekeskiarvo tällä, että sitä ei oikein pysty parantaa enää, niin. No, mutta nämä on näitä. Nämä on näitä, ja nyt siirrytään alakertaan, siellä on haastattelu valmiin. Jatketaan kohti käytävältä paikallaan iso osa Tampereen kiekkohistoriasta tällä kertaa turkulaisissa väreissä. Raimo Helminen, tervetuloa.
Kiitos, kiitos. Tässä on puolisen tuntia aikaa pelin alkuun, mutta millä mietteellä Tappara ottelu? No, kova peli tiedossa, se on ainoa varma asia etukäteen, että on yritetty valmistautua niin hyvin kuin pystytään ja pitää pystyä pelaamaan jäähyttömästi ja Tapparalla hyvä ylivoima ja sitä kautta niin pysyä pelissä mukana vaan. Tepsi on ollut vahvassa lennossa tässä. Sä oot virittänyt joukkueen hyvään iskuun. Taitaa olla koko maaliskuun vedetty voittoputkeen. Minkälaisia avaimia on siihen, että joukkue on näin kovassa iskussa? No, varmaan oltu sitkeitä. Ei peli ole aina kulkenut ihan täydellisesti missään nimessä. Että on ollut, mutta on ollut, oltu siinä pisteiden syrjässä kiinni ja on jo jollain keinoin löydetty se tapa, että on jotain voitettu. Niin kuin, niin. Sillain se on niin kuin mennyt, että on siellä hyviäkin pelejä ollut, mutta on myös ollut, että se vähän vuoristorataa se meidän pelaaminen on. Että ei se missään nimessä ole helpolla tullut. Mutta selkeästi nousu suhdanteessa, jos ajatellaan näin isossa kuvassa, ainakin tuloksen valossa. Onko homma mennyt sillain käsikirjoituksen mukaan, jos mietitään noita kevään pelejä, niin onko Tepsi siinä, missä pitää? No kyllä, tietenkin, että eikä tässä oikein ole päästy harjoittelemaan enää pitkään aikaan, että pelejä on ollut. Meillä oli 3 viikkoa putkeen 4 peliä ja sitten on 3 peliä ja nyt taas 4 pelin viikkoa. Ei meillä niin kuin tässä mahku edes harjoitella, että se on nyt sitten pelaamalla yritettävä pysyä hengissä. No se on totta, tässä kohtaa ei kukaan reenaa. Minkälaisia ajatuksia herättää nämä viime päivien uutiset liigasta, että nyt on korona ikään kuin rantautunut liikaa ja on sotkemassa vähän ohjelmaa? Tietysti sille ei varmasti anneta aktiivisesti tilaa, mutta väkisin vähän kalvaa mieltä. No niin, se kyllähän se niinku, mietityttää, että miten tästä jatkuu, mutta ei me voida sille nyt. Meidän täytyy, jotka pystytään pelaamaan, niin yritetään pelata mahdollisimman paljon pelejä, niin saadaan pelata tätä peliä, niin sekin on jo positiivinen asia. Toinen asia, mikä on ollut paljon tässä viime päivinä esillä, on sun oma tulevaisuus. Loistavaa työtä Tepsin peräsimessä, mutta vaan tämän kauden sopimus. Onko sulla itsellä jo hajua, että mitä homma jatkuu ensi kaudella? Ei ole mitään. Että tässä ihan ollaan avoimin kortein, että valmis lähtee minne päin maa. No niistä kuullaan sitten varmasti aikanaan. Mutta nyt tosiaan Tapparan kimppuun. Minkälaisen joukkueen haluat mustavalkoisessa tänään nähdä, että pisteet lähtisi Turkuun? No kyllä, meidän pitää pystyä olemaan taisteleva joukkue, että työtelijänsä taisteleva, aika yksinkertainen joukkue pitää olla, että täällä pärjää. Hyvä, seurataan miten käy. Kiitos Raipe tästä. Kiitos. Näin tässä vaiheessa turkulaisten leiristä Raipe Helminen. Alussa oli ilmeisesti jotain pientä ääniongelmaa, mutta kuten sanoin, niin melko outoa nähdä iso kasa tamperelaista kiekkohistoriaa mustavalkoisissa väreissä, mutta ihan hetken päästä jatketaan Tappara-leiristä. Päävalmentaja Jussi Tapola saadaan hetken kuluttua haastatteluun. Kiitos Kimmolle alakertaan sekä myös Raipe Helmiselle. Niin kuin Raipe sanoi, niin mitä tässä puhuttiin myöskin Tapparan osalta sanoit ylivoimasta, niin Raipe sanoi Tepsin pelaamista se, että aina ei ole peli kulkenut, mutta silti ollaan raavittu pisteitä, niin sehän on näissä otteluruuhkissa se tärkein asia, että pisteitä tulee. Se on tärkeä asia ja siis nyt kun kaikki joukkue pelaa paljon, että tässä ei ole etua jollain joukkueella, joka olisi saanut huilata enemmän tai vähemmän, niin tässä ei ole mitään. Tässä on väsyneitä jätkiä välillä ja välillä on väsynyttä kiekkoakin sitten. Ja tärkeintähän on periaatteessa vaan saada se voitto. Maalivahtipeli, ylivoima, alivoima, ne kun saa kuntoon tuossa noin, niin silloin saa aika pitkällä voiton syrjässä. Ja onhan täälläkin nähty semmoisia joukkoja, esimerkiksi Sportti, kun niillä oli ihan hyvä tiekki tuossa menossa, niin kyllähän se esitys täällä oli semmoinen, että en oikein saapunut edes paikalle. No me ei olla väsyneitä, meillä on virtaa täynnä, niin on myös alakerrassa. Siellä on Jussi Tapola valmiina haastatteluun. Ja jatketaan koppikäytävältä. Puolisen tuntia pelin alkuun Tapparan päävalmentaja Jussi Tapola. Uusi liigaviikko alkamassa, tuloksellisesti melko hyvä viime viikko alla. Millä mietteillä näitä pelejä kohti? No kiva, että päästään pelaamaan taas ja saatiin vapaa viikonloppu ja vähän puhallettua henkisesti ja fyysisesti. Ja nyt sitten taas tärkeä saada koneet käyntiin tähän ensimmäiseen peliin ja tietysti kova vastustaja vastassa, niin hieno päästä pelaamaan.
Niin, tässä on aikaisemminkin puhuttu, että on ollut vähän nähtävissä semmoista, että mitä kovempi vastustaja, niin sen parempi Tappara nähdään. Nyt on ainakin mielenkiintoinen joukku, että Tepsi on, taitaa olla 6 pelin voittoputkessa. No ja kyllä tässä on ollut, niin kuin moni vastustaja on ollut kovia, vaikka joku on tuossa sarjataulukossa vähän niin kuin häntä päässä, niin me tiedostetaan se, että ne on pelannut siitä paikasta, että ne pääsee playoffiin tai jostain muusta. Että kyllä tässä motivaatioerot voi olla, että kärkijoukkue ei ole ihan niin vahva kuin häntäpääjoukkue. Ja tänään tietää, että molemmat joukkueet varmasti haluaa voittaa. Sarjataulukosta puheen ollen, niin minkälaisia ajatuksia herättää tämä tämänhetkinen liigatilanne? Nyt jo päätettiin, että siirretään pistekeskiarvoon, koska kaikki joukkueet ei ainakaan tule 60 peliä pelaamaan. Mitä ajatuksia tästä? No kai se nyt joka tapauksessa olisi pistekeskiarvo ollut, jos 60 peliä pelataan, ettei se sitä nyt hirveästi mihinkään muutu. Että meidän tehtävä on vaan pelata ja nauttia siitä, että me päästään pelaamaan ja koittaa lyödä vaan kaikki likoon tänään tuolla kentällä. Varmasti iso osa tänäänkin on se, että miten erikoistilanteet toimii. Tässä on nyt joukkuetta koeteltu aika pahalla kädellä näiden poissaolojen suhteen. Matuskin nyt viimeisimpänä putosi viime pelistä pois. Onko mitään valoa tunnelin päässä näkyvissä poissaoloista puheen ollen? No mä luulen, että Laadi pääsee pelaamaan tällä viikolla ja mä uskon, että Matuskinkaan ei ole pitkään poissa. Että ne on ainakin 2 semmoista pelaajaa, jotka varmasti tullaan näkemään. Ja katselin, että Tuukkakin on hyvässä kunnossa, tuossa näkyy tuolta tabletissa olevan, että ei ole ainakaan kovin paljon tullut lisää massaa, että ruvetaan kohta soittelemaan Tuukalle. No jos et taisi itse asiassa tässä jossain kirveslivessä kertoa, että sitä oli vähän kyseltykin jo joihinkin porukoihin, mutta saas nähdä, mikä on sitten siinä tapauksessa vastuus. Mutta tänään tosiaan Tepsiä vastaan. Niin kuin puhuttiin, niin kova vastustaja edessä. Minkälainen Tappara tänään nähdään? No kyllä me nähdään samanlainen kuin me oltiin viime viikolla. Että sitoutunut ja aggressiivinen ja kuitenkin hyvin tiiviisti viisikkona pelaavaa. Että tiedetään, että Tepsillä on tosi taitavia yksilöitä, jotka pystyy itsekseen tekemään tavallaan tulosta ja löytää ihmeellisiä paikoista tulosta. Ja meidän pitää puolustaa tiiviisti, olla valmiita iskeä vastaan kovaa ja saada sitä pelirytmiä itselle, ettei mennä ihan coast to coastia. 4 pelin viikko, onko tässä varaa kuinka kierrättää ryhmää? Onko siellä reserviä siihen? No ainakin hyökkäjistössä vanha talo tulee, niin hän on 13 hyökkäjä, mutta tulee alusta asti pelaamaan ja meillä on vielä Nättisen Topi tuossa varalla ja toivotaan, että saadaan noita pakkejakin sitten mukaan, että pystytään pelaamaan laajalla rintamalla. Sitä toivotaan, Jussi Tapola, kiitos tästä ja tsemppiä peliin. Hyvä, kiitos. Näin, Jupa heitti siinä vähän haastetta myöskin studiomiehitykselle, ainakin Tuukkaa mahdollisesti kaavaillaan, että josko vielä pelaisi. No ehkä se oli huumoria, mutta varokkivellä voi olla, että ne pyytää suakin kaukaloon. Every player seeks of being in complete control, responsive, instinctual. Too quick to touch. Here's a break. Shot. Shot. Completely unrelenting. And he scores. Every player chases this feeling, but the best hold on to it. Kiitokset Kimmolle ja Jupelle alakertaa. Siinä vähän ehdittiin avointa kutsua, että pitäisikö pelata vielä? No ei pitäisi pelata, mutta jos tarvii noita maalivahdille tulla veteleen sinne tai jotain muuta vastaavaa, jos rupeaa äijiä olemaan sen verran vähän, että ei riitä enää vapaaehtoisille jäille porukkaa, niin niille mä voin tulla sinne kyllä sparrailemaan äijiä ja vetää reenejä sitten, että siihen mä oon vielä valmis. Ja tässä välissä muistutetaan vielä, että mikäli haluat osallistua Kristian Kuusela mailan arvontaan, niin se siihen osallistut ostamalla virtuaalilipun tämän illan otteluun, eli ostamalla virtuaalilipun, niin Kuuselan mailan immarilla voi olla sinun arvontaa lähetyksen loppupuolella. Meille heitettiin, Tuukka, yksi kysymys myöskin chatissa, että jos Tepsi pelaa sitä ylhäältä sitä tolppatrappia, niin kuinka Tapparan avauspelin käy? Kyllä mä uskon, että ihan hyvin käy, ja kyllä mä sanon, että ei Tapparan kannata ihan hirveästi muutenkaan sinne tarkoituksella jäädä sinne odotteleen, että ne pääsee siihen tolpalle vaan heti ylös vaan. Ja se on kumminkin se etu, että lähdet vaan kiekon kanssa liikkeelle, niin ei tarvi odotella sitä tolppatrappia, koska sitä vastaan on hemmetin ärsyttävä pelata. Ja onneksi nykykiekko on vähän semmoista, että ei tuo enää, ei Tappara ainakaan jää kauheasti tarkoituksella enää sinne maalin taakse. Toivotaan ainakin näin. Joo, Kalpaa vastaan, Ville oli täällä silloin, niin puhuttiin myöskin siitä, että Tapparalla on erinomainen se balanssi, että koska iskee kovaa kiinni hyökkäyspäässä ja koska sitten ehkä pikkusen vetäytyä
Eli se on aika hyvin balanssissa. Se on tosi hyvin balanssissa ja siis se on parantunut kauden niin kuin edetessä niin kuin tosi paljon ja ollut ihan huikeeta nyt käytännössä vuodenvaihteen jälkeen, että Tapparan niin kuin nimenomaan se viisikko pystyy pelaamaan niin hyvin yhdessä niin kuin, ja hieno nähdä. Siis se on menestyvän joukkueen merkki ja nyt kun puolustuspelikin on ollut ihan huippua, niin mulla on ainakin odotukset aika korkealla tässä keväällä vielä ja onneksi tässä on vielä pelejä jäljellä, saadaan vieläkin vähän harjoitella sitä ja saadaan toivottavasti vielä koko rosteri niin sanotusti kuntoon tuohon noin, niin sitten kun playerit alkaa, niin en mä usko, että Tapparaa pysäyttää enää mikään. Joo, ja varmasti myöskin turkulaisia kannattajia on, nimenomaan TPSn kannattajia myöskin linjoilla, niin täytyy sanoa myöskin, että TPSllä myöskin peli on aika hyvin balanssissa. Jos 18 maalia päästänyt 10 peliin, niin no, ei pakko, siinä voi hirveästi ja pakkohan olla. Se on olla, ja nimenomaan noi alivoima ja alivoimaprosentit, mikä niin se on, ne on huikeita luokkaa. Ne on huikeita luokkaa siellä, ja onhan ne pelannut hyvää lätkää. On erinomaista lätkää pelannut. Nyt katsotaan viime ottelun maalikooste, ja sehän pelattiin perjantaina Hakametsässä, kun Tappara ja Kalpa kohtasi silloin. Tämä peli päättyi Tapparan voittoon 1-0, ja tässä tulee muutama tilanne siitä ottelusta. Se oli Kassulla taas hyvä paikka. Oli, ja tuosta olisi voinut Kassu laittaa yläpöntöön ja kädet kattoon, mutta ei tällä kertaa. Siinä nähdään Christian Heljangon torjunta. Krisuhan pelasi nollapelin tuohon ja kuulemma lähti padelia pelaamaan seuraavana päivänä ja siitä Ville antoi pienen palautteen myöskin. Ai, mä ajattelin, että no, paitsi jotain piparihommia sitten taas kotona. Joo, ja tässä Isis Meikka oli vielä ylivoimalla Tapparan 1-0 johto ja tämä jäi myöskin ainoaksi maaliksi siinä ottelussa. Joo, siis ihme kyllä jäi, koska paikkojahan oli paljon enemmän, mutta maalivahdit pelasi erittäin hyvin ja hieno syöttö Virralta ja Flängistä sisään ja en olisi uskonut tuossa vaiheessa, että jää voitto maaliksi, mutta niin se vaan oli. Joo, ja vaikka peli päättyi 1-0, niin nähtiin erinomainen jääkiekko-ottelu Hakamettässä. No, että vähän niin kuin sellaista playoff-henkeä oli siinä, että molemmat uhrautui paljon ja puolusti erittäin hyvin ja siis huippupeli, kaksi hyvää joukkuetta. Joo, tämä oli hieno tämä Virran syöttö nimenomaan, katso vähän tuo Tanuksen Krisua, että antaisiko siihen, mutta käänsikin sitten maalin eteen. Siinä jäi pieneksi puoleksi sekunniksi mailla vapaaksi ja Virta löysi sen saman tien siitä ja ei muuta kuin lötää pussi. Joo, erinomainen syöttö ja hyvä peli. Sitten mennään älykiekkodatan pariin, tuohon Kalpa-ottelu sellaiseen. Ja siinä on kiekohallinta ja syöttöprosentit. Eli siinä nähdään onnistuneet sekä epäonnistuneet syötöt. No, tämä on ehkä ensimmäisiä pelejä, mitä me katsotaan tässä näin, missä on kiekohallinta ollut vastustajalla. Yleensä Tappara on vienyt näitä, no ei nyt menneen tulle, mutta on vienyt yleensä nämä datat. Mutta tässä oli, kun Tappara johti yli puoli peliä, peliä ja Kalpa kumminkin ajaa takaa siinä, niin mä luulen, että sen takia tässä on nyt Kalpalla ollut vähän enemmän kiekkoa ja Tappara on tietysti puolustanut hyvin ja niin. No, syöttöprosentit. Siinä on Kalpalla vähän enemmän syöttöjä ollut tässä pelissä, mutta aika lailla tasanneet kyllä. Joo, kyllähän noin hyvät prosentit on molemmilla, että kyllä noilla prosenteilla ruvetaan voittamaan pelejä. Oi, ja siis laadukas. Se kertoo vaan siitä, että on laadukas kiekkoottelu ollut. Kyllä, ja eteenpäin mennään sitten seuraavaan. Ja tässä näkyy laukaukset sekä myöskin maalia kohti lauotut, eli kyllähän Kalpa selkeästi enemmän lauko tuossa ottelussa. Lauko, mutta sehän kääntyi vähän sitten se suunta tietysti siinä, kun Tappara johtaa, niin totta kai yleensä aina se, joka johtaa sitä peliä, niin vähän enemmän puolustaa ja ei ehkä välttämättä ota niin paljon riskejä siinä, niin siinä Kalpa on hienokseltaan sitten hallinnosta loppupeliä, mutta näin se kuuluukin mennä. Joo, ja nyt kun katsotaan tuosta, että maalia kohti on aika tasan. Ensimmäinen erä tietysti Tapparalle selkeästi 7 laukausta ja niistä 4 maalia kohti. Siinä on ollut prosentti hyvä. Siinä on ollut hyvä. Ja no, mitä tästä nyt voi sanoa? Enemmänhän olisi pitänyt laukoa ehkä tuossa pelissä, mutta Tapparallahan oli aika hyviä paikkoja läpi ajoa ja se Simon Taipaleen paikka, että ne paikat, mitä Tapparaakin tuossa pelissä oli, ne oli aika laadukkaita.
Joo, ja molemmat maalivahdit pelas molemmissa päissä erinomaisesti, niin myöskin pysyi numerot tasaisina. Oli siis, Helian K on ollut todella hyvä. Siis antaa joka peliin sen mahdollisen voittoon. Totta kai siinä on Piironenkin käynyt voittamassa pelin, mutta Helian K nyt, minkä se on joutunut urakoimaan tässä enemmänkin Rahoviidan poissa ollessa, niin ollut kyllä maaginen. Ja mennään eteenpäin LKK-datan parissa, ja tässä nähdään sitten siniviivaylityksiä sekä noin nimenomaan keskeyttämät hyökkäykset vastustajan toimesta, ja ne on tasa. Ne on aika lailla tasa kyllä, että siinä nyt ei hirveitä eroa, ja tiukka peli. Tiukka peli oli, että... Mutta mitä siinä? Tiukka peli ollut. Ja nyt tämä aika hyvin kertoo sitä, että mitä me nähtiin siinä kentällä, sä televisiosta ja me sitten katsomon puolelta, niin aika lailla kertoo siitä pelin tasaisuudesta, mitä näkyy myöskin kotikatsomoihin, niin nämä aika hyvin tukee sitä. No nämä tukee täysin sitä, ja siis yllättävän vähän on ollut kumminkin noita kiekoristoja ja tämmöisiä, että normaalisti niitä saattaa yleensä tulla paljon enemmän. Sitten katsotaan vielä vähän peliaikoja siitä Tappara-pelaajiston osalta, ja Moravtsikilla isoimmat minuutit sieltä löytyy, ja Kinnunen Parletti siinä sitten seuraavin. Siinä on joutunut pakit vähän urakoimaan, kun Matuskin tippui pelistä pois, ja todennäköisesti tänäänkin tulee samoilla äijillä oleen paljon peliä. Mutta 22 minuuttia on kuitenkin aika inhimillinen pakille. No joo, ei se vielä mitään kauhean isoja ole, ja Moravtsik ei ylivoimaa pelaa, mutta oltu maalin johdossa, niin siellä on nämä kaverit ollut enemmän kentällä silloin ja puolustanut sitä johtoa, että silloinhan yleensä nämä kaverit, jotka on enemmän ehkä puolustavia puolustajia, niin ne myös pelaa enemmän. Sitten siirretään katseita tämän illan otteluun ja katsotaan sarjataulukkoa seuraavana, mistä asetelmista illan kamppailuun lähdetään, ja kyllähän tässä semmoinen 6 pisteen peli on tänään TPS kolmantena, pistekeskiarvo 1.83 ja 2 peliä enemmän pelannut kuin me. Joo, siis nyt kun lasketaan pistekeskiarvolla tätä sarjataulukkoa, niin nyt kun noita voittoja rupeat ottaan, tuossa noin kävi mitä kävi, niin siinä voi olla yhtäkkiä nousta niin kuin tilastoissa, vaikka pisteitä olisikin vähemmän, niin siinä voi olla, että ollaankin yhtäkkiä kakkosena tai kolmosena, että tässä on vielä jäljellä aika paljon pelejä, ja nyt on jokainen voitto, mitä otetaan, niin on tärkeä. Kyllä, Tappara TPS on kohdannut tällä kaudella kerran, ja tämä oli Turussa tuossa joulukuussa, ja silloin Tappara otti sieltä selkeän 3-6 voiton, mutta aika paljon on vettä virrannut Tammerkoskessa tuon ottelun jälkeen. No, virrannut kyllä niin paljon jo, että ei noita pelejä enää muistella tässä vaiheessa kautta, mutta silloin oli aika iso numeroinen voitto, ja Tepsillä ei ihan hirveästi ollut palaa siinä pelissä. Ja tänään Kirveslyven pelaajan vertailussa on Patrik Virta Tapparasta sekä Ruslan Isakov Turun Palloseuran puolelta. Ja jännä nähdä, miten tänään tässä vertailussa käy. On. Siis Virtahan on ollut tosi hyvissä liekeissä ja pelaa tänäänkin Tanuksen ja Taikurin kanssa siinä. Niin se on, tulosta odotetaan ja... Isjanovi vai mikä tämä Turun kaveri on, niin se on nuori venäläinen ja äärimmäisen taitava pelaaja ja itse asiassa pelannut yllättävän hyvin, että nousujohteisesta ja nyt tässä maaliskuussa on ollut ihan liekeissä, että en tiedä kuinka paljon pisteitä on tehnyt, mutta taitaa olla yli piste per peli. Joo, ja on niin kuin sanot, niin on äärimmäisen taitava, pieni kokoinen pelaaja, mutta erittäin hyvä käsistä. On. Ja yksi semmoinen miinus, mikä hänellä on, niin hän ei kumminkaan hirveän hyvin ota iskuja vastaan. Että se ehkä se on semmoista, niin kuin, mikä nyt voi sanoa, että liigassa on ehkä semmoisia nuorten pelaajien ongelmia, niin hänellä on vähän samanlaisia ongelmia, että osaako pitää päätä ylhäällä ja monesti jää vielä sitten sinne vähän niin sanotusti filmaankin niitä, mutta totta kai se kuuluu peliin myös. Sitten katsotaan joukkueiden viimeiset 5 ottelua ja TPS:llähän tämä on pelkkää vihreätä ja Tapparallakin se rupeaa hyvältä näyttämään, eli TPS tosiaan napsinut hyvällä prosentilla voittoja viimeisestä ottelusta. Oi, ja Tepsi on pystynyt kääntämään noin jatkoaika ja voittolaukaukset niin kuin vielä voitoiksi tuossa noin. Tapparalla on 1 miinus tuossa IFK:ta vastaan, minkä ne lopussa jatkoilla hävisi.
Ja tietysti toi Ilves-peli, mikä oli tuolla aikaa sitten jo, mutta molemmat on pelannut hyvin. Ja mun mielestä varsinkin viime viikko Tapparalta, niin puolustuspeli oli tosi hyvää ja kaikki muutenkin niin kuin alivoima, ylivoimalla pystyttiin ratkaisemaan vielä tämä viimeinen peli, niin siinä on niin kuin tosi hyviä elementtejä. Joo, ja silloin kun puhuttiin yksi lähetys viimeksi, kun olit siitä, että vähän tuli semmoisia merkkausvirheitä omassa päässä, niin viime viikolla niitä ei juuri enää tullut. Nimenomaan niitä ei tullut enää viime viikolla, mitä tuossa oli taas edellisellä viikolla, että tuli niin kuin niitä virheitä, mistä vastustajat ei välttämättä aina pystynyt täysin rokottaa, tai sitten oli vaan niin paljon huonompi vastustaja, että niitä ei pystynyt muuten vaan pelaamaan siinä pelissä. Sitten joukkueiden parhaat pistemiehet tänään. Ja. No niin, nyt sieltä saatiin tilastot ruutuun ja TPS on sitten Josh Kessner. 18 maalia Kessnerillä, se on erittäin kova saldo ja 21 syöttöä vielä siihen, niin kovaa jälkeä on tehnyt. On tehnyt, että on ollut onnistunut hankinta, että en mä tiedä, oliko odotukset ihan noin kovat, mitä on pystynyt tulosta tekemään, mutta on ollut niiden ykköspyssy tänä vuonna ja nyt tällä hetkellä siellä Tepsissä on myös, sanotaanko, että ehkä tällä hetkellä kuumempiakin pelaajia kuin Kessnerin, mutta siis siellä löytyy laajalla rintamalla löytyy äijiä. Ja Anton Lertsillä sitten taas 35 ottelua ja 33 pistettä, niin siihen piste per peli tahtiin on ihan hyvät maukkut tuolla Antonilla tällä kaudella päästä. No ainakin, jos jatkaa samalla lailla kuin tässä viime peleissä, niin se menee tällä viikolla jo, päästään siihen. Sitten mennään seuraavaksi joukkueiden kokoonpanoihin ja Tapparalla kokoonpanosta tietysti muutoksia on nimenomaan Maxim Matuškin puuttuu tänään kokoonpanosta ja Vanhatalo 13 hyökkääjänä. Muutostahan siellä juuri sitten on viime peli. Ei ole muuta muutosta. Jupehan lupasi Vanhatalolle heti alusta asti peliaikaa. Todennäköisesti tulee olemaan myös ylivoimalla omalla paikallaan maalin edessä. Ja Matuškin, niin totta kai se on ollut huikea sen ajan, mitä se on täällä ollut ja tehnyt pisteitä koko ajan ja varsinkin ylivoimalla ollut iso apu. Mutta nyt on mahdollisuus taas muilla ottaa vähän roolia enemmän ja kun tuossa on näitä ylivoimapelaajiakin puuttunut meiltä, niin aika hyvin on pystytty silti paikkaamaan niitä, että se ei ole taas sitten siellä tuloksella tai tulostaululla ei ole näkynyt juuri ollenkaan, vaan on ehkä jopa ollut parempaa. Joo, sen verran Lasa Vanhatalo tuossa. Näin kun hallille tuli, niin hän lupasi tehdä tänään 2 maalia. Se on kova lupaus ja lupauksesta yleensä on pidettävä. Toivotaan, että näin tapahtuu. Sitten Turun Palloseuran kokoonpano. Seuraavana Nurmi, Pärssinen, Pajuniemi. Tästä ketjusta puhuttiin jo. Tämä on tämä nuorisoketju siinä ja siis odotan itse asiassa ihan mielenkiinnolla, että mitä pojat saa aikaiseksi ja että nimenomaan pojat. Niin. Kolmas ketju sentterinä kaikille tapparaisille tuttu Juhani Jasu. Erittäin tunnollinen keskushyökkääjä ja erittäin hieno mieskin kaiken puolesta. Kyllä, ja pelaa tosi isossa roolissa tuot myös Tepsin joukkueessa, ottaa arvokkaita aloituksia siellä. Ja en tiedä, kuka on tällä hetkellä SM-liigan kovin aloittaja, mutta kyllä Jasu ja Virtanen, niin mä veikkaan, että ne on aika korkealla. Että siinä on 2 semmoista aloittajien erikoismiestä, mitkä voi laittaa paikkaan kuin paikkaan. Hei, sä oot Junnunkaan pelannut, niin minkälainen jätkä Junnu on pukukopin puolella? No, ei se mikään semmoinen suupalttisia on, mutta se on niin kuin äärimmäisen ammattimainen ja tekee huoltaa kroppaansa jatkuvasti ja sillä on kello koko ajan kädessä, laskee varmaan sieltä, että paljonko voi syödä riisiä tänään ja tämmöisiä, siis erittäin ammattilainen ja harjoittelee, ottaa noita nuorempia jätkiä, se harjoittelee aloittamista aina reenien jälkeen ja siis jos miettii minkälainen se on kentällä ollut tuolla noin, niin sehän on semmoinen, mikä pitäisi aina ottaa joukkueeseen, joka menee aina sen kiekon tielle ja pelaa aina joukkueelle. Ja siis raudanluja ammattilainen, ei se mitään hirveätä ääntä pidä itsestään missään, mutta olemus on semmoinen, että vaikka sekään ei ole iällä pilattu, mutta kyllähän se niin kuin vaikuttaa siltä, että se olisi melkein 100 vuotta. Ei onneksi ihan 100-vuotias vielä ole, mutta semmoinen huomio myös itsellä, että aina kun Junnu tuli, oli reenit pelipäivänä tai niin sanottu välipäivän reeni, niin aina tuli hymy huulilla jäällä. Joo, siis
ja puuttuu aika monta hammasta, että sekin kertoo jo vähän siitä pelityylistä, että siellä on kyllä kans annettu kyllä kaikkensa aina tonne jäälle. Joo, ja erittäin hyvä alivoimapelaaja myöskin, Juhani Asuor. On, ja on edelleen. Että nimenomaan pelaa Turussakin, niin, tai Tepsin joukkueessa, niin se pelaa niin kuin isoja minuutteja siellä, ja sen erikoisosaaminen on nimenomaan siinä alivoimassa, ja ottaa ne viimeisen hetken aloitukset, että kyllähän se Tapparassakin, niin ainahan se oli kentällä, kun viimeiset hetket oli, että oli se sitten 6-5 vastaan pelattiin itse, tai sitten oltiin 6-5 vastaan niin kuin johtoasemaa pidettiin, niin Jasu oli aina kentällä. Joo, ja kyllähän niin kuin Jasu on tosi monipuolinen pelaaja. Hän pelasi meilläkin ylivoimalla välillä siellä maalin edessä, ja sieltä pystyi lapioimaan ylivoimaaleja, ja tosi monikäyttöinen pelaaja. On, ja ehkä sen nämä pistesarake, mikä sillä on, niin se ehkä valehtelee, kuinka niin kuin arvokkaita tämmöiset jätkät on joukkueelle, että en tiedä, ehkä jopa vähän sääli, että ei ole pelaa meillä enää. Mutta siitä arvokkuudesta, kun puhutaan, niin tuommoinen 2 mestaruutta voittanut konkari, voisi sanoa jo näin, tuolla TPS nuorien jätkien kanssa, niin varmaan aika hyvä tuommoinen esikuva myöskin. Näkee, että miten tämä hommia oikeasti tehdään. No on varmasti, ja varmaan näille Turun nuorille jätkille, niin vaikka, mä tiedä, tuntuu välillä, että ne pitää jo 30-vuotiaakin vanhoina äijinä siellä kopissa, mutta onhan siis tuommoiset jätkät, jotka niin kuin on nimenomaan Tapparassa ollut ja menestynyt, nähnyt kuinka paljon täällä tehdään hommia, niin ei mikään ihme, että näitä jätkiä viedään muihinkin liigaporukoihin. Nimenomaan. Sitten katsotaan, seuraa näitä osioita, eli 3 kohtaa, mistä tämän illan otteluun lähdetään. Eli 6 pisteen peli on tänään kyseessä. Joo. No, ollaan sarjataulukossa 3 ja 4, että voitolla, niin mennäänkö ohitte jo? Ei tarvita ihan mennä. No, piste keskiarvolla meinaa. Niin. Sitten TPS on ollut tulikuuma viime aikoina, niin kuin on puhuttu, niin ovat pelanneet erinomaista jääkiekkoa. On, että itse asiassa, no kyllä mä sanoisin, että Tapparakin aika kuuma on tässä ollut, että tulee todella, todella laadukas peli. Ja nyt kun vielä on viikon ensimmäinen peli, niin siellä on vielä saatu pari päivää huilatakin, että pitäisi olla vielä jalakki ihan kunnossa. Ja sitten Tapparan ylivoimasta puuttuu isoja palasia. Kemiläinen Kuusela Matuskin puuttuu tänään, niin nyt sitten katsotaan, että kuka ottaa sieltä sitten viittaa harteille. Mä uskon, että sieltä tulee. Meillä on kumminkin Tanusta ja Levtsiä, Peltolaa, jotka on kumminkin niin kuin ollut hyökkäyspäähän niin kuin tosi hyviä. Suhonen on siellä kumminkin meillä viivassa, ja sitten tosiaan en tiedä kuka siinä toisessa, että vedetäänkö jopa 5 hyökkäillä. Kyllä tuo niin kuin, kyllä meillä äijä löytyy niin kuin näihin varjoaitoihin. Kaikkihan haluaa pelata ylivoimaa, koska ylivoimalla tehdään yleensä pisteitä, niin kyllä mä uskon, että se toimii tänään. Toivottavasti jo, toimii. Nimenomaan Tanuksen Krisuhan sä voit laittaa käytännössä mille paikalle tahansa. No se varmasti jaksaa pelata sen 2 minuuttiakin ylivoimaa, jos tarve vaatii. Nimenomaan näin. Nyt lähdetään siirtyä kohti ensimmäistä erää, ja erätauolla jatketaan sitten Kirvesliven studion parissa. We'll be right back.
pelanneet lähes identtisen määrän otteluita ja lähes samalla identtisellä torjuntaprosentilla. Eli molemmilla tämän ottelun myötä, jos mennään 60 minuuttia, niin sellainen 1800 minuuttia tulee täyteen. Tällä hetkellä 4 minuuttia on miehillä aikaeroa siinä, kuinka paljon on ennätetty veräjää vartioida. Pari nolla peliä Helsingolla, 3-0 peliä Karejevilla. Karejev on venäläisvaalivahti, joka torjui voiton siis myöskin viime kamppailussa, kun TPS voitti täällä Hakametsässä Ilveksen. Nyt on Mikko Kaukokari keskiympyrässä ja pistää kiekon jäähän ja siitä kamppailu käyntiin. Tapparalta nousee Bertrand kiekon perään ensimmäisenä, saa kimppuunsa Viron, mutta Smeikal nappaa kiekon. Smeikal ampuu rystyltä, mutta ampuu hieman ohi. Viro lähtee laidasta nousemaan, pääsee keskialueelle, mutta Tappara katkoo viivan pinnassa. Tilanne ajautuu paitsioksi ja tuo paitsio myöskin viheletään, kun Lauri Pajuniemi ei malta jättää kiekkoa. Tämä TPS-ykkösketju on varsin mielenkiintoinen. Juuso Pärssinen siis alle 20. Pistepörssin ykkönen. Eivätkä laitahyökkäjätkään nyt aivan iällä pilattuja ole, sillä Lauri Pajuniemellä ikää on 21 vuotta ja puolestaan sitten Markus Nurmella vuosi enemmän, joten tulevaisuuden pelaajia, kuten varsin moni muukin TPS-kokoonpanossa, eli siinä suhteessa Turussa on rakennettu ja rakennetaan joukkuetta määrätietoisesti. Mielenkiintoista on sitten seurata sitä, miten pitkälle se kantaa. Lemchi, Moravcik, hyvä hyrkiekko maalille ja sieltä iskee irtopalan sisään saman tien verkolta. Se on Patrik Virta, joka sinne parkkeeraa. Lemchi syöttää viivaan, Moravcik laukoo, kiekko aiheutuu torjunnasta pelattavaksi. Ja siitä Tapparalle avausmaali jo 26 pelisekunnin kohdalla. Jos alkuun kehuin tätä Tappara-ketjua, niin saman tien se myöskin niittää tulosta. Ja Virralle maali on kauden 14 syöttöä, saman Virran hän nousee 28 pisteeseen. Ja kuten sanoin, Lemchi, Moravcik saanevat siihen syöttöpisteet, vai onko Tanus siellä mailoiden välissä. Joka tapauksessa Tappara siirtyy johtoon, kun vajaa puoli minuuttia on pelattu. Ja kyllä se niin on, että tuo Moravcikin viivalaukauksen ohjaa siellä vielä Tanus maalin edustalta. Tanukselle pinna on 29. Moravcik saalistaa näin pisteen numero 9. Hän teki kauden ja SM-liigauransa ensimmäisen maalin Turussa TPS vastaan joulukuussa. Ja nyt sitten syntyy syöttöpiste tähän avausosumaan. Jukka Peltola nostaa kiekon Karejevin maalille ja Karejev sulkee kiekon vältä vastaan. Aleksi Anttalainen pitää Crowayn ottein siinä ylösnousevan Tappara-hyökkäjän aisoissa. Tuo hyökkäjä on Kasperi Simontaival, joka sinne maalille pyrkii, mutta ei toki kontaktiin Molarin kanssa. Ja näin tämä homma saadaan taputeltua tältä erää. Tappara hyökkäys alue aloitukseen ja ketjua johtaa Jarkko Malinen, kaveri, joka huomenna saa 33 vuotta mittariin, joten kokemusta löytyy. Simontaival ahdistettuna ei pääse laukomaan, kaartaa takaisin, nousee laitaan, suojaa kiekkoa hyvin. Nyt tulee jo sitten liikaa vastustaja, Simontaival kapsahtaa nurin, mutta hyvin on kiekkoa hamuamassa siellä ja sitten Jukka Peltola. Nyt pääsee Jasun ketju iskemään vastaan, Pyyhtiä nousee laidasta ja yrittää ajaa sisään ja pääseekin sitten lähes nollakulmasta nostamaan kiekon päin Heljankoa. Tapparalle kiekko, Malinen. Rauhassa kiekkoa suojaten syöttää sitten puolustukseen. Molemmilla joukkueilla on vaihto käynnissä, kun Tappara avaa peliään. Suhonen. Poikittaisyötöllä löytyy Rouhiainen ja tämä jatkaa edelleen laitaan, mistä nousee Puhakka. Puhakka kahden miehen survomana kulmassa. Apuja tulee, kiekko viivaan. Rouhiainen laukoo, hieman ohi maalista menee tämä veto. Utunen nousee tilannetta vastaan, kiekko pomppii TPS-kulmauksessa. Raikkaalla otteella on Tappara-kamppailuun tullut. Siitä todistaa myöskin avausmaali, joka näki päivänvalon jo 26 sekunnin kohdalla. Nyt Kuru yrittää avata peliä, onnistuu pitkässä poikittaisyötössään. Petteri Virtanen pääsee ajamaan keskelle ja lyö aivan alakulmaan kiekon. Virtanen pääsee luvattoman helposti aivan maalintekosektorin keskelle. Ja kokenut hyökkääjä onnistuu lyömään pitkin pintaa kiekon Tapparan alakulmaan. Eli kauaa ei johdossa saatu juhlia, kun TPS-tasoitus tulee aikaan 1.44, lukemat yhteen viimeistelee Petteri Virtanen, jolle maali on kauden 4. Ja vieläkin täällä nyt sitten mediakuutio tuolla maalilla herkuttelee Virtanen maalin tekijänä. Alen Bibic ja Ville Lajunen, eli pakit, ovat tuon maalin syöttäjinä.
ja lukemat yhteen yhteen. Jos tämä on herran neljäs maali, niin Virralle tuo maali oli siis 14. Varsin maalirikkaaseen kamppailuun rampaistaan nyt kiinni. Sama tahti oli toisaalta askelten myöskin ottelussa, joka pelattiin joulukuussa Turussa. Silloin ensimmäiseen ja toiseen erään iskettiin 4 maalia. Viimeiseen sitten kirsikaksi kakun päälle. Moravcik viimeisteli lukemat 3-6 Tapparalle. Viro syöttää pakkiparilleen. Näin nousee taustalta Bom, joka lyö kiekon päätyyn. Kiekko Tappara kulmaukseen, hyvin saattelee Moravcik sinne miehensä, mutta vaikeuksia on saattaa kiinni ja ottaa kiinni tämä liukkaasti liikkuva TPS-yhdistelmä. Pärssisen sivuitse kiekko pelataan päätyyn. Siellä taklataan Pajuniemi kiekosta irti. Tappara puolustus, nosto keskialueelle, mutta Boom tulee hyökkäysalueelle viivan yli saman tien syötön katkaistuaan. Moravcik rauhoittaa hyvin oman alueen kulmauksessa, rohkea syöttö poikittain tavoittaa Kinnusen. Kinnunen hakee rauhalaa keskiympyrästä, mutta ympärillään on valkopaitoja siinä määrin, että kiekko hukkuu TPS:lle. Viro jättää kiekon Boomille ja samalla TPS vaihtaa Josh Kessner toiseen vaihtoonsa. Avausvaihdossaan kultakypärä ei päässyt säväyttämään. Nyt lyödään kiekko päätyyn, mutta se etenee sinne pitkän kiekon arvoisesti, joten aloitus takaisin turkulaisten kenttäalueelle samalla, kun ottelun päätuomari kaksikko Mikko Kaukokari ja Jari Suorsa osoittavat, että vaihtoaika oli sitten Tapparallekin jo siinä, ja TPS:llä sitä ei ollut ensinkään, kun pelikatko aiheutui tuosta pitkästä kiekosta. Patrik Virta, ensimmäinen vaihto tuotti osuman tälle ketjulle. Nyt mennään toiseen. Hyökkäysalueen aloitus tämäkin. Tuo maalihan syntyi hyökkäysalueen aloitusvoitosta, jonka sitten ketjunjohtaja pääsi päättämään tolpalta sisään ja lyömään iskun. Nyt tulee kiekko viivaan, laukaus lähtee. Parletin veto menee yli maalista. Suhonen tuikkaa kiekon päätyyn. Siellä suojaa kiekkoa Tanus, joka sai myöskin syötön tuon avausmaaliin. Siis nyt laidasta Levtsi kamppailee Parletin kanssa, mutta TPS pääsee pois alueelta. Näin lähtee Iskovin pitkä avaus poikittain Isakovilta. Sitten Kessner, Isakovia hakien, kiekko viivaan, puolustaja laukoo eteenpäin. Tappara pelaa sitä, kiekko ponahtaa keskialueelle, mutta nopeasti on siinä TPS uudelleen kääntämässä. Levtsi taklaa ja nappaa kiekon pois, mutta menettää sen saman tien uudelleen. Sitten Suhonen, Levtsi syöttää laidan kautta omaan kenttäpäätyyn, kun vaihto on käynnissä ja kun kiekko sinne tulee, niin sen jälkeen sitten molemmat joukkueet täydentävät vaihtonsa. Näin kurvailee ja saattelee Rouhiainen kiekon päätyyn. Anttalaisen taklaus on kova. Hän saa sillä Simon Taipaleen kentän pintaan. Taklaus on tällä kertaa puhdas. Sen sijaan Anttalainen on valitettavalla tavalla tämänkin kauden kuluessa noussut otsikoihin taklauksilla, jotka ovat olleet sitten kaikkia muuta kuin sääntöjen mukaisia. Mutta tässä vaiheessa aihetta rangaistuksiin ei ole ollut ja sitten tulee pyyhtiä. Hyvä jättö toiseen aaltoon. Terävästi laukoo siihen nouseva Tibur Ibragimov, mutta ei onnistu tulosta saamaan. Kiekko pysyy kentällä, 4 minuuttia on pelattuna. Kiekko on Tappara kulmauksessa Simon Taival. Rouhiainen. Ibragimov lähtee miehen kiinni. Rouhiainen saa herhiläismäisen venäläishyökkäjänä pyörimään kimpussaan, mutta onnistuu syöttämään Utuselle. Utunen lähtee peliä nostamaan samalla, kun viisikko täydentyy jäällä. Utusen syöttö menee naapurille ja Petteri Virtanen iskee vastaan. TPS:n avausmaalin tekijä pääsee alueen tuntumaan. Hyvä on Tappara puolustuksen katko ja hyvin haetaan Moilasta laidasta. Moilanen vastassaan Viro. Syöttö maalin taitse, siihen väliin kiilaa sitten Ville Lajunen ja näin pääsee TPS tilanteen purkamaan. Tappara pelaa siis tänään poikkeuksellisesti 6 puolustajalla, tai sanotaan niin, että aikaisemminkin tätä on tapahtunut, mutta silloinkin yleensä on joukkueella ollut 7 pakki rosterissa. Tänään kuitenkin poikkeuksellisesti 6 puolustajaa ja 13 hyökkääjää. Nuori Eetu Liukas on seuraava sitten kiekon kanssa nostaessaan hyökkäystä kohti Tappara päätyä. Smeikau saa syödettyä ennen kuin liukkaan taklaus tulee. Sitten tulee Bertrand vaihtoaitiosta. Saa kiekon, käynnistää nopeasti hyökkäyksen. Laidassa löytyy Smeikal, jättää Bertrandille. Rauhalla noussut maalille, mutta kiekko menee maalin taitse toiseen laitaan. Sinne nousee myöskin Blake Parlett. Anttalainen ajaa jälleen erittäin kovaa pommia. Herjahtaa siinä sitten itsekin nurin. Näin nousee samaan aikaan TPS-hyökkäys. Tappara ennättää hyvin kuitenkin sitä vastaanottamaan. Kiitos Otto Rauhallinen ja kumppaneiden, jotka kamppailevat tällä hetkellä Tappara-alueella laidan vieressä. Ja sitten Parlett. Ja mikäs tämä on? Siitä nousee nyt sitten estämisestä käsi
Parletille ja mielestäni hän taklaa kiekollista miestä, mutta ottelun päätuomareista Jari Suorsa näkee tilanteen toisin ja passittaa Tappara puolustajan jäähylle. Parlet edelleen sinne tuomariston suuntaan hieman kyseenalaista, että mistä oli kysymys, mutta näin käy. 2 minuuttia Tappara puolustukseen estäminen jäähyn syynä ja tuo jäähy tulee aikaan 5.39. Joten siinä ensimmäinen haaste nyt sitten Tapparalle erikoistilanne peliin. Joka tapauksessa aloitukseen kumartuu nyt sitten Juuso Pärssinen. Parletin tilannetta ei oikein kamerakuviin kovin selkeästi saada. Tuomari näyttää, viheltää pillinsä ja nostaa käteensä Pärssisen puolelle. Vastaan asettuu aloitukseen Rauhala. Ja siinä pääsee sitten vastustajan mailaan kaatuen heittäytymään Jukka Peltola kiekon perään ja sivaltamaan lätkän TPS-alueelle. Näin lähtee Ville Lajunen käynnistämään hyökkäystä. Juuso Pärssinen löytyy laidasta. Pärssisen avaus tulee Moravcikin ulottuville ja tsekkipakki ei enempää tarvitse. Hän kääntyy ja lyö lätkän TPS päätyyn. Näin jäähy kuluu jo hyvää vauhtia, kun Lajunen nostaa hyökkäystä uudelleen. Jättösyöttö Pajuniemelle. Tämä jakaa Pärssiselle. Pärssinen laitaan Pyyhtiälle. Pyyhtiä poikittain. Ja sitten Lajusen laukaus. Se nousee suoraan päätyverkkoihin, joten aloitus viedään puolueettomalle pelialueelle. Sen verran rivakasti tässä liikuttiin, että vain reilu puoli minuuttia on rangaistusta ennättänyt kulua. Mutta Tappara on hyvin hoitanut tämän alivoiman. Ja sitä jatkaa nyt syöty hyökkääjäkaksikko Malinen Moilanen, kun Pärssisen ketju puolestaan on edelleen ylivoimapelin päällä. Kestner ei tähän jäällä olevaan ylivoimayhdistelmään vielä kuulu. Sitten Santtu Kinnunen. Hieman pehmeä on ratkaisu, mutta kyllä se tuottaa toivotun tuloksen. Kiekko tulee TPS-alueelle, mistä Lajunen hakee jälleen vauhtia seuraavaan rynnistykseen. Ajaa Tappara-pelaajaa päin ja nyt lähtee Tappara-puolustaja liian rohkeasti tilannetta vastaan. Nurmi pääsee leikkaamaan keskisektoriin, mutta ei onnistu viimeistelyssä. Moilanen vastassa on Markus Nurmi. Nurmen syöttö tulee Santtu Kinnuselle ja Kinnunen ottaa taitavasti ja maltilla tyhjät pois ennen kuin linkoaa kiekon TPS-alueelle. Näin on jälkimmäinen jäähyminuutti jo hyvää vauhtia käynnissä. Maalivahdin rivakka syöttö menee ohi Emil Viron ja TPS-puolustuksella on täysi työ saada rivinsä kuntoon. Nyt lähtee Viro hyvin rytmiä muuttaen tolpalta liikkeelle. Sitten poikittaisi syöttö Ishakov. Ja nyt pääsee Kestner luvattoman helposti aivan maalille ja hän tekee todella kylmästi ja viileästi viimeistellen lukemat 1-2. Erikoinen tilanne, Tappara yrittää puolustaa omalla siniviivalla, mutta vauhti on siinä määrin Kestnerin puolella, että kun kiekko saadaan pelattua hänen kaistalleen, hän on jo mennyt ja sen jälkeen puoli minuuttia jää rangaistusta kärsimättä, kun joukkueen kultakypärä Josh Kestner tekee kauden 19 maalinsa ylivoimalla ja vie TPS:n ensi kertaa johtoon. Maali syntyy aikaan 7.06 ja Tapparalle tulee lapsus omalla sinisellä. Ja siinä nyt sitten liukkaasti liikkuva Kestner ajaa itsensä ulos. Ja kyllä siinä täytyy tietysti Ruslan Ishakovin taituruuttakin arvostaa. Tuo viivan pinnasta tuleva syöttö on kerrassaan mestarillinen, joka vapauttaa sitten puolestaan Kestnerin läpiajoon. Ja hän ei moisesta paikasta erehdy. Heljanko on vailla mahdollisuuksia ja lukemat taululla muuttuvat erikoistilanteessa 1-2. Tapparan avausminuutin hyvä alku saa nyt hieman varjoa, kun TPS on iskenyt jo kahdesti ja ottelua pelattu vasta reilu 7 minuuttia. Tämä on nopea oppimäärä siitä, että TPS:n ylivoimaakaan ei kannata aliarvioida, boksista täytyy vain pysyä poissa. Näin tulee kiekko nyt Tappara puolustukseen ja siinä pelaa Suhonen, mutta ei pysty tilannetta purkamaan. TPS vyöryttää hyökkäyksiään hyvin yksituumaisesti. Nyt pääsee kiekkoon Tappara puolustaja päädyssä, hän kaatuu vastustajan mailaan, kiekko viivaan, siitä laukaus, mutta päin miesmuuria ja nyt lähtee Suhonen. Suhonen syöttää. Parlet tarjoilee kärkeen. Ja tilanne tulkitaan paitsioksi. Siitä ei homma pidemmälle etene. Hieman reilu 7.5 minuuttia on pelattuna ottelua ja taululla jo 3 maalin verran numeroita. Kun Tappara teki ensimmäisen Patrik Viralle kauden 14, mutta sen jälkeen päästettiin Petteri Virtanen reilua minuuttia myöhemmin toisella minuutilla jo tasoittamaan 1-1. Ja nyt sitten tuo Josh Kestnerin kauden 19 maali, joka syntyi ylivoimalla,
on viimeisin taululla ja siihen merkitään Ruslan Ishakovin lisäksi syöttäjäksi Joel Janatuinen, joten näin homma muuttuu nopeasti. Nyt vedetään kuitenkin ennen kuin kamppailu jatkuu SM-liigan mainoskatkoa. Radio Cityn kiekkoradio. We love hockey. Ja tässä vaiheessa kameramiehet ja kuvankäyttäjät löytävät sitten yhteisiä herkkuhetkiä takavuosilta, jossa myöskin tänään TPS-paidassa hyökkäävä Juhani Jasu esiintyy Tapparan ratkaisijana. Ja se on tietysti mieleistä nähtävää, samalla kun tuo Virtasen maaliin, siinä on Kuru syöttäjänä nyt sitten tuon Lajusen ohella, näin merkitään tuo homma taululle ja kamppailu jatkuu. Ei mennyt ihan niin kuin Strömsössä, mutta peliaikaa on paljon. Tapparan pitää kuitenkin pystyä varsin yksituumaiseen ja ehjään esitykseen. Sen on TPS jo osoittanut, että sillä on nyt tällä hetkellä kyllä pelipaketti äärimmäisen hyvin kasassa. Nyt lähtee Santtu Kinnunen. Puolustaja nousee itse varmasti ja syöttää laitaan. Tavoittaa sieltä Tanusta. Nyt pääsee kuitenkin liukas tilanteen purkamaan Moravcik. Nopeasti kääntää Levtsille. Levtsi lyö kiekon päätyyn ja Petteri Virtanen ottaa miestä poikittaisella mailalla vastaan. Lätkä lyötynä TPS päätyyn. Ivarsson menee nurin. Siitä Ivarssonille tulee kuitenkin jatkossa syöttömiehen kavuttua pystyyn. Ja Ivarsson lähtee yrittämään keskialuetta, lyö lätkän Tappara päätyyn, Heljanko. Rouhiainen maalin taitse, Moravcik avaa pystyyn laitaansa, sieltä nousee Vanhatalo. Vanhatalo, joka aloitti ottelun Kaaviossa 13 hyökkääjänä, on jo nyt jäällä. Kiekko Tappara alueelle, sieltä sitten Malinen saa survottua kiekon päätyyn, Vanhatalo. Kurvailee päädystä, syöttää viivaan, nopeasti iskee Utunen eteenpäin ja nyt pelataan sektoriin nousevalle Vanhatalolle. Laukomaan tämä ei pääse. Tapparalla kuitenkin edelleen hyvä ote tilanteessa. Sitten laukoo terävästi Peltola, mutta siihen pystyy maalivahti patjoineen tielle tulemaan. Kiekko uudelleen Utuselle. Vaarallisesti on siinä samaan aikaan nyt sitten TPS-ketju karkaamassa hyökkäykseen ja näin vain käy, että toisen kerran tulkitsee Mikko Kaukokari, joka tuon ensimmäisen kykyllä vihelsi, niin pistää toisen kerran Tappara-pelaajan boksiin ja se Tappara-leirissä aiheuttaa kyllä närää, mutta se nyt ei sitten maata merelle vie. Sinne jäähylle passitetaan Jarkko Malinen ja jäähy tulee aikaan 9.12, joten tästä on jatkaminen. Malinen boksiin. Ja nyt kun sitä valotaululla näytetään mediakuutiossa, niin yhdyn Malisen ihmettelyihin. Mikko Kaukokarin käsitys tilanteesta on kovin erilainen kuin mitä Malinen ja allekirjoittanut näkee jäällä tapahtuvan. Joka tapauksessa kiekko lyödään TPS päätyyn. Maalinsa takana tilanteessa maalivahti Andrei Karjev. Sitten tulee paikalle Emil Viro, ja Viro taitavasti luistellen nousee eteenpäin, jättää sitten Josh Kessnerille. Kessnerin eteneminen katkaistaan siniviivassa sillä seurauksella, että kun kiekko tulee perästä ja Tappara pelaa siihen koskee, niin seurauksena on paitsiovihellys, joten se aiheuttaa pienen viisikkopalaverin uutta aloitusta odoteltaessa nimenomaan TPS-leirissä. Samalla kun mediakuutio kertoo siitä, että takavuosien Tappara-kapteeni ja maajoukkueenkin luottopuolustaja Lassi Litma on tänään Tappara-alumnina jakamassa tähtiä. Ja nyt sitten mielenkiinnolla seurataan ottelun kehittymistä. Onko aihetta heitä poimia Tappara-leiristä? Jukka Peltola pystyy estämään TPS:n suoran hyökkäyksen, mutta Kessner taitavasti uuden yrityksen pystyy alueelle punnertamaan. Sitten Moravcik, mutta Kessner vastassa kiekkokulmaukseen Kinnunen. Lyö kiekon ränniin, eikä sitä laidasta saa pysäytettyä hyvästä yrityksestä huolimatta tilanteeseen rynnistävä TPS-puolustaja, ja näin tilanne purkaa. Uuteen hyökkäykseen lähtee Viro hyökkäystä tuomaan, syöttö laitaan, sieltä löytyy Markus Nurmi. Hyvin tulee Utunen tilanteeseen, Tapparalta varma purku, kiekko TPS-alueelle ja jälkimmäinen minuutti on jälleen käynnissä. Ville Lajunen. Näin lähtee Lajunen kiekon kanssa etenemään, syöttö tavoittaa Pärssisen Pärssiä Pyyhtiälle.
Parlett pääsee puolittain tilanteen katkoon, mutta purku Tapparalta vielä puuttuu. Lajunen viivassa pelaa kovalla itseluottamuksella, saa pelattua kiekon Pyhtiälle. Puoli minuuttia on erikoistilannetta jäljellä, kun Lajuselle petataan vetopaikkaa, mutta tämä syöttää Pajuniemelle. Pajuniemi kääntää maalin taustalle. Variaatioita löytyy tällä hetkellä varsin runsaasti TPS-ylivoimasta, mutta ei enää siihen, että Sami Moilanen katkaisee syötön ja lähettää hyökkäyksen liikkeelle. Rauhala ottaa taitavasti kiekon haltuun ja sitten vielä jallittaa naapuria. Ja viimeinen syöttö ei enää lähteä, Pajuniemelle kiekko ja näin tulee TPS-hyökkäykseen. Samalla on Tappara täysilukuinen. Tanus avaa rohkeasti maalin editse ja Tappara pääsee vastahyökkäykseen. Moravcik nyt lyö vaarallisesti kiekon lähitämiestä päin, mutta pääsee ja sitten saa mailasta kasvoihinsa ja tuohon koko koppaan naamarillaan ja tuomareilta käsi ei nouse. Voi voi, näin lähtee Tappara hyökkäys, mutta hieman pidätellään, kun vaihto on vielä käynnissä. Kaksi kertaa on pillisoinut Tapparalle. TPS päässyt toistaiseksi rangaistuksetta, kun nyt lähtee sitten Liukas käynnistämään hyökkäystä. Kuru yrittää hyökkäys sinisen, tulee taitavasti, antaa syötön. Kuru, joka on urallaan kiekkoillut kauden pätkiä siellä täällä, ettei vain Tapparassakin, kun kiekko tästä tilanteesta nyt Tapparalle maalin taitse. Patrik Virta ohjaa kiekkoa eteenpäin, mutta ei onnistu purku tuosta. Nyt Levtsille kiekko uudelleen, antaa rauhoittain syötön puolustukseen. Ketju on jo menossa vaihtoon. Ja pikkuhiljaa sinne mieliin myöskin Santtu Kinnunen. Moravcik ottaa näin tyhjät pois ja käynnistää uusien miesten muodostaman ketjun hyökkäyksen. Simon Taival ennättää kiekkoon ennen Ivarssonia. Syöttö maalille ei maliselle asti tule, mutta sitten viivan pinnassa kamppailee Utunen. Nosto päätyy, sieltä löytyy Vanhatalo. Vanhatalon syöttö katkaistaan ja TPS yrittää vuorostaan avata. Simon Taival katkaisee syötön toisinpäin ja sitten Vanhatalo maalin taustalla. Kikka ei aivan loppuun asti pure, näin pääsee Timur Ibrahimov käynnistämään hyökkäyksen. Oikeasta laidasta tulee alueelle, kiekko kuitenkin lähitä Tappara-pelaajaa päin. Ja sitten pyöritys edelleen käynnistyy, maalille tullaan, Ibrahimov laukoo, mutta tuon onnistuu kopiksi nappaamaan tilanteesta Heljanko. Ja kun hän torjuu, on pelattu 13 minuuttia. TPS johtaa vieras numerot 1-2 taululla. Ja tässä vaiheessa piipahdetaan SM-liigan mainoskatkolla. Radio Cityn kiekkoradio. We love hockey. Näin ollaan tilanteessa, jossa muuallakin maalinteossa jo onnistuttu. Jukurit Kärpät numeroissa 1-1, JYP HPK 1-0 ja Lukko Sport 1-0. Jukurien piristynyttä otetta on toisaalta mukava seurata, toisaalta kun seura vaihtaa peräkkäisillä kausilla valmentajansa kesken kauden, niin ei se nyt oikein hyvästä kerro. Viime kaudella Kangasalusta sai lähteä ja Marko Kauppinen, joka piti tulla Ruoriin vasta kauden jälkeen, löysikin itsensä penkiltä sitten jo kesken kauden. Ja nyt sitten Kauppinen on saanut lähteä ja jo ennen hänen lähtöään oli julkistettu ensi kauden valmentaja Olli Jokinen. Ja nyt sitten valmennusjohdosta kakkosmies otti päävastuun näille viimeisille kierroksille ja kyllä siellä jonkinlainen herätys on tapahtunut, kun voitto jo hankittiin ja nyt sinnitellään sitten Kärppiä vastaan. Tilanne 1-1 Mikkelissä, kun täällä Hakametsässä tilanne on 1-2. Ottelun lähdettäessä TPS liigataulukossa kolmantena, Tappara neljäntenä. Ja TPS:n vahva vire näyttää jatkuvan. Kessner laukoo, terävästi vetääkin, mutta kyllähän Heljanko tuon hoitaa. Nappaa kiekon hanskaansa, eikä kakkoskiekkoja tarjoile. Janatuinen ja Kessner siinä toisiaan psyykkaavat. Ruslan Ishakov on tuon ketjun johtaja. Äärimmäisen taitava nuori venäläishyökkääjä, joka turkulaislähteiden mukaan on pikkuhiljaa oppinut kaikessa taituruudessaan pelaamaan myöskin paremmin samalla sivulla muiden kanssa. Ja tulosta on alkanut syntyä. Tapparalle aloitusvoitto ja näin käynnistyy hyökkäys. Charles Bertrand haastaa puolustuksen. Laukoo terävästi ja nyt on Molarilla vaikeuksia. Siinä ensin näyttää, että Karejev nappaa kiekon hanskaansa, mutta sitten epävarmat eleet paljastavat, että kiekko putoaa jonnekin sinne suojiin, mutta pysyy kuitenkin kentän puolelle. Puolella Tappara ajaa painetta, mutta Pilli Soija päättää tilanteen aivan niin kuin kuuluukin, samalla kun sitten Hannu Kurulle
63. Eli nämä muutokset, jotka taululla nähtiin, tulevat nyt sitten myöskin kuulutuksin hallissa tiedoksi, kun Otto Rauhala aloitukseen Juuso Pärssistä vastaan. Pärssinen voittaa kaksinkamppailun, taitava nuorukainen, alle 20 pistepörssin kärki, ja sitten haetaan kärjestä jo Markus Nurmea. Nurmi ja Suhonen vääntävät kulmaan rinta rinnan, sitten kamppailee Bertrand Pärssistä vastaan. Tapparalta avaus keskialueelle, Bertrand vastaan Bibic viivassa, kaksikko kamppailee siitä päätyyn, ja Lajunen vuorostaan yrittää ja onnistuu tilanteen purkamaan, Parlett. Pakkiparin tavoittava syöttö, Suhonen syöttää takaisin, Parlett avaa Puhakalle, Puhakka Suhoselle, Suhonen maalin taitse Parletille. Samalla täydentyy Moilasen johtama ketju jäälle, 6 minuuttia on jäljellä ottelun avauserää, kun Tappara avaus tavoittaa Suhosen, anteeksi Moilasen, mutta tämä ottaa huonosti kiekon vastaan ja menettää sen, mutta Tappara paikkaa tilanteen hyvin, maalin taitse syöttö, Moravcik. Saa 2 miestä iholleen ja nyt alkaa tulla painetta. Luvattoman vapaana on maalilla Petteri Virtanen, mutta tulee sitten kurkkimaan kiekon perään sinne päätyyn ja tuo riskitilanne hieman helpottaa. Nyt Tappara-avaus ei osu kohdalleen, Puhakka tuuppaa pitkän kiekon. Siihen ei Henriksson ennätä ja näin aloitus takaisin Tapparan alueelle ja komento jatkaa samoin miehin. 5,5 minuuttia on jäljellä ottelun avauserää. Erää, jossa iskettiin nopeasti 3 maalia. Avausminuutille onnistui jo Patrik Virta, Tanus Moravcik syöttäjinä ja Tappara 1-0. Mutta toisella minuutilla oli sitten vuorossa Petteri Virtanen, joka 5-5 vastaan hyökkäyksessä pääsi livattoman helposti väihtämään keskikaistalle. Ja kokenut konkari iski tarkasti mailakäden alakulmaan pitkin jäätä kiekon. Ja tuohon maaliin syötteiksi Hannu Kuru ja Ville Lajunen, kun sitten Blake Parlett sai rangaistuksen oman kenttäalueen tilanteesta myöhemmin. Niin siihen sitten pääsi iskemään puolestaan Josh Kessner. Jo 19 maali, jo 40. piste tälle jenkille, joka on pistepörssin terävintä kärkeä. Syöttäjinä tuohon maaliin olivat Ruslan Ishakov ja Joel Janatuinen. Tapparan nuorisoketjulla toinen peräkkäinen pitkäkiekko ja tämä ei lupaa nyt hyvää. He eivät pääse vaihtamaan. Moilanen sinnittelee tokihan kuntoa näillä nuorilla miehillä on juosta vaikka 60 minuuttia yhtä kyytiä, mutta sinänsä hankala paikka Moravcik. Ja nyt on tulossa rangaistus. Tapparalleko tämäkin? Mikko Kaukokari on tänään yksisilmäisyyden perikuva, kun Moravcik sai mailasta kasvoihinsa, käsi ei nouse, mutta nyt tämä pikkumies viheltää jo 3. Tappara-rangaistuksen ja alkaa olla aika ratkaisevassa roolissa kentälle. Mikko Kaukokari, jonka rooli viimeisimmässä ratkaisussa mestaruudessa on vailla vertaa. Virhe, jota ei ole tiettävästi muilla tuomareilla koskaan kirjattu. Ja mitä teki SM-liiga? Palkitsi hänet kauden tuomarina, joten näihin asioihin ei niin mielellään palaisi. Mutta toivottavasti tästäkin illasta jonkinmoinen saataisiin. Nyt joka tapauksessa Tapparalle 3. rangaistus tälle illalle ajassa 14.36. Mikko Kaukoeri passittaa Moravcikin boksiin ja Tappara saa pelattua kiekon viivaan ja siitä sitten vastahyökkäyksikin aikaiseksi. Näin nousee Rauhala Viroa haastamaan, mutta laukaus Viron suojien kautta kulmaukseen ja siitä lähtee liikkeelle TP-syökkäys. Jättösyöttö Ishakoville. Ishakov iskee kiekon ränniin. Janatuinen hyvin päivystää tilanteen kuitenkin Tappara-kippari Jukka Peltola, joka ottaa tyhjät pois, nousee sitten kamppailemaan vielä päälle päätteeksi hyökkäysalueelle, antaa näin muulle alivoimayhdistelmälle aikaa vaihtaa, ja sieltä tuleekin Malinen, joka kiekon nappaa, syöttää Parletille, tämä laukoo, mutta laukoo yli maalin, ja kiekko ohjautuu päätyverkkoihin, Tapparalta erinomaisesti pelattu alivoimatilanne, mutta kyllähän tässä nyt toki toivoisi, että 5-5 vastaan päästäisiin pelaamaan, ja siinä mielessä yhtälaiset mahdollisuudet kamppailla voitosta olisi molemmilla joukkueilla, mutta nyt mennään näin. Tätä rangaistusta on jäljellä vielä 1.23. Sen toteaa taululle katsoen myöskin Mikko Kaukokari, kun Malinen voittaa aloituksen. Parlett laukoo viivasta ja uusi torjunta Karejeville, joten Tappara saa pidettyä peliä turvallisella alueella TPS-päädyssä. Kello käy kuitenkin vain lyhyitä sykäyksiä, vaikka aloitus siinä välillä voitetaankin, mutta Pärssinen ja Malinen kiekon pudotukseen jälleen. Malinen on parempi. Parlett iskee kiekon päätyyn.
Karejev pysäyttää kiekon maalin takana Ville Lajuselle ja näin kokenut puolustaja lähtee nostamaan peliä. Sitten nousee Juuso Pärssinen. Pärssinen. Kiekko hukkuu luistimiin, mutta taitavasti nuorukainen tilanteen paikkaa ja etenee päätyyn syöttöviivaan ja siellä pyörähtää Markus Nurmi. Nurmi Pärssiselle. Lajunen hakee paikkansa viivasta. Nurmi kulmaukseen, siitä maalin taustalle. Ja näin pyörähtää peli edelleen Pajuniemelle. Paikkaa tarjotaan ja sitten Lajuselle. Ja Lajunen ottaa tyhjät pois, syöttö ja sitten lähtee laukaus. Mutta Pärssisen laukaus menee ohi ja kiertyy laitaa pitkin keskialueelle Pajuniemi. Taitavasti puolustaa Tappara viivassa ja siitä tarjoilee Moilanen, joka kaatuu muuten vastustajan mailanlyöntiin, kun se osuu luistimiin jossain maailman turuilla ja toreilla, missä jääkiekkoa pelataan. Sitä kutsutaan kampiksi, kun kiekko on nyt Otto Rauhalalla. Rauhala jättää syötöllä Peltolalle. Siitä kiekko TPS-maalin taustalle. Näin käynnistyy puolestaan Markus Nurmen tuomana TPS-hyökkäys. Nurmi nousee hyökkäyskulmaukseen, yrittää leikata keskisektoriin, kaatuu. Kaukokari ei onneksi tätä kampiksi vihellä. Sitten Petteri Virtanen. Isokokoinen kokenut hyökkää ja vyöryttää peliä ja saa pelattua toiselle valkopaidalle. Samalla on Tappara tulossa täysilukuiseksi, mutta vielä on paikka TPS:llä. Vaarallisesti haetaan poikittaissyöttöä maalille vapaalle miehelle, mutta Tapparalta katko onnistuu. Sitten maalin taakse Suhonen. Suhonen iskee kiekon ränniin. Sieltä pääsee Moravcik nostamaan peliä. On kuitenkin tilanteessa täysin yksin. Vyöryttää hyökkäyksen väkisin TPS päätyyn. Ja siellä on nyt sitten Ukko ja Nurin kulmauksessa. Samaan aikaan kuitenkin Tappara pääsee vaihtamaan jäälle uutta yhdistelmää. Siellä on myöskin Patrik Virta. Tappara ei kiekkoa saa. Vajaa 3 minuuttia on jäljellä, kun maalin takaa lähtee Anttalainen. Hänen syöttönsä tilanteessa Virta katkaisee. Virta pitää paineen alueella ja nyt sitten sysitään pienessä tilassa kiekkoa. Ja sieltä Virta esiin tulee. Virta syöttää sektoriin. Siitä lähtee terävä Levtsin laukaus, mutta tulosta se ei tuota. Kun sitten maalin edustilanteessa vielä hieman tökkimistä Oliver Bohm saattelee Tappara hyökkääjän loitomas Andrei Karejevista, mutta siinä nyt ei Tappara hyökkääjällä sinne enää mitään asiaa ollutkaan. Saati tahtotilaa, joten homma on kaikin puolin ohitse. Aloitus jää kuitenkin TPS-alueelle. 2.37 näyttää kello jäljellä olevan peliajan ottelun avauserästä. Tilanne on 1-2, kun Patrik Virta aloitukseen Juhani Jasua vastaan. Jasu, joka oli nimenomaan aloitusten erikoismies, ja kyllä hän näyttää tuon homman edelleen taitavan. Hän kääntää TPS:lle avauksen, sitten Levtsi pääsee puolittain katkoon mailoineen, ja lätkän saa Rouhiainen. Utunen joutuu kaartamaan takaisin. Evanson Blake Parlett, joka syöttää maalin taitse Rouhiaiselle. Tämä jakaa puolestaan sitten Virralle. Levtsi tuo yliviivan. Hyvä jättö Tanukselle. Tanus. Sitten laukaus. Hän odottaa maskin hyvin, mutta laukaus osuu lähinnä miestä päin. Ja nyt tulee vaarallisesti laidasta hyökkäys ja ratkaisuyritys. Ja irtokiekkoon pääsee edelleen TPS. Mutta Parlett on siinä vartaloinen välissä, eikä pääty reboundista maalia isketä. Kiekko kuitenkin vaarallisesti pyörii edelleen Tappara päädyssä. Kessner vastassaan Parlett. Nurmi menee kontaktista Nurin. Käsi ei luojan kiitos nouse. Kiekko pomppii sen jälkeen TPS päätyyn ja tämän tuomari viheltää pitkäksi kiekoksi, kun peliaikaa on jäljellä 1.46. Näin jatkuu kamppailu. Jukurit Kärpät avauserän jälkeen 1-1, JYP HPK 17 minuuttia ja 2-2. Tasaisissa merkeissä siis edetään muuallakin. Ja tilanne on se, että Lukko Sportottelussa avauserän jälkeen Lukko johtaa 1-0. Tänään on media kertonut Lukko-valmentajan karusta kurimuksesta 27 päivää teho-osastolla, mutta nyt sitten takaisin paremmin elävien kirjoissa ja normaaliosastolle, joten toivon mukaan tauti alkaa hellittää myöskin tuossa osoitteessa. Schmeichel suojaa hyvin kiekkoa, ajattaa Bibicin sinne päätyy, mutta onnistuu vielä kaatuessaankin syöttämään. Lätkä killuu verkon nurjalla puolella ja se johtaa pelikatkoon, kun 1.29 on jäljellä. Aloitus jää sitten TPS päätyyn. Kun pelikatko tulee, Tepsiltä vaihto tuimana penkin takana, kokenutta kaartia ja ennen kaikkea Raimo Helminen, joka Tepsin valmentajaksi siirtyminen saattoi joillekin olla aikanaan uutinen, joka piti pariin kertaa lukea, että sen uskoi, mutta Helminen on osoittanut myöskin tuolla tontilla olevansa mestarismies, vaikka nyt mestaruus vielä puuttuukin, mutta TPS:n useampivuotinen kurimus on kääntynyt ja Helmisellä on ilman muuta siinä tärkeä rooli. Näin tulee
TPS-alueelta purkuun korkealla roikolla. Utunen antaa huolimattoman jättösyötön ja siinä pääsee kiekkoon Pärssinen. Sitten Nurmi. Näin saa TPS otettua ohjat Tappara päädyssä. Nurmi pääsee luvattoman helposti kääntämään maalille, mutta laukaus menee Tapparan onneksi ohitse. Nurmi uudelleen päädystä saanut kiekon kanssa. Ja sitten Pärssinen. Pärssinen viivaan. Boom. Hänen syöttönsä Tappara katkaisee, mutta Pärssinen vääntää edelleen ja paine pysyy alueella. Sitten menee ukkoja nurin. Huuto kuuluu ja Mikko Kaukokarilla on käsi pystyssä. Mihinkäs? No nyt saadaan ensimmäinen vieraille. Juuso Pärssinen rangaistujen aition ajassa 19.07. Mikko Kaukokari viheltää turkulaisjäähyn. Juuso Pärssinen 2 minuuttia kiinni pitämisestä ja Tappara pääsee harjoittelemaan ylivoimaa. Vajaa minuutti, sitä siunaantuu tämän erän puolelle. Ja sen jälkeen sitten jatkuu toiseen erään, jos ei Tappara vapauta Pärssistä kurimuksestaan osumalla jo aikaisemmin. Patrik Virta aloitukseen, Smeikal, Levtsi ovat jäällä, samoin Suhonen ja Christian Tanus. Kun peli käyntiin ja kiekko tulee Suhoselle. Suhonen, Levtsi, ahdasta on. Kahdella miehellä aanaasti ajaa kiinni TPS, sitten Tanus. Pelaa taitavasti Virralle. Virran syöttö pomppii TPS-lavan kautta keskialueen puolelle. Ja Tappara joutuu hakemaan vauhdin uudelleen täyttääkseen ylivoimapelin hyökkäysalueelle. Smeikal jää kyttäämään hyökkäys siniseen. Emil Viro vilkuilee selkänsä taakse, kun Tappara lähtee nostamaan hyökkäystä. Näin tulee Virta. Pitkä poikittaissyöttö, jonka Tanus ottaa taitavasti ilmasta haltuun. Sitten Viron purkuyritys, joka kuitenkin Suhonen pitää alueella. Levtsi. Virta, erittäin ahnaasti. Näin on avauserä takana Hakametsässä, Tappara ja Tepsi tilanteessa 1-2. Juhani Jasu, hauska nähdä miestä Hakametsässä. Minkälainen fiilis jäi ekasta erästä? Kiva olla täällä. Ihan hyvä fiilis, johdetaan. Vähän tuli paljon jäähyä Tapparaan, mutta ihan ok erää nyt on aloiteltu, niin ei muuta kuin pökköpesää vaan. Niin vauhti ainakin näytti riittävän ja verkotkin oli tötteröllä heti siinä alussa. Menikö alku millä tavalla käsikirjoituksen mukaan? No vähän ehkä semmoista sekavaa peliä, mutta yritystä oli paljon molemmille ja paljon luistelua ja kamppailua, niin sinänsä ihan ok alku. Minkälaiset ohjeet valmennukselta tuli Tapparaa vastaan pelata? No ihan perussapluuna, millä me lähdetään, että kaikki pitää olla liossa ja hyvä puolustuspeli ja siihen päälle rakentaa se hyökkäyspeli. Sulla semmoiset reilut 4/4, melkein 5/5 Tapparassa ja nyt sitten ekaa kertaa Tapparaa vastaan Hakametsässä. Sait siinä pienen videotervehdyksenkin, mitä miehen päässä liikkui sinä aikana. No oli kyllä tosi hienoa, että en odottanut ja kyllä siinä vähän jopa herkistyi, että tosi kiva oli kyllä ja arvostan. Miten sä oot Turussa viihtynyt? Kyllä mä sielläkin on hyvin viihtynyt, että kyllä Turku on ollut kiva paikka ja Tepsissä on ollut hyvä tekemisen meininki ja se oli viime kausi vaikea, niin on lähdetty vähän niin kuin kasvojenpesun kautta ja aika hyvin ollaan siinä onnistut tähän asti. Joo, tulosta tuntuu tulevan tällä hetkellä sarja kolmosena, eli ilmeisesti homma on erittäin hyvässä vauhdissa. No joo, kyllä niin kuin koko ajan parempaa suuntaa. Lähtökohdat oli tietty aika haastavat, että joukkue muuttui tosi paljon ulkomaalaisia ja kaikki uudet kuviot, uudet coachit, kaikki, mutta näyttää, että on toiminut ihan hyvin. Hyvin tuntuu toimivan, ei muuta kuin jännitetään, että miten pelissä käy. Junnu, yes. Kiitos tästä ja tsemppiä jatkoa. Kiitos paljon. Näin koppikäytävältä tässä vaiheessa. Päästetään Juhani Jasu tonne pukukopin uumeniin ja me siirretään lähetystä vähitellen yläkertaan. Turri ja Juha ottaa sieltä pelin ekasta erästä kiinni. Kiitokset Kimmolle sinne alakertaan ja myöskin Junnu. Kiva nähdä Junnua Hakametsässä. On kyllä ja hieno nähdä iloisella ilmeellä ja niin kuin sanoin, että hieno video oli taululla hänestä. Joo, hieno mies ja
kaikin puolin hieno pelaaja, mutta ottelusta sen verran. Kyllä TPS oli erittäin vahva avauserissa. TPS liikkui hyvin ja vaikka Tappara saikin aika unelman alun tuohon noin, niin aika nopeasti tuli kuitti ja vähän jäähyjä otettiin siinä. Se vähän sitä pelirytmiä syö kyllä ja vähän oli kyllä Tepsin erä. Niin kyllähän 3-2 minuutin jäähyä yhteen erään, niin kyllähän se aika paljon liikaa on. Joo, ja jäähyt oli vähän semmosia jäähyjä. Että ei ne nyt ollut mitään semmosia, että olisi niinku pakko luottaa, että kaikki oli vähän semmosia niinku, vähän turhia. En tiedä, olisiko kaikki edes kannattanut viheltää tuomarin, mutta nyt vihellettiin ja se tietysti pelirytmihän se sekoittaa ihan täysin. Hyvää alivoimaa pelattiin, vaikka yksi maali tulikin sinne omiin, niin muuten niin kuin pelattiin tosi hyvin ja aggressiivisesti alivoimaa, mikä on ollut kyllä niin kuin meidän etu niin kuin koko ajan tässä viime aikoina. Tässä vaiheessa katsotaan toi lyhyt klippi, mikä Junnulle näytettiin myöskin videotaululla ja toki eri ääniraidalla, mutta tässä seuraavaksi. Näin, long time no see Junnu, mutta tosiaan takas ottelun pariin. Virran Patrikki vei sitten meidät 1-0 johtoon heti siinä. Heti siinä aikalaan ensimmäinen kosketuskiekko ja se oli maan. Joo, toinen kosketus. Eka aloitus ja siitä sitten seuraava kosketus olikin jo sitten maaleja tehtiin. Että, oli kyllä loistava alku Tapparalta ja niin kuin unelma alku. Että olisi ollut ehkä parempi, että olisi pysty vähän pitempään sitä pitää. Että sitten sen Petteri aika nopeasti kävi kuittaamassa. Käytetäänkö klassista hokijargonia, että toimita kiekkoa maalille ja hyviä asioita tapahtuu, niin nyt se piti paikkansa. Se piti paikkansa ja hieno ohjaus siihen ennen Tanukselta ja muutenkin hyvin pelattu tilanne, että kyllä siinä niin kuin näyttää siltä, että toikin kuvio on niin kuin ihan oikeasti harjoiteltu, vaikka välillä tuntuu, ettei noita ole, mutta aloituksen jälkeen tuommoinen, niin kyllähän toi on niin kuin harjoiteltu ja kuvioitu. Katsotaan tämä maali seuraavaksi tässä. Eli aloitusvoitto, Moravčík toimittaa, Tanus saa mailaa vähän väliin ja sieltä sitten ripareista. Joo, siitä heti pomppasi siihen vähän niin kuin tarjotti meille oikealle puolelle vielä raitin kaverille tuohon noin ja pääsi nakkaan kiekon tyhjiin oikealla paikalla maalin edessä. Hyvä maski siinä ja tosiaan tällä kertaa sai vielä Virran Patrikki palkinnonkin siitä. No siitä sitten hetkeä myöhemmin Petteri Virtanen. TPS-pelaajista lyö ottelun tasoihin ja erittäin hienolla maalilla. Oli kyllä hieno, vähän niin kuin yksilösuoritus tuossa noin, että olisiko voinut vähän pelata tiiviimmin meidän pakistoviivassa ja katsoa, ettei se jätkä pääse ainakaan tuohon keskelle, mutta hieno suoritus ja hyvä veto ja tietenkin kun ihan erän alkua pelataan, niin ei ole ikinä helppoa maalivahdille, kun pääset tuosta noin painaa poikittaisliikkeestä suorasta luistelusta vetään, niin se ei ole niin kuin kovin helppo ensimmäiseksi vedoksi tähän peliin. Niin aika painajaismainen alku molemmille maalivahdeille. No oli kyllä, mutta no viihdyttävä. Nimenomaan näin. Sitten katsotaan seuraava maali. Josh Kessner ylivoimalla vie vierailijat maalin johto. Joo, tämä oli... Tässä näyttää, että vähän niin kuin kiekko karkaa vahingossa ja Putunen lukee ton tilanteen niin kuin vähän, no en sano, että väärin, mutta mäkin olisin varmaan lukenut sen tollain samalla lailla kuin kaverilla kiekko karkaa ja Kessnerin läpitte ja eikä kyllä antanut niin kuin mitään palaa Heliangolle tossa noin, että oli kyllä niin kuin todella hienosti tehty. Joo, siinä niin kuin puhuttiin tuolla
peliä katsellessa, että ei jättänyt kyllä sitten mitään sijaa kyllä maalivahdille. Kestneri tuossa tilanteessa. Ei, kyllä toi oli maalintekijän maali, että siinä niin kuin vei vaan tarpeeksi pitkälle ja olisi voinut tehdä paljon muutakin tuossa noin, mutta todella jäätävä niin kuin viimeistely tuohon. Joo, ja tämä oli Kestnerin kauden 19 maali, eli aika kova luokan maalintekijästä on kyse. No on kyllä aikamoinen löytö ollut Tepsiltä tälle kaudelle kyllä toi Kestneri, että maaleja on tehnyt ihan liukuhihnalta ja ollut yksi Tepsin menestyksen salaisuuskin. Joo, kyllä TPS tuli erittäin hyvällä liikkeellä. Toki meidän jäähyt myöskin osittain varmasti vaikuttaa tuohon ottelun kulkuun, mutta kyllä TPS oli erittäin hyvällä jalalla. Hyvällä jalalla oli. Totta kai ne pystyy sillä niitä jäähyjäkin luomaan, mutta kyllä ne pysty paineistaan aika monesti meidän niin kuin pakistoon, että me ei päästy sitä, kun me yritettiin kiekolla vähän pelata ja yritettiin hakea sitä syöttöpaikkaa, niin ne pystyi hyvällä liikkeellä niin kuin paineistaan ja noin meidän reversit ja tämmöiset, niin pari tai muutaman kerran kyllä jäi niin kuin siihen matkalle ja ei niissä nyt pahoja tilanteita omiin tullut, mutta se, että pelirytmi oli se, että TPS-paino meidän päätyy ja me jouduttiin vähän olemaan niin kuin siinä koko ajan altavastaajana, ettei saatu omaa peliä käyntiin. Niin erä loppuun sitten tuli vielä myöskin rangaistus Tepsille ja meillä jäi tuohon minuutti 6 sekuntia tuohon toisen erän alkuun ylivoimaan, eli sillä sitten pelin mukaan. No se on hyvä, että me päästään nyt ylivoimalla tuohon toisen erän alkuun ja saataisiin sillä nyt heti koko porukka tähän mukaan ja toivotaan nyt, ettei tulisi niin paljon jäähyä, koska ne aina sekoittaa tiettyjen jätkien pelaamista, koska jokut ei pelaa alivoimaa ja ylivoimaa, niin se olisi aina parempi kuin joka jätkä olisi koko ajan pelirytmissä mukana. Joo, ja kaksi kuumaa joukkuetta vastakkain, niin kyllähän sitä 5-5 pelaamista olisi kiva nähdä. No olisi se kyllä ihan kiva nähdä, että nähtäisi ihan oikeasti kuka on kuka. Tänään Kirvesliven pelaajan nostossa on Tapparan tsekkihyökkääjä Jesus Meikkal, ja 24-vuotias tsekkiläinen, 34 ottelua, 7 maalia ja 12 syöttöä. Niin kuin on nähty, niin hän osaa myöskin maaleja tehdä, monipuolinen pelaaja. On hyvä laukaus ja isokokoinen jätkä, niin kuin varsinkin alkukaudesta niin oli äärimmäisen tärkeä pelaaja. Nyt on tietysti muukin porukka herännyt tähän kauteen, mutta oli niin kuin todella kanto kultakypärä alkukaudesta ja teki tärkeitä maaleja ja siis raataa riistää ja tommosiahan niin kuin tarvitaan, että ei ehkä ihan semmoinen tavallinen tsekkipelaaja, joka vaan taiteilee kulmissa ja syöttää, vaan on niin kuin semmoinen oikein työmyyrä. Niin pitäisikö Smeikkalin ehkä pelata vähän röyhkeämmin ja käyttää tuota koko hyödykseen maalille nousussa esimerkiksi? No ilman muuta, että kumminkin 190 senttinen jätkä ja täyttä lihasta, niin ilman muuta kannattaisi enemmän nimenomaan röyhiä siellä ja tehdä tilaa noille muille jätkille. Niin on aika ikävä pysäyttää varmasti pakinkin, kun tuommoinen härkä iskee maalikon kohti. No mahdoton pysäytettävä, ainakin tämän kokoisille jätkille. Vaikka 130 penkistä nousee. No silti, mutta kyllä painoero on silti vähän enemmän. Miten muuten penkkitulos versus nyt ja silloin, kun pelasit aktiivisesti? No en mä varmaan ihan hirveästi ole jäänyt siitä, mutta katsotaan nyt, kun noin kevätaurinko rupeaa paremmin lämmittää, niin ehkä mä rupean taas vähän käymään enemmän siinä salillakin. No niin, ensi kaudella hyvässä tikissä sitten. Katsotaan Smeikkalin highlightteja tähän väliin. Muutamia maaleja. Eli tässä ohjuurimaali. Suhosen laukaus sieltä viivasta ja Smeikkal ohjaa kiekon sisään. Kyllä, ja siis tossahan Smeikka oli isokokoisena jätkänä, niin ei tommosia jätkiä pysty siirtämään vaan tosta niinku läheltä maalia. Ja siis on kyllä pelimies ja se on kumminkin käynyt KHL:ääkin, pelannut hetken aikaa ja tsekeissä vähän niinku preikannut vasta ihan viime vuonna ja päässyt maajoukkueeseen ja tänä vuonna on ollut maajoukkueessa. Että sillä on vielä niinku aika paljon niinku tulevaisuudessa vielä tehtävää tässä näin ja on vielä siinä vaiheessa, että hän kehittyy koko ajan. Niin, 24-vuotias kuitenkin vasta, että kaikki on vielä auki. Kaikki on auki ja hän on kumminkin vielä, että hän ei ole ollut mikään semmoinen lapsitähti, että olisi 18-vuotiaana jo painanut pisteitä tuo Tsekin liigassa, vaan hän on niin kuin pikkuhiljaa sieltä noussut ja se tarkoittaa sitä, että hän on vielä niin kuin kehitysvaiheessa ja nyt noussut parin viime vuoden aikana tuonne Tsekin maajoukkueeseen. Joo, ja
kyllähän hänessä on niin kuin tietyllä lailla semmoista voimahyökkääjän prototyyppi. On, ja sitäkin on nähty, että siellä myös on luonnetta ja tämmöistä vähän kuumaverisyyttä. Sen kun saa sen kuumaverisyyden vielä oikeisiin asioihin, nimenomaan siihen, että menee maalille ja tekee joukkueelle niitä asioita, niin tuommoiset on äärimmäisen tärkeitä, niin kuin kun playerit alkaa. Tänään Kirjosliven pelaajan vertailussa oli Patrik Virta sekä Ruslan Ishakovia. Tällä hetkellä Virralla yksi maali ja Ishakovilla syöttöpiste ja laukaukset Virralle 1-0. Eli kyllä tämä niin kuin noiden perusteella vähän Patulle kääntyy. Ohuesti toki. No, kääntyy ihan selvästi Patulle, mutta siinä siis tasaisesti jätkät on pelannut ja kyllähän tuosta Ishanovistakin näkee, että taito on. Tuossahan Pirta vielä teki tuolle Levtsillekin hienon paikan tuohon erän kahteen viimeiseen minuuttiin. Ei saatu maalia siitä, mutta kyllä toi Pirta, Tanus, Levtsi, niin semmoinen ketju meillä oli oikeastaan ainoa, joka sai edes minkäännäköisiä tilanteita tuonne Tepsin päätyyn. Kuten moni tietää, niin nykypäivänä valokuvat ja videot on iso osa myöskin jääkiekkoseurojen markkinointia. Niin käydään tässä vaiheessa kuuntelemaan, millä mietteillä Tapparan valokuvaajan Saana on lähtenyt aikoinaan kuvaushommiin. Mä oon valokuvannut pienestä pitäen. Mä oon aloittanut joskus filmikameralla, mutta sitten 2014 taisin saada joululahjaksi mieheltäni järjestelmäkameran uuden ja siitä lähti sitten taas uusi innostus päälle ja kuvasin pitkää hevosia sattuneesta syystä ja pyörin tuo kentän laidalla. Siitä se lähti liikenteeseen uudemman kerran. No, Tapparan peleihin mä tulin auttelemaan tuonne läpsyttimien kanssa 2015 keväällä ja tutustuin seuraavana talvena sitten Kylmäniemen Mikaan, joka oli silloin Tapparan kuvaajana. Ja se sitten yllytti mut seuraavana kesänä ja syksynä kuvaamaan noita A-junnujen reenejä ja pelejä. Ja siitä sitten lähti, että vauhti vei mukana. Niin, miten valokuvaaminen niin kun ero, jos miettii, että jääkiekkoa ja sitten jotain henkilökuvia? No, se on toki riippuu hyvin pitkälti aina ne kuvat siitä, että miltä se peli näyttää. Et sehän jääkiekko on hyvin tunnepitoinen peli, niin kyllähän se näkyy kuvissa aina, että minkälainen se peli on ollut. Ja sä et pysty vaikuttamaan niihin tapahtumiin, että henkilökuvauksessa pystyt aina ohjaamaan sitä, ketä sä kuvaat siihen suuntaan, minkälaista kuvaa sä haluat siitä, mutta jääkiekkopelissä sä et pysty huutamaan niille pelaajille, että hei, tuulettakaa enemmän tai tehkää hommia tällä tavalla, että saataisiin jonkun tietynlainen kuva. Se luo sen oman haasteensa siihen. Mitä on isoimpia haasteita, jos miettii niin kuin urheilukuvasta? No, olosuhteet. Vaikka tuo jäähallissa on hyvät valot, niin se on kuitenkin aika vaativaa sille kalustolle. Et se ei kyllä niin kuin halvemmallakin kameralla pärjää, mutta sitten kun aletaan puhua niin kuin ammattirungoista, niin ne alkaa olla aika hintavia. Niiden ominaisuudet riittää sitten toki paremmin siihen hommaan, mutta ne olosuhteet on mun mielestä ne haastavimmat tekijät siinä. Ja ehkä se pelin nopeus, että sun pitää vähän ymmärtää sitä peliä, että sä pystyt niin kuin lukemaan, että mitä seuraavaksi tapahtuu. Ja kehen sun kannattaa ottaa tarkennus, että kuka vaikka hyökkäystilanteessa on se, joka lähtee yrittämään sitä maalia. Että sä sit saat sen mahdollisen tuuletuksen siitä samalla kuvattua. Niin se olosuhteet ja pelin nopeus ja se, että sä luet sitä peliä, niin ne on mun mielestä ne haastavimmat tekijät siinä jääkiekon kuvaamisessa. Näin. Tuukka, nopeasti unohdettiin tuossa chatissa, pyydettiin, että tulosveikkausta. Tehdään se nyt tässä ensimmäisellä erä tavalla. Mitä veikkaat, miten tämä peli tulee päättyä? Seika. Mä sanon, että Tappara voittaa 4-2. 5-3. Erittäin hyvä veikkaus. Nyt lähdetään seuraamaan toista erää ja erätaulla jälleen palataan Kirjosliven studion pari. Erää kamppailussa Tappara TPS
Muualla on edetty jo pidemmällekin, eli Jukurit on siirtynyt toiserässä. Tappara kasvatti Atte Mäkisen kauden ensimmäisellä osumalla Kärppiä vastaan 2-1 johtoon. Puolestaan Jarkko Immonen vei Jypin HPK:ta vastaan 3-2 johtoon viimeisillä sekunneilla ottelun avauserässä. Ja tuo yksi kamppailu on sitten Lukon ja Sportin välinen, jossa Lukko johtaa 1-0. Lukkoleirin suurin uutinen on kuitenkin tänään ollut se, että päävalmentaja Pekka Virta lähes kuukauden tehohoidossa olojakson jälkeen on nyt päässyt normaali osastolle ja koko kiekkokansa tietysti seuraa todella ilohtuneena sitä, että käänne parempaan on tapahtunut, mutta osoittaa toisaalta sen, miten vakavasta taudista kaiken kaikkiaan on kysymys, ja tällä viikollahan se on nyt sitten osunut jälleen myöskin pelaaviin joukkueisiin. Tapparan oman pään avaus epäonnistuu, kun pelataan ylivoimalla. Tanus pääsee nyt tuomaan yli viivan, mutta siitä sitten TPS-vastahyökkäys jo käynnistyy, ja Jasu pääsee häiritsemään Tappara-alueella. Nyt tulee pitkä avaus siinä Suhoselta, sitten pelataan Levtsin kautta. Kiekko pysyy kuin pysyykin alueella, Suhonen. Syöttö päätyy, Levtsi suojaa hyvin kiekkoa ja siirtää Suoselle viivaan. Suosella olisi nyt tila laukoa, mutta tämä laukaus ohjautuu päätyverkkoihin, ja 25 sekuntia on vielä jäähyä jäljellä. Jäähyä, joka Juuso Pärssiselle vihellettiin tuossa avauserän viimeisellä minuutilla. TPS johtaa tätä ottelua vierasjoukkueelle 1-2 numerot taululla. Tappara maalin tekijänä Patrik Virta avauserän ensi minuutilla. Ja nyt tähän tämän ensimmäisen TPS-jäähyn myötä tarjoutui Tapparalle paikka yrittää tasoitusta ylivoimalla. Ja ylivoima on edelleen käynnissä. Aloituksesta kiekko Tapparalle kääntyy. Hyvä poikittaissyöttö ja hyvä laukaus siitä. Ja jatkokiekkoon vääntää väkisin Vanhatalo ilman tulosta. Kuitenkin sitten Kinnunen viivasta poikittain. Kinnuselle takaisin. Kinnunen jatkaa Simon Taipaleen, mutta Simon Taipaleen syöttö menee liian ahtaaseen paikkaan. Jatkossa pääsee Simon Taival uudelleen kiekkoon, mutta ei auta, TPS-purku tulee. Ja kun Heljanko pistää kiekon takaisin peliin, on myöskin Juuso Pärssinen askissa ja TPS on täysilukuinen. Näin tämä etsikkoaika on Tapparalla hukattu. Toisaalta oli ennakkoon tiedossa, että TPS on tällä hetkellä ehkä liigan paras alivoimajoukkue. Ja niinpä nuo tekopaikat olivat vähissä Tapparalle tuonkin erikoistilanteen aikana. Nyt tulee Markus Nurmen kautta hyökkäys Tappara-alueelle. Moravcik pääsee katkoon. Moravcikilla syöttö jää piippuun, sitten Parlett, Moravcik, maalin taitse esiin, syöttö laitaan ja sieltä sitten rystyllä nosto kärkeen ja Tappara hyökkää pääsee kuin varkain maalille asti, mutta ei pääse siitä yrittämään laukausta ja TPS vyöryttää vastaan. Nurmi laukoo takatolvasta ohitse, kiekkoon laidassa, ei, Smeikali jättää tavallaan pelaamisen kesken ja Pärssinen pääsee tilanteeseen. Laukaus menee ohi maalista. Se oli Pajuniemi, joka laukoi, ei Pärssinen, sitten Nurmi. Ja nyt syöttö Pärssiselle, joka on Nogikai Molarin kanssa. Yrittää sitten jo hassuttaa tuollaisella mailla jalkojen välistä ja niin edelleen harhautuksella verkkoon, mutta ei siinä onnistu. Lätkä lyötynä uudelleen Tappara päätyyn. Varsin vauhdikkaasti mennään ja TPS:llä tällä hetkellä vahva ote. Kessner vaarallisesti takamiehen tontilla aukoo. Taitaa tulla tolpasta ulos ja Kessner jää seisomaan siihen sektoriin. Tällä kertaa Ishakov tarjoilee kuitenkin syötön Virolle viivaan. Sieltä laukaus ohi maalin ja sitten kiekko keskialueelle. Smeikal saa kiekon pois ja lähtee sitten pikaisesti vaihtoon. TPS pääsee tuomaan hyökkäyksen alueelle taitavasti. Ishakov suojaa kiekkoa, ajautuu kulmaukseen, saa siihen apuja Janatuinen. Useampi ukko kaivamassa kiekkoa esiin Tappara kulmauksessa, kun vajaa 3 minuuttia on toista erää pelattuna. Kessner pääsee kääntymään esiin ja suojaa hyvin. Syöttö katkaistaan, mutta miten käy siitä Ishakov? Tapparan purku onnistuu kuin onnistuukin ja sitten yrittää Bertrand spurtata, mutta Viro pääsee kiekkoon ja nopeasti yrittää Viro avata hyökkäystä. Janatuinen ohjaa kiekon Tappara päätyyn. Molemmilla joukkueilla samanaikaisesti vaihto hommeleita käynnissä. Henriksson syöttöpuolustukseen. Parlett avaa pystyyn. Puhakka haastaa puolustuksen tuo alueelle. Puhakka ja Viro vastakkain, kaksikko, joka edusti Suomea nuorten MM-kisoissa vuodenvaihteen tietämillä. Sitten Henriksson syöttää päätyyn, jälleen Puhakka ja Viro tiukassa kamppailussa. Kiekko kuitenkin Pyyhtiälle ja näin TPS hyökkää ja lähtee etenemään. Kiekko keskialueella Utuselle, tämän syöttöi omia tavoita, boom. Kiekko uudelleen Tappara päätyyn, Heljanko, maalin taustalle, Utunen. Utunen ohjaa tyhjään tilaan, mutta purku jää puolitiehen, kun TPS-puolustus pääsee kiekkoon.
ja lyö lätkän ränniä pitkin toiselle laidalle. Pyyhtiä yrittää leikata sektorin ja pääseekin, mutta laukaus ohitse. Pitkään jaksoa mennään nyt ilman pelikatkoja. Tapparan purku ei tuostakaan onnistu ja siinä jää nyt osittain. Siellä on vielä Henriksson nelosketjussa jäällä. Muutoin ykkösketjun miehet ovat jo tonttinsa ottaneet ja pikkuhiljaa pitäisi nyt löytää sitten lääkkeet. Tämä painostus purkaa. Utunen saa nyt kiekon ja pääsee etenemään punaviivaan. Lyö lätkän päätyyn. Tappara vaihto täydentyy. Maalin takana Karejev. Syöttö siihen vierelle. Tappara karvaa, mutta kiekkoon ei pääse. TPS-avaus lipuu. Tappara päätyyn ja pitkää kiekkoa tästä ei tule. Suhonen. Rännikiekko tavoittaa Levtsin. Levtsi. Pitkä hyvä avaus. Maliselle vauhtiin. Malinen lähtee kiertämään vastaan rynnistävää TPS-puolustajaa. Syöttää viivaan. Suhoselle pedataan paikkaa. Suhonen vielä syöttää. Sitten Malinen. Suhonen uudelleen laukaus. Kiekko pysähtyy miesmuuriin ja siitä heittäytyen yrittää TPS-pelaaja tilannetta purkaa. Siellä kuitenkin Kinnunen pitää viivan, mutta rännikiekkoon ei taida Tappara-pelaajaa ensimmäiseksi ennättää. Näin näyttää, kun siellä kamppaillaan kiekosta ja Juhan Iversson pistää kaiken peliin. Edelleen kiekko on piilossa. Sitten syöttö viivaan onnistuu. Kinnunen ja laukaus lähintä miestä päin. Ja TPS vastahyökkäys käynnistyy. Kinnunen ja Suhonen ovat kuitenkin hyvin hyökkäystä vastaan ottamassa. Kuru löytää syötöllään kärkimiehen. Sieltä kuitenkin liukkaan ja vaarallisesti kiekko pyörii edelleen siinä maalilla, kunnes Eljanko pääsee lyömään kintaansa kiekon päälle. Pitkään pelattiin ilman pelikatkoa, näin kello pyörähtää jo lähes 5.5 minuuttiin ottelun toisessa erässä. Erässä, jossa ei tilastomerkintöjä ole toistaiseksi jouduttu tekemään. Eli asetelma on se, että Pärssisen istuessa jäähyllä tähän kamppailun toiseen erään tultiin. Tapparan ylivoimapeli ei kuitenkaan tuottanut tulosta. Ja nyt tämä viimeisin veto oli varsin pitkä ilman vaihtoja, kunnes nyt tullaan aloitukseen siten, että Pärssinen saa vastaansa Tappara-sentteri Rauhalan, joka aloituksen voittaa. Blake Parlett. Avauslaidan kautta. Ei osu kohdalleen, mutta purkaa tilanteen. Sitten ohjaa jo Pajuniemi kiekkoa uudelleen alueelle. Parlett. Nurmi tulee ja taklaa. Parletin syöttöön pääsee Pärssinen väliin, sitten Pajuniemi, Pärssinen uudelleen, Parlet häntä vastassa, mutta Pajuniemi tulee apuun, TPS:llä pyöritys jatkuu, Pajuniemi pääsee kääntämään kämmenelle, mutta viime hetkellä saa Bertrand mailansa väliin, joten laukausta ei tule, sitten maalintaitse syöttö, Parlet tavoittaa Moravcikin, Rauhala hukkaa kiekon ennen viivaa, siinä käy kiekko nopeasti viivan molemmin puolin, mutta viellystä ei tule, ehkä hyvä niin, kiekko TPS-puolustukseen, mistä nyt sitten pyrkii Bibic ja kumppanit peli avaamaan. Lätkä lyötynä Tappara päätyyn ja tämä poikii pitkän. Reilu 6 minuuttia on pelattuna jo ottelun toista erää, kun TPS pitkä kiekko tulee. Ja kyllähän tämä vauhti ja myöskin pitkäksi venähtävät vaihdot tässä nyt sitten näkyvät pelaajien otteissa. Mutta enpä usko, että Tappara siitä kummoisempaakaan etua saa. Toki aina vaarallinen viranjohtama ketju jäälle tulee, kun Tepsiltä viimeisimpänä palailee tonteilleen Janatuinen. Tapparalta vahva erän alku, ainakin mitä tulee tietokoneseurantoihin, mutta aloitus se osoitetaan uusittavaksi. Ilmeisesti TPS-aloittajan ennakoinnin vuoksi kamppailu jatkuu virta aloitukseen Ishakovia vastaan. Liukkaasti liikkuva taitavainen venäläissentteri vääntää virtaa vastaan kiekkokulmaukseen. Sieltä Bibic, sitten Kessner. Aktiivista häirintää ja peliä siellä kulmassa nähdään. Ishakov tulee vauhdilla tilanteeseen, mutta kaatuu törmätessään Tanukseen. Ishakov syöttömaalin taustalle. Sitten Tapparalta hyvä syötön katko. Levtsi pieneksi menee. Levtsin laukaus menee ohi maalin. Bibic yrittää nojata Tanuksen pois tilanteesta, mutta ei siinä täysin onnistu. Sitten Kessner syöttömaalin taustalle. Sieltä lähtee Lajunen ja nostaa korkean roikon ja taitavasti tekee siinä Joel Janatuiselle laukaisut paikan. Janatuinen ei kuitenkaan tulosta saa aikaiseksi. Sitten Janatuinen uudelleen syöttö Ishakoville. Laidasta tavoitellaan Kessneria. Kessner pelaa taitavasti utusta vastaan ja kiekkoon pääsee. Potkii laitaa pitkin ja terävin liikkeen pääsee syöttämään yösnoselle puolustajalle, joka laukoo, mutta Viro ei osu maalirauteen väliin. Ja nyt Ibrahimovin pyöritys pystytään katkaisemaan, mutta Tappara ei saa kiekkoa kontrollissa pitäen
päästyä pois alueelta. Sitten Rouhiaisen purku alueelta tulee pois, mutta ohjautuu naapurin lapaan. Boom. Ruotsalaispuolustaja nousee haastamaan Tappara puolustusta, nousee kulmaukseen, saa kaksi miestä kimppuunsa. Utunen näyttää jo ottavan kiekon, mutta kun syöttö ei lähde, niin äkkiä tilanne muuttuu jälleen toiseksi. Ibrahimov on siinä nyt aktiivisimpana. Utunen saa kiekon. Ibrahimovin käsi ja maila on niin tiukasti Utusen ympärillä, että mies on aika tiukassa paketissa. Ja sitten tulee Levtsin avaus. Keskialueella pääsee katkoon Ivarsson. Syöttää puolustukseen Rafkinille. Näin nopein syöttöin haetaan Ibrahimoville paikka nousta alueelle. Tapparalta katko, purku, laidan kautta lipuu kohti TPS-maalia. Pitkää ei tule, Rafkin. Nuori lupaava puolustaja lyö kiekkoa eteenpäin. Sitten iskee kiekkoa ränniin Kinnunen. Nopea avaus Tapparalta, tavoittaa Peltolaa, mutta aivan Peltola ei kiekkoon yllä. Mutta yltääkö sittenkin? Hieman jälkijunassa tulee käsimerkki, joka näyttää, että kosketus on syntynyt ja pitkää kiekkoa ei tilanteesta vihelletä. Nyt menee kulmassa Malinen nurin, mutta nousee nopeasti kamppailemaan sitten Rafkin. Kiekko keskialueelle. Santtu Kinnunen nappaa kiekon siitä, syöttää Suhoselle. Nopealla siirrolla pelataan Simon Taival vauhtiin. Tämä nousee alueelle, mutta lähteekö syöttö riittävän aikaisin? Ei. Simon Taival kuitenkin harhauttelee ja siitä on rangaistus tulossa. Nyt on Kinnusella vetopaikka. Lauas lähtee lähintämiestä päin. Parlett pääsee nousemaan ja ajaa väkisin sisään ja näyttää jo, että pääsee kääntämään itselleen tyhjän maalinkulman, mutta näin ei käy. Koukkaamisesta tulee rangaistus. Simon Taival on ilmeisesti se liian liukas liikkuja, jota ei TPS muutoin aisoihin saa. Ja siitä osoitetaan sitten liukas rangaistujen penkille, kun ottelua on takana 29-07 Tapparan 5-5 pelissä. Parannus, kun pyöritys saadaan tuolle mallille. Etu liukas koukkaaminen 2 minuuttia 29-07 ajassa. Ja ennen kuin erikoistilanteeseen mennään, vietetään SM-liigan mainoskatkoa. Radio Cityn kiekkoradio. We love hockey. JYP on siirtynyt Robert Rooban kauden 24. osumalla jo 4-2 johtoon ja puolestaan Vähätalo on karauttanut Jukurit 3-1 johtoon Kärpistä, eli näin se maasta se pienikin ponnistaa, kun neljän ottelun kierrosta viedään tällä hetkellä. Täällä Hakametsässä pelataan otteluista yhtä. Tappara TPS ja TPS johtaa vierasjohtotaululla 1-2. Tapparan illan toinen ylivoima käynnistyy. Aloitusta kiekko Levtsi, syöttö viivaan Suhonen. Suhonen tarjoilee Tanukselle. Tanus yrittää laukua pakin jaloista, mutta ei saa kiekon mentävää reikää syntymään. Sitten Levtsille syöttö ränniä pitkin tämän jatko viivaan. On kuitenkin sen verran ripeä, että Suhonen ei ennätä paikalle ja tilanne purkaa. Tanus. Maalin edustalta vauhtia hakien Jasu ja kumppanit karvaavat taitavasti. Janatuinen toisena kärkenä. Nyt tulee Virta. Lyö lätkän ränniin. Perään viilettää Lajunen, mutta myöskin Tappara hyökkääjät ovat mukavasti tontilla. Ahdasta on ja purku ei onnistu, purkuun pääsee siinä TPS, kun sieltä Jasu kiekon nappaa ja nostaa lätkän. Tappara päätyy. Heljanko käy pysäyttämässä kiekon Suoselle, joka lähtee etenemään. Kakkosylivoima on jo vaihtunut jäälle, mutta kovasti jälkijunassa tulevat nyt muut miehet. Ja tämä peli repeää kyllä nyt aika pahasti. Nyt lähtee Peltola. Ja josko siitä sitten ei. Kippariltakin hukkuu kiekko lavasta ja vaarallinen TPS vastahyökkäys käynnistyy. Virtanen hakee poikittaissyötällä miestä maalilta, mutta ei tälle kiekkoa saa toimitettua. Santtu Kinnunen. Hyvä rytmin muutos ja hyökkäys alueelle pyrky. Alueelle hän myöskin tulee, nostaa kiekon ränniin, mutta ei auta. Siihenkin katkoon pääsee TPS-puolustus ja Ivarsson lyö kiekon Tappara päätyyn. Puoli minuuttia enää erikoistilanteita jäljellä ja Tappara ei ole käytännössä päässyt kertaakaan nyt tuon avauksen jälkeen rakentamaan peliä uudelleen, kun purku nopeasti tuli. Vielä kertaalleen päästään yrittämään. Malinen. Tulee hyökkäys siniseen ja lyö lätkän päätyyn. Bertrand kiekon perässä ensimmäisenä ja sivaltaa kiekon takaisin ränniä pitkin toiselle puolelle Moravcik. Vanhatalo. Syöttö on huono. Siihen pääsee TPS-pelaaja Mailoinen väliin ja pääsee ohjaamaan kiekon keskialueelle.
Parlett nopeasti kääntämässä. Muutama sekunti enää rangaistusta jäljellä, kun Tappara myörittää hyökkäyksen alueelle. Päätyyn nousee Rauhala, syöttää poikittain Smeikkaal. Kyllä TPS:n alivoima on aktiivisuudessaan erinomaisella tasolla. Se ei Tapparalle tilaa tarjoile. Ja nyt sitten, kun vielä viitta vastaan jo mennään, pääsee Markus Nurmi käynnistämään vastahyökkäyksen. Lätkä lyödään Tappara päätyyn. Moravcik saa Nurmen kimppuunsa ja TPS:llä kiekko. Nurmi syöttää keskelle. Pärssinen. Moravcik ajaa miehen kiinni ja nyt täytyy olla tarkkana, ettei kaukokarin käsi nouse. Kiekon saa Pajuniemi, kulmauksesta syöttö viivaan, nopea laukaus, helistää laseja, pysyy kuitenkin kentällä, tai ei sittenkään. Tuomaristo toteaa, että ihan omin toimin ja voimin siinä TPS saa kiekon pelattua yli reunuksen, ja aloitus viedään puolueettomalle pelialueelle, vaikka jotakin protestointia asian suhteen edelleen on. Mutta lopputulema on se, että puolueettomalta pelialueelta mennään 5-5 aloitukseen. Jäähyt ovat tasoittuneet, Tapparan saatua 3 ensimmäistä, 2 seuraavaa on mennyt TPS-leiriin. Ja näin tämä jatkossa tulee näyttämään hyvin tasaiselta myöskin tässä suhteessa, jollei nyt sitten uusia yllätyksiä tule. Lätkä lyötynä Tappara päätyy maalin takana Heljanko. Syöttö Utuselle. Utunen tulee rohkeasti kahden miehen välistä, mutta saa pelattua kiekon pois alueelta. Ja sitten Puhakka sivaltaa kiekon. Tuomari on tiellä. Ja nyt peli puuroutuu tuohon viivan pintaan. Siitä pääsee kääntämään Nurmi. Isokokoinen TP-syökkää löytää Pajuniemen laidalta. Utunen kamppailee hyvin, mutta isokokoisen kaksikon vastaantulo on hänelle liikaa. Sitten syöttö laitaan. Henrikssonin avaus keskialueelle. Viro ja Puhakka jälleen vastakkain. Sitten Pärssinen nostaa pitkän ristikiekon ja Kessner kirmaa kiekon perään. Tappara päätyy Utunen vastassaan. Hyvin Utunen siinä pystyy pysäyttämään, mutta jatkotilanteesta Kessner kiekon saa. Tarjoilee vaarallisesti maalille. Henriksson ottaa kiekon ja menettää sen oman maalin edustalla. Ei saa kiekkoa haltuunsa. Laukaus tulee. Tuleeko putkista ulos vai mistä? Mutta nyt on TPS:n lisäosuma enemmän kuin lähellä. Tappara jää pyörimään omalle alueelle. Joel Janatuisen elekieli kertoo paljon, kun hän lyö kädet niskan taakse ja sen jälkeen huitaisee eteenpäin. Selvästi sen oloinen, että maali olisi pitänyt tehdä. Tapparan nelosketjulle syntyy vaaran paikkoja. Onneksi tämä ei kostaudu ja arvokasta kokemustahan tämä nuorille miehille on. Mutta hiuksia nostettavia, sydämen tykytyksiä aiheuttavia tilanteita. Tilanne edelleen taululla 1-2, kun pelattuna on yli tai lähes 33 minuuttia. Tässä vaiheessa viedetään SM-liigan mainoskatkoa. Radio Cityn kiekkoradio. We love hockey. Kolmessa muussa ottelussa tällä illalla mennään tässä vaiheessa kotijohdossa. Jukurit johtaa Kärppiä vastaan 3-1. JYP HPK:ta vastaan 4-2 ja Lukko Sporttia vastaan 1-0. Tampereella kuitenkin vieraat ovat olleet tylyjä ja tehokkaita avauserässä. TPS kuittasi 2 osumalla Tapparan avausmaalin ja näin numerot taululla 1-2, kun pikkuhiljaa mainoskatko saadaan päätökseen. Ja se on Ruslan Ishakov, parikymppinen venäläisnuorukainen, joka tulee aloitukseen. Hän hankki avauserän johtomaalista kauden 33. pisteensä. Aloitustilanteessa kiekkolla tavoitellaan Kessneria. Kessneria, jolle tuo maali oli kauden 19 ja samalla jo 40. tehopiste. Nyt loukkaantuu TPS-pelaaja kulmauksessa. Kessner tulee kuitenkin vastaan, ampuu ohi. Ja edelleen siellä on, nyt tuomaristolta menee tämä tilanne ohi kokonaan, että siellä on mies, joka ei pääse pystyyn. Mikä on tämä kontakti, jossa näin hankala seuraamus on? Onko se Joel Janatuinen, joka siellä kulmauksessa on? Siinä on Kimmo Rintanen ja siinä on, se on Jukka Peltola, joka taklaa. Ja taklaus on puhdas, mutta en tiedä, epäonniselta näyttää nyt sitten nuorukaisen asento vielä toisesta kulmasta. Se näytetään ja taklaus ei osu päähän, se osuu vyötärön tasolle ja totta kai Jukka Peltola, joka on herrasmiespelaaja, jos kuka, käy siellä iskemässä mailallaan kentän pintaan, kun hän näkee, että nuorukainen pystyy omin voimin kentän jättämään.
Tärkeintä olisi nyt se, että Jana Tuinen on kunnossa. Ja kyllähän sinne vaihtopenkille tulee omin voimin ja jää siihen. Ei tarvitse pukusuojaa, ei tarvitse ilmeisesti sen kummempaa huoltoa ja apua tässä vaiheessa. Se on tärkeintä. Todella harmittoman näköinen tilanne, josta kuitenkin sitten Jana Tuinen loukkaa itsensä ja jää kentän pintaan, mutta rangaistuksia ei tule ja näin se menee kyllä oikein. Tärkeintä on nyt vain se, että Jana Tuinen on kunnossa. Kun viidellä viittä vastaan jatketaan kiekko peliin ja sinne tulee Tanus taitavasti ja vääntää itselleen väkisin otteen kiekkoon, sitten maalin takana Levci. Levci terävään liikkeeseen, Ivarsson yrittää pysyä tontilla. Levcin laukaus ohjautuu korkeuksiin, Tanus iskee uudelleen ränniin, Ivarsson ja Levci kohtaavat uudelleen TPS-kulmauksessa. Nyt Levcin syöttö ei tavoita Tanusta ja vastahyökkäys käynnistyy. Laidalta tulee poikittaissyöttö, jonka Tappara puolustus katkaisee, Suhonen. Avaus laidan kautta ei tule pois alueelta, Ivarsson pystyy pitämään paineen alueella, Kinnunen. Tulee maalin takaa esiin estelystä huolimatta, mutta eikö vieläkään viivaa ylitetä, näin näyttäisi. Sitten nousee Levciltä kiekko tuonne keskialueelle, mistä Pyyhtiä yrittää nopeasti käynnistää hyökkäyksen. Ja Nuorukainen terävästi tuleekin, löytää kuitenkin vielä terävän vastustajan eli Bertrandin, mutta Bertrandkin vuorostaan menettää kiekon. Sitten lähtee Viron laukaus. Heljanko torjuu, kiekko maalin taustalle. Siitä Kinnunen lyö kiekkoa ränniin. Levci purkaa ja kiekko lipuu TPS-alueelle, ei kuitenkaan pitkänä kiekkona, vaan siihen Viro ennättää ensin. Ja sitten Rauhalalta hyvin sijoittuneena katko TPS-rännisyöttöön, mutta kiekko tulee kuin tuleekin Tappara-alueelle. Vaikeuksia Moravcikin vääntää Kurua vastaan, kun Kurun maila on tsekkipuolustaja luistimissa. Mutta Parlett vuorostaan ränniin, Viro näkee tilanteen, lähtee tilannetta vastaan, tulee taitavasti kiertää. Nyt koko Tappara päädyn ja sitten syöttää kulmaukseen uudelleen Pärssinen. TPS saa vahvan otteen ja pyörityksen ykkösketjunsa voimin, Pärssinen. Mutta hyvin katkaisee Moravcik. Moravcik karauttaa vastahyökkäykseen, mutta Pärssinen paikkaa. Pajuniemi keskialueella. Smeikal nappaa kiekon Tapparalle. Parlett avaa laitaan. Bomin taakse pääsee tilanteessa Rauhala. Ja sitten Smeikal kulmasta. Syöttö, laukaus, ohi maalin, Rouhiainen pitää viivan, päädystä löytyy uudelleen Smeikal. Smeikal laukoo maalille ja kun siinä pienestä kulmasta esteettömän näköalan sektorista kiekko tulee, ei Andrei Karejevilla ole vaikeuksia napata koppia. Samalla hetkellä kun toisen erän viimeinen 5-minuuttinen on käynnistynyt, eli yli 35 minuuttia on jo kamppailua takana ja taululla sinnikkäästi lukemat 1-2. Viimeisin osuma tehtiin heti 8 minuutin käynnistyessä, eli kohta puoli tuntia peliä ilman osumia. Tapparalle terävyyttä tasoitusmaalin tekoon. Sami Moilanen nelosketjun kanssa hyökkäysolla aloitukseen ja sieltä nyt sitten tulee tuo äärimmäisen vaarallinen TPS ykkönen Tapparan nelosketjua vastaan. Keskialueella käsi syöttö johtaa peli katkoon. Ja näin homma on sillä erää ohi. Rouhiainen kyseenalaistaa Kaukokarin tulkinnan, mutta sillä nyt ei ole mitään merkitystä. Toivottavasti se ei myöskään kostaudu. 4.49 on jäljellä ottelun toista erää. Aloitus Tappara sinivihan tuntumaan. Moilanen ja Pärssinen uudelleen vastakkain. Tapparalla on vaihtoetu. Toisaalta Tappara ei väistä tällaisia tilanteita, jossa vastustajan ykkösketju tulee Tapparan nelosta vastaan. Nyt tulee pitkällä avauksella Markus Nurmelle syöttö. Nurmi pelaa Pärssiselle. Pärssinen yrittää pyörittää maalille Pajuniemelle, mutta hyvin on siinä Utunen iholla. Nurmi. TPS saa pidettyä kontrollin kiekosta ja sitten Pärssisen syöttö ja siinä se on. TPS ykkönen kuittaa Tapparan nelosta vastaan maalin ja tämä menee kyllä nyt sitten valmennuksen piikkiin. Tämä nelosketju oli jo edellisessä vaihdossa aivan jyrän alla. Ja nyt sitten äärimmäisen taitava TPS ykkönen kuittaa varsin vaarallisen ja ratkaisevan oloisen 1-3 osuman ajassa 35-35 ja lukemat 1-3. Taitava prässi Lauri Pajuniemi maalin tekijänä, syöttäjäksi Juuso Pärssinen ja Markus Nurmi, eli koko ketju on mukana. Ja Pärssisen syöttö tuo viimeisin ohi heittäytyvän puolustajan. Se on mestarillista katsottavaa. Pajuniemelle maali on kauden 17. Hän nousee 31 pisteeseen.
Ja jos sitten ynnätään edelleen Pärssisen pisteitä, niin alle 20 pistepörssin ykkösmiehen pistemäärä kirjataan nyt 34. Kinnunen avaa ja nopealla siirrolla kiekko pelataan Simon Taipaleelle. Tämä laukaus menee ohi. Suhonen nousee tilannetta vastaan, lyö kiekon vuorostaan päätyyn. Kuru ja Kinnunen vastakkain, Peltola pitää viivan, mutta ja nosto tulee sitten ränniä pitkin maalin taustalle. Iversonilla kaksi Tappara pelaajaa vastassaan. Suosella laukauspaikka, ei minkäänlaista maskia, joten Karejeville koppi on varsin helpon oloinen. Samalla kun muualta tulee tietoa myöskin muuttuneista tilanteista, eli JYP on edelleen toki johdossa, mutta nyt Jyväskylässä tilanne on 4-3. Siellähän vastakkain ovat JYP ja HPK, eli HPK tuon viimeisimmän osuman tekijä. Ja täällä Hakametsässä siis TPS karkasi tovi sitten kahden maalin johtoon lukemat taululla 1-3, kun nyt Ville Lajunen kiekkoon ja syöttömaalin taustalle. Sieltä nopeaa avausta haetaan. Tappara pääsee katkoon, mutta kun kiekko tulee TPS-alueelle, joudutaan ensin paitsion puolelta saattelemaan miehet pois. TPS-ohjaus, kiekko päätyy. Erittäin terävällä liikkeellä tulee sinne perään tilanteessa Ibrahimov. Saa uudelleen kiekon, pyörittää peliä maalin takana, tuo väkisin sektoriin, sitten Pyyhtiä. Ibrahimovia tavoitteleva syöttö ohjautuu yli reunuksen ja tilanteesta peli katko, kun vajaa 3,5 minuuttia on jäljellä. Vajaa 3,5 minuuttia on jäljellä ottelun toista erää. Avauserä TPS:lle 1-2 ja toiseen erään tulee tuo takaisku, tovi sitten 0-1 myöskin tämä erä TPS:lle kääntymässä, mutta Mikkelistä kuuluu kummia. Siellä on Anssi Löfman pystynyt viemään Jukurit Kärppiä vastaan nyt jo 4-1 johtoon, kun siellä pelataan suurin piirtein samoilla kellonlyömillä kuin täällä. Eli 37. minuutti on käynnissä. Juhani Jasu aloitukseen TPS-paidassa syöttää viivaan, boom. Viro. Viro laukoo ja Heljanko kipristyy, ottaa kiekon suojiinsa ja siitä peli katko. TPS vaihtaa jäälle uusia ukkoja. Jäälle tulee Petteri Virtasen johtama ketju, Eetu Liukas ja Hannu Kuru laidoillaan. Tappara jatkaa Rauhalan yhdistelmällä. Ja kyllä TPS:n peliesitys on tällä hetkellä erittäin vakaata ja vankkaa. Solidia voisi joku sanoa, jos lainasanaa haluaa käyttää. Näin nousee Blake Parlett syöksyyn ja kiertää nyt jo TPS-puolustusta ja maalin taustalle ajautuu. Boom pääsee kuitenkin kiekkoon ja ruotsalaispuolustajan avauksella kiekko keskialueelle. Parlett jo tilannetta vastaanottamassa uudelleen. Sitten lähtee liikkeelle Moravcik. Moravcik, joka nyt tässä ottelussa näyttää jälleen mielellään myöskin hyökkäystä tukevan. Sitten Bertrand vääntää laidassa. Moravcik pääsee syöttämään eteenpäin. Smeikal pyöräyttää, kiekko tulee maalille, mutta Tapparalapaan se ei yllä. Ja näin pääsee TPS purkamaan, pitkää kiekkoa ei tule. 2,5 minuuttia on jäljellä ottelun toista erää. Maalin takaa esiin Parlett. Simon Taival. Hyvä syöttö Maliselle, joka tulee täydellä vauhdilla hyökkäysalueelle, mutta sitten kiekko ajautuu päin Markus Nurmea. Ja näin Nurmen käynnistämänä tulee vastahyökkäys, vaarallinen syöttö maalille. Ja siinä oli kyllä, ymmärrän Nurmen protestoinnin, Tappara puolustajalta aika räikeä koukku menee nyt tuomarilta ohi. Mutta pille ei soi, peli jatkuu, Simon Taival. Leikkaa sektoriin, apujakin tulee, sitten nousee Rouhiainen. Väistää Ivarssonin taklauksen, kiekko ohjautuu maalille, mutta siellä ei kirvesrintoja ole. Pajuniemi, pelaaja, joka hetki sitten muutti numerot 3-1, nyt nosto maalille ja Heljanko katsoo viisaimmaksi pitää kiekon piilossa. Pelikatko, kun vajaa 2 minuuttia on jäljellä ottelun toista erää ja Tapparan ainoasta maalista. Siitä on kyllä tuskastuttavan kauan, se tuli ensimmäisellä minuutilla ja kohtaan 40 pelattuna, eli kyllä TPS tässä on pystynyt vahvempaan esitykseen toistaiseksi, mutta vielä on erä jäljellä. Ja Tapparan tulisi nyt sitten erätauolta löytää jokin lisälääke. Ja toki kavennus tähän erän loppuun olisi enemmän kuin mannaa, mutta tärkeää on myöskin se, että ainakaan vastahyökkäystä ja vastaiskua ei pääse syntymään. Nyt kiekko hukkuu omassa päädyssä, sitten pääsee Puhakka haastamaan. Tulee hyvällä luistelulla, mutta
sieltä heittäytyy hänen jalkoihinsa Ville Lajunen ja tapparanuorukainen Nurin törmää laitaan, mutta ei onneksi loukkaa itseään. Ville Lajunen tekee sen, minkä kokenut puolustaja tuossa taitaa. Hän heittäytyy, pystyy sillä estämään sen, ettei ainakaan poittaissyöttöä tule, mutta liuku on sen verran luistava, että hän sitten edelleen liukuu ja kaataa Lajusen, joten aiheesta ajassa 38-27 tulee TPS:n kokeneelle puolustajalle 2 minuutin rangaistus. Lajunen, joka viikko sitten täytti 33 vuotta. Nyt boksiin. Velipoika muistetaan Tapparasta. Mestaruus juhlistakin varsin mukavissa merkeissä. Taitava pelaaja, joka sitten matkasi Sveitsiin. Tanus. Kulmasta löytyy Patrik Virta. Virta Tanukselle. Ei auta tuokaan. TPS pääsee kiekkoon ja purkaa. Omasta päädystä joudutaan jälleen hakemaan. TPS:n alivoimapeli on tällä hetkellä, uskaltaisin väittää, liigan parasta. Nyt lähtee Virta sahamaan ja hyvä syöttö laitaan. Tanus pääsee alueelle. Tanuksella Ivarsson vastassaan. Toinen mies ajaa kimppuun myöskin. Levtsi. Hyvä paikka ja jatkotilanne tulee. Kiekkoa päästään lyömään, mutta ei saada maaliin saakka. TPS-puolustus siinä vielä. Ja mitä sieltä nyt Janatuinenkin vielä tulee nyrkkeineen vastaan. Janatuinen, joka nyt osoittaa viimeistään, että on täydessä pelikunnossa, kun on aktiivinen vielä vihelyksen jälkeenkin, mutta tästä ei sen kummempaa. Ainoastaan aloitus, se jäänee TPS-alueelle, vai näyttääkö linjamies aloituksen vielä loitomassa? Ei sentään. Näin, vajaa minuutti on jäljellä ottelun toista erää, ja Lajusen jäähy jatkuu vielä vajaan puoli minuuttia sen jälkeen kolmanteen erään, jos ei Tappara nyt sitten onnistu ylivoimalla kiskaisemaan kavennusta. Sitä toivomme, mutta kyllä se aika kaukana näyttäisi olevan. TPS:n alivoima on pyörinyt ja toiminut niin hyvin. Petteri Virtanen aloitukseen voittaa kiekon TPS:lle ja Viro yrittää purkaa. Ei siinä onnistu. Vanha taloa isketään luistimiin ja hän on mennä nurin. Apuun tulee kuitenkin Jukka Peltola. Peltolaa koukitaan todella rajusti kiekkoon TPS-kulmauksessa. Ja siitä TPS pääsee tilanteen purkamaan erittäin hyvin. TPS pelaa alivoimaa, muuta ei voi sanoa. Oma maalin takaa hakee Santtu Kinnunen vauhtia, kun vajaa puoli minuuttia on erää jäljellä. Kinnunen jättää Peltolalle. Peltola syöttää laitaan ja sieltä porhaltaa Bertrand alueelle. Näin Bertrand kulmauksessa ei pääse kiekkoon. Simon Taival ei ole todellista. Ja sitten vielä toinen harhasyöttö perään. Näin päästään Jasu karkuun ja Jasu pääsee tekemään juuri ennen erän päättymistä alivoimalla 1-4. Ensin Simon Taival chippailee jälleen kerran hyökkäys sinisellä poikittain, kiekko hukkuu ja sen jälkeen sitten sieltä tulee edelleen toinen syöttö, joka tarjoilee Jasulle vapaan kaistan nousta läpiajoon ja TPS 1-4 johtoon ajassa 39-52 ja maali syntyy alivoimalla. Jasulle maali on kauden neljäs ja tämä jää kyllä nyt kaivertamaan erätauollekin, joka kohta alkaa ja pikkuhiljaa tuntuu siltä, että sellainen käärmekeitto, joka joukkuetta auttaisi, sitä pitäisi porista melkoinen kattilallinen tällä hetkellä pukusuojassa, mikäli Tappara mieli. Kaksi erää takana ja Tepsi 4-1 johdossa. Jukka Peltola, nyt on tiukka tilanne. Mikä on mennyt pieleen tähän asti? Varmaan puolustaminen, kun niillä on 4 pussia. Huono 20 tai 40 minsaa meiltä. Pitää parempi tuo viime. Niin, mitä on tehtävissä? Mitä vaan, aikaahan on vaikka kuinka paljon. Mennään ottaa pieni happi ja tullaan takaisin. Otetaan pari tilannetta puheeksi. Avauserässä Tepsin taisi olla toinen maali. Sulla lähti aika pahasti tasapaino siinä keskialueella ja sen jälkeen lähti välittömästi terät vaihtoon. Mitä tapahtui? No siis kaaduin siihen, oliko siinä joku railo tai joku, mutta vaihdattiin terät sitten sen jälkeen. Äskeisessä ääressä näytit vähän kovuutta Janatuiselle. Täältä käsin kyllä näytti, että puhdas taklaus, mutta oliko tämä jotain joukkueen herättelyä? No ei, mun mielestä siinä oli hyvä paikka taklata, mutta en kyllä mielestäni ajanut mitenkään rumasti. Ja onneksi hänkin palasi sitten peliin, ettei käynyt mitään. Kyllä joo, hyvä, ettei loukkaantumisia tullut, mutta ei muuta kuin tästä kelkka uuteen nousuun ja tsemppiä kolmanteen erään. Näin kapteeni Peltola.
tilanne on tiukka, 1-4, ja täytyy myöntää, että Tepsi on ollut vahva tähän asti, mutta kyllä meillä ainakin parantamisen varaa on huomattavasti. Mutta mitä sanoo herrat studiosta, siitä kuullaan ihan hetken päästä. There's a feeling every player seeks of being in complete control, responsive, instinctual. Too quick to touch. Here's a break. Shot. Score. Completely unrelenting. And he scores. Every player chases this feeling, but the best hold on to it. Tervetuloa takaisin Kirvesliven studioon. Tuukka, kaksi erää on pelattu ja kyllä tämä aika vahvasti TPS:n komennossa meni toi toinen kerran. No se meni melkein enemmän kuin se ensimmäinen erä, että oltiin ainakin se yksi potku jäljessä, ellei sitten kahta. Että kyllä jätkät, kyllä meillä oli pikkasen oli tuntuu, että oli kiire koko ajan kiekon kanssa. Ja Tepsi karvas kyllä aggressiivisesti ja vei kiekkoja välillä lavasta ja joka paikasta, että Tepsi oli kyllä äärimmäisen hyvä tuossa erässä. Ja 4-1 tietysti, niin eihän se niin kuin hyvältä näytä tällä hetkellä tämä tilanne. Mutta toki erä on vielä jäljellä, kaikkea voi tapahtua, mutta kyllä täytyy sanoa, että kyllä TPS on erittäin hyvin pakettikasassa. On, ja miten ne siis niin kuin luistelee tuo koko ajan, ja koko ajan muutenkin se viisikko heillä on kasassa ja ei ne kauheasti, kun Tappara yrittää karvata tai tulee semmoinen vähän, niillä tulisi hätä, niin ne aika niin kuin nöyrästi purkaa myös sitä kiekkoa. Ja hyvin pelasivat. Joo, ja täytyy nostaa myöskin toi TPS junioriketju, Pajunimi, Pärssinen ja Nurmi, erinomainen kentälle. Oli kyllä, jätkä pelasi aika hienosti ja värkkäs sen 3-1 maalinkin kyllä semmoisen maalin, että voidaan kyllä katsoa se uudestaankin. Ja varmasti katsotaan, kun se tuolta saadaan, mutta Tappara pääsi myös pelaan ylivoimaa tuossa toisessa erässä, mutta ei me oikein saatu nyt paikkoja aikaiseksi. Ei saatu. Tuossa oli yksi paikka, oli tuossa lopussa Leipzig veto ja Schmeichel pääsi siitä vähän ripareita koittaa. Olisi ollut paikka siinä niin kuin kaventaa peliä. Mutta aggressiivisesti pelaa toi Tepsin alivoima. Niin kun, että siellä ei ole aikaa ollenkaan. Samalla lailla vähän niin kuin mitenkä Tappara myös pelaa. Että siinä ei ihan hirveästi ole pyörittäjillä aikaa heitellä niitä poikkisyöttöjä. Ja nyt ei ollut kyllä, niin kun, ei siellä ei ole puolta sekuntia tällä hetkellä aikaa hautoa sitä peliä. Että ne pitää niin kun tosi nopeasti saada ne vedot sinne maalille ja vähän niin kun huonommistakin paikoista yrittää vetää. Mitä luulet, että nyt kun Tappara on 3 maalia tappiolla ja viimeiseen erään lähdetään, että mitä tuo kopis tällä hetkellä käydään läpi? Kyllä mä veikkaan tosiaan, niin kun käydään nyt aika tiukkaankin läpi, että mitä tässä niin kun voidaan tehdä tällä hetkellä. En usko, että tässä nyt tällä hetkellä kauheasti valmentajan huutamiset auttaa, mutta jotain siellä täytyy nyt tapahtua ja mä veikkaan, että se kapteenista todennäköisesti Jukisi ja jonkunnäköistä palopuhetta myös pitää, että aika vakavalla naamalla oli kyllä tuossa haastattelussa, mikä on ihan ymmärrettävää, että kyllähän kokeneet äijät tietää, että me oltiin oikeasti niin kuin se potku jäljessä. Niin, tuleeko jopa ketjumuutoksia kolmanteen erään? Mitä sitten muutoksia tuleekin, mutta mitä näet? Tällä viikolla on 4 peliä, että en usko, että ne kauheasti rupeaa nyt tiivistämään vielä tässä vaiheessa. Että se olisi eri asia, jos taisi niin kuin johdettaisiin peliä, niin ne jouduttaisiin ehkä tiivistäänkin, jos olisi tuommoinen, mutta mä veikkaan, että se nyt yritetään rullata ja nythän täytyy vaan niin periaatteessa pistää all in tuohon alkuun ja pelata vähän riskilläkin ja koittaa saada niin kuin väkisin sitä karvausta, että me voitettaisiin niitä kiekkoja. Tuossa edessä niin me ei valitettavasti niin me ei päästy noihin pakkeihin, että me oltaisiin itse päästy tuommoisiin pyörityksiin, mitä Tepsi sai meidän päähän. Niin, maali kerrallaan tästä on lähettävä kuroon tuota eroa sitten heti erän alusta. Juurikin näin, että kyllä 3 maalia on aika paljon. Kaikki sen tietää, että 3 maalia kun on edessä, niin ei missään nimessä helppo homma ole. Ja vielä kun sä oot oikeasti ollut alakynnessä tuossa pelissä, niin
nyt tarvittaisiin vähän niitä pomppujakin. Niin, mutta toisaalta nyt on se tilanne, että ei oikeastaan ole parempaa paikkaa syttyä pelaa, kun nyt voi laittaa kaiken askiin, mitä on jäljellä. No se on juurikin näin, ja eihän tässä nyt enää mitään hävittävää ole. Että nyt täytyy vaan oikeasti niin kuin, täytyy jotain tehdä. Ja se, mitä tuossa viimeisessä erässä tapahtuu, niin se kumminkin on jatkumoa sitten seuraavaan peliin. Se on sitten eri asia, että riittääkö se tänään voittoon. Mutta kyllähän sinne täytyy jonkunnäköinen merkki jättää tuonne kentälle. Niin, onnistunut kolmas erä siihen, pari kolme maalia ehkä. Niin kyllähän sitten jää hyvä fiilis sitten seuraavaan peliin. Jää, ja nimenomaan se seuraava nyt alkaa kumminkin jo seuraavan pelinkin lataantuminen Tapparalla. Että eihän se ole semmoinen, että tämmöinen peli, mikä, tai kuinka paljon me ollaan jäljessä. Totta kai, nyt täytyy muistaa se, että Tepsi on ollut tosi hyvä. On, että on. Se on niin kuin, ne on ollut koko ajan niin kuin joka paikassa tällä hetkellä edellä, ja noi numerothan voisi olla huonommalla tuurilla niin vähän enemmänkin. Niin, nyt mennään katsomaan TPS:n 1-3 maalia siitä vastaan. Lauri Pajuniemi, ja tämä on erittäin kaunis maali. Joo, siellä Pärssinen taklattiin laitaa ja se pyörähtää tosta aika nopeasti itsensä takaisin pystyyn ja kiekko hänelle ja lätty takatolpille ja ei nyt ihan tyhjiin pääse laittaa, mutta melkein ja hienosti nostaa kyllä siitä, että kaunis maali. On nimenomaan kertoo ton ketjun pelaamista ja oltiin aika monessa vaiheessa pulassa heidän kanssa. Siis ketju pelasi tosi hyvin ja niin kuin mä ennen peliä sanoin, että mielenkiinnolla odotan ja kun jätkät on ollut aika tulessa viime aikoina, niin en yhtään ihmettele. Kyllä hienosti pelaa yhteen ja kiekko pysyy lavassa ja taitoa löytyy tuosta ketjusta ja jalkoja, että kyllä pojilla näyttää olevan kivaa tällä hetkellä tuo jäällä. Mutta niin kuin aina sanotaan, että omat koirat pureeni tänään siitä nähtiin esimerkkiä. Juhani Jasup vei alivoimalla TPS:n 1-4 johtoon ja tässä vähän huolimattonta kiekon käsittelyä ja Junnu pääsee läpitteen. Ja alivoiman erikoismies siinä. Junnu ottaa ilmasta kiekon ja karkaa läpi ajoon ja ei erehdy. Siinä melkein Helianko saa, mutta vähän vaan saa sitä räpylää siihen eteen ja kiekko lipuu maaliin. No, suoraan tää nyt Jasulle tää maali. Nimenomaan, hieno mies ja kaikin puolin hieno pelaaja. Ensimmäisellä erätavalla nähtiin valokuvauksesta hieman klippiä, niin nyt mennään katsomaan lisää samasta aiheesta. No, riippuu tietysti, että millä tasolla sitä haluaa tehdä, mutta kyllä mulla tuli itsellä monta kautta putkeen, niin mulla oli 80 peliä kaudessa. Ja nyt kun mä katson vaikka, no katoin 2018 vuoden kuvia, niin kyllä itku meinasi tulla, kun niitä katsoi ja vertaisi nykypäivän kuvia. Kyllä se vaan niin kuin tulee sen tekemisen kautta ja se, että sä alat ymmärtää enemmän kalustos päälle ja sit siihen jälkieditointiin, koska sehän on kuitenkin niin kuin se iso osa sitä kuvaa, se editointihomma. Että sä löydät sen tavallaan sen oman tyylin tehdä niitä kuvia, niin kyllä se vaatii tosi paljon toistoja. Että ei se ole ihan turhaa, että sanotaan, että 10 000 kertaa ennen kuin se on selkärangassa, niin kyllä se pitää tässäkin lajissa paikkansa. Ajatellaan, että sä otat nyt hyvän kuvan pelistä, niin mitä kaikkea se kuvalle tapahtuu ennen kuin se on julkaisukelpoinen? Kuvat ladataan ensin koneelle ja sen jälkeen mä valitsen sieltä ne, jotka pääsee jatkokäsittelyyn. Sen jälkeen ne suoristetaan ja rajataan se, mitä täytyy rajata, että kuinka tiukalla kroppauksella sä haluat sen kuvan menevän eteenpäin. Sitten niihin tehdään, säädetään valot ja kontrastit ja vähän lisätään terävyyttä. Ja mulla on siinä aika nopea tekniikka, että siinä ei ihan kauhean kauan mene. Viimeksi kellotin. Oliko erän kuvat vähän reilu 4 minuutissa tehty. Okei, ei tullut ihan niin montaa kuvaa kuin normaalistikaan. Mutta siinä on hioutunut ne tekniikat aika hyvin, niin siinä ei kauhean kauan kestä, että ne kuvat on valmiina. Miten paljon tuo koko visiiri vaikuttaa kuvaamiseen? Kyllä se vaikuttaa. Tosi vaikea saada niin kuin kasvonpiirteet näkyviin. Siihen heijastaa valot ja mainokset ja näin, että ne on tosi vähän kulmia, mistä sä saat niin kuin pelaajan kasvot näkyviin. Ja ei se tunne välity niin hyvin mun mielestä kuin silloin, kun pelataan ihan vaan normivisiirin kanssa. Nyt jos täällä on joku innokas katsoo lähetystä ja innostuu kuvaamisesta yleensä, niin mistä kannattaettiin vinkkejä? No riippuu vähän miltä tasolta lähtee. Jos sä ymmärrät kameran tekniikan päälle ja tiedät niin kuin
perusasiat sen kuvaamisen suhteen, niin mä lähtisin vaan yrittää ja kokeilemaan hakemaan sitä omaa juttua. Toki paljon on YouTubessa videoita ja Kamerakoululla on ainakin semmoinen nettisivusto, niin siellä on tosi hyviä vinkkejä. Sieltä on joskus itsekin studiokuvien kanssa niin katsonut vähän neuvoa. Ja sitten jos tunnet jonkun kuvaajan, niin mä lähtisin kysyä ihan siltä, että miten sitä hommaa voi kehittää. Et mullakin on monta kuvaajakollegaa, joihin käännyn aina, jos on joku pulmatilanne tai haluaa oppia jotain uutta. No, onko sulla jotain tavoitteita kautta unelmia valokuvaajana? No, tämän hetken unelmat ehkä on tuossa Tapparan mestaruudessa, että koska se seuraava mestaruus sieltä tuli, että hopea ja pronssi on nyt kuvattu, niin seuraavaksi olisi sitten toiveena päästä kuvaan, kun pyttyä nostetaan. Olisihan se hienoa, että se tapahtuisi vielä täällä Hakamettässä, mutta kunhan se tapahtuisi lähivuosina, niin se olisi niin kuin se oma toive. Ja sitten kyllä nuo kotikisat kiinnostaa, että olen monta kertaa harkinnut lähteväni MM-kisoihin ja on pyydetty jatkoajan puolelta lähteen, mutta en ole vielä lähtenyt, niin kotikisat olisi semmoinen, mikä olisi hieno päästä kuvaamaan. Näin, kuinka paljon Tuukka, sulla on kokemusta valokuvauksesta? No ei mulla nyt ihan älyttömästi. Valokuvamallihan mä oon ollut koko elämäni ja nykyään kuvailen joka päivä noita Instagram-videoita ja mitä ne, mutta siinä mun kuvauksesta. Mutta pelaajavertailussa tänään meillä oli Patrik Virta ja Ruslan Ishakovia. Tasaisissa merkeissä mennään. Joo, Patrikki pelaa hiukan enemmän tässä näin tässä pelissä, ja mutta ei ole vielä oikein niin kuin tämä meidän Tanus Levtsi Virtakaan, niin ei tuossa toisessa edessä nekään päässyt lentoon, että ne on kumminkin semmoisia suunnannäyttäjiä, joiden pitää nyt tällä hetkellä niin pystyä viemään ja tekemään niitä ratkaisuja, että jos tästä halutaan vielä nousta, että jos huomenna ei olisi peli, niin itse laittaisin kyllä, tiivistäisin vähän porukkaa, mutta kun huomenna on peli ja tosiaan 4 pelin viikko, niin en tiedä, onko siinä sitten enää mitään järkeä, että 3 maalia on vähän liikaa. Tuossa toisessa erässä varsinkin päästiin muutaman kerran siihen aika hyvällekin sektorille, mutta ei ammuttu. Nyt pitäisi varmaan alkaa laittaa vain sitä kutia maalille. Ja no ainakin kannattaisi kokeilla, että siinä on aika kylmä maali vaati toisessa päässä, että se on vähän ollut kyllä niin kuin aikaisemminkin Tapparaa sellainen perisynti tässä, mitä on nyt seurannut näitä pelejä, että monesti kierretään se maali, vaikka voitaisiin sektorista vetää, että haetaan sitä vähän niin kuin parempaa paikkaa, vaikka sitä ei oikeasti edes tuu sitä parempaa, ja sitten se viimeinen veto lähtee kumminkin niin kuin paljon huonommasta paikasta. Totta kai siellä on hyvä olla trafiikkia, ja että saataisiin jotain poikkiliikettä, mutta kyllä tällä hetkellä niin kannattaisi niin kuin ehdottomasti ruveta laittamaan se kiekkoon maalille, että jotain täytyy tehdä. Niin, Peltolallahan nyt se seuraava maali on liigassa 100, ja kyllähän se olisi kiva aloittaa tämä kiri sillä Peltolan 100 liigamaalilla. No se olisi niin kuin, sopisi aika hyvin kyllä, ja jos tästä nyt vielä oikeasti kirivaihe saadaan päälle, niin toivotaan, että se tänään tulee sitten. Ja monestihan se menee niin, että jos toinen joukko on ollut tosi paljon niskan päällä, esimerkiksi 2 erää, ja sitten se ei niin hyvin pelannut joukkue, sitten saa yhden maalin ja toisen maalin näkki, ja se menee sitten tuonne pääkoppaan sillä toisella joukkueella. Niin, ja Tapparahan ei ole huono porukka. Että tässä nyt ei ole mitään semmoista asetelmaa, että Tappara olisi missään nimessä materiaalilla tai jollain tavalla muuten heikompi porukka kuin TPS. Että nämä osat voi vaihtua ihan yhtäkkiä kyllä tässä, että tähän nyt tarvittaisiin se yksi maali tuohon erän alkuun, niin siellä voi fasmat mennä aivan sekaisin, että kaikki on ihan mahdollista. Niin kyllä me siitä lähdetään, että tämä peli vielä käännetään kolmannessa. No totta kai me lähdetään. Nyt lähdetään seuraamaan 3. erää ja muistakaa käydä ostamaan virtuaalilippu, pääsette vielä maila-arvontaan mukaan, jossa tänään tosiaan Kristian Kuuselan maila-nimikirjoituksella, mutta nyt siirrymme seuraamaan 3. erää ja toivottavasti Junnu Vainio kuunnellaan, kun peli päättyy. We'll be right back.
Kanadan kamppailun kolmanteen erään. Lukemat eivät mairittele mansalaisittain. 1-4 lukemat taululla TPS:lle. Avauserä 1-2 ja toinen erä erittäin hankalien ja harmittavien vaiheiden jälkeen 0-2 vieraille, jopa niin, että viimeisellä minuutilla vanha koira, oma koira puree, Juhani Jasu karkaa ja tekee alivoimalla nämä nyt taululla olevat lukemat läpiajonsa päätteeksi, kun vajaa 10 sekuntia oli erää jäljellä. Kolmanteen erään on päästy muualla, nimittäin Sport on tasoittunut Raumalla ottelun Stuart Percy maalin tekijänä meille kauden toinen maali tärkeään paikkaan. Ja lukemat 1-1. Lukkohan oli vaikeuksissa aikaisemmin vieraillessaan Vaasassa ja nyt näyttää siltä, että Rauma, joka on ollut äärimmäisen paha paikka kaikille vieraille tällä kaudella, niin siellä pistää Sport yhtä lailla hanttiin. Näin on peli jälleen käynnissä. Kiekon saa Suhonen omassa kenttäpäädyssä. Vielä ylivoimaa, mutta tapparapäädyssä ollaan, eli vaikeuksia päästä liikkeelle. Näin tulee laidasta Patrik Virta. Häntä vain nojaa Viro irti kiekosta ja kun syöttö jää puolitiehen, TPS purkaa ja tämä ylivoima, tämä erikoistilanne oli tässä. Levtsi. TPS on täysilukuinen, kun Tappara hyökkää. Laidasta päästään alueelle, syöttö maalille. Idea on hyvä, Levtsiä tavoitellaan. Levtsille kiekko jatkossa tuleekin, mutta tuota etsikkoa ei saada hyödynnettyä. Ja siitä kiekko pois alueelta. Pajuniemisen snappaa Kinnunen omaan kenttäpäätyyn kiekon perässä. Naapuri iholla kaiken matkaa. Moravčík avaa hyökkäystä. Rauhala kiekko päätyyn. Siellä on vanha talo nyt jäällä entistä säännöllisemmin. Aloitti 13 hyökkääjänä, mutta on kentällä. Nyt hakee hyvällä syötöllä siellä Bertrandia, mutta syöttö menee hieman ohi editse. Bertrandin lavan, kiekko takaisin keskialueelle ja näyttää siltä, että myöskin kolmas erä lähtee liikkeelle varsin pitkällä yhtäjaksoisella vedolla ilman pelikatkoja. Parlett etenee punaviivaan ja snappaa kiekon kulmaukseen sinne Bibic Simon Taival kimppuunsa. Sitten Jasu, Tappara hyökkää kuten kiekkoon pääsee, se on Malinen, joka yrittää nyt löytää vapaata kaistaa, syöttö Peltolalle, joka pienestä tilasta laukoo, laukaus ohi. Toisella laidalla ottaa Parlett, sitten Simon Taival, TPS purkaa. Ja nyt on kiire, kun TPS tulee kahdella miehellä. Siellä Ibrahimov nousee takatolpalle, mutta kiekollinen TPS hyökkää pyvätyy laukomaan, sitten Peltola. Simon Taival, Malinen. Malisen laukaus tulee kuitenkin Karejevin näkökentässä ilman maskia, joten tämä tilanne päättyy TPS-vahdin torjuntaan. Joten pari minuuttia pelattuna ottelun kolmatta erää, kun tämä torjunta johtaa pelikatkoon. Siellä on vielä hieman tuimaa tuijotusta jatkotilanteessa, mutta ei sen kummempaa riidan siementä. Ja pelikatkohan siinä nyt on jo vihelletty. Aloitus jää TPS-alueelle ja miehiä vaihdetaan. Uusia ukkoja kumartuu Tapparan nelosketju jäällä, kun Utunen viivasta uittaa kiekon päätyyn. Henriksson hyvällä liikkeellä kiertää siitä vastaan luistelevan Nurmen lähentelyt, sitten uudelleen päätyyn. Eli edelleen tässä on Tapparan nelonen TPS-ykköstä vastaan. Nyt kiekko karkaa päätyverkkoihin ja tilanteesta peli katko. Tapparan ketju, nuorisoketju sai hyvin painettua peliä vastustajan kenttäpäätyyn. Ja sitten kuuluu kummia. Raumalla ei ole pelattu 5 minuuttia ottelun kolmatta erää, kun Niklas Hussenius onnistuu maalin teossa. Ja näin liigakärjen kotijäällä ollaankin vieras johdossa. Joten näin se maailma muuttuu. Otto Rauhala hyökkäysalo aloitukseen Bertrandia takamiehen tontille, mutta TPS nappaa kiekon keskialueen puolelta. Moravčík yrittää nopeasti kääntää, mutta Kuru pääsee katkaisemaan syötön sitten Bertrand. Mutta lätkä ponnahtaa Viron luistimista yli reunuksen ja pelikatko tulee sen vuoksi. Eli nyt näitä lyhyitä syöksyjä sitten mennään eteenpäin. Ja aloitus jää tuohon TPS sinivivan tuntumaan. Rauhala saa aloitukseen vastaansa Petteri Virtasen. Virtasen, joka tässä ottelussa onnistui Tepsin avausmaalin teossa. Hänelle kauden 4. maali siinä ja myöhemmin hän sitten Jasu alivoimalla viimeistellessään nyt voimassa olevat yksilöiden numerot niin ikään pääsi viimeistelemään kauden 4. maalinsa.
TPS puolustaa äärimmäisen tarkasti siniviivalla. Nyt Bertrand pääsee syöttämään alueella Rauhalalle ja sitten Bertrand laukoo. Kiekko jää TPS-pelaajan luistimiin. Tämä purkaa nopeasti. Purkukiekko poikii pitkän kiekon ja siitä palataan aloitukseen TPS-alueelle. Tappara on selkeästi nyt saanut kaveriin toisenlaisen paineen, kun peli rytmittyy aivan eri tavalla ja katkot seuraavat toisiaan. Mutta kyllä tästä vielä matkaa kavennuksiin saati tasoitukseen on, kun TPS päästettiin karkaamaan 3 maalin karkuteille ottelun toisessa erässä. Virta-aloitukseen Virtasta vastaan. Virtanen voittaa Ivarsson syöttömaalin taustalle. Sieltä sitten Rafkin lyö kiekon Tapparan lavan kautta yli reunuksen ja kun tämä pelikatko tulee, tarjoutuu TPS:lle mahdollisuus vaihtaa. Ja hommahan etenee siten, että nyt on pelattu vasta 3 minuuttia ottelun päätöserää. Sen verran verkkaiseksi ajan kuluminen tässä nyt, tehokkaan peliajan kuluminen tässä nyt muodostuu, kun tämä peli muutti luonnettaan. Mutta Tapparan tulisi nyt nopeasti päästä taululle tuloksellisesti, mikäli se mielii tässä kamppailla uskottavasti pisteistä. Lajunen. Erinomainen on Levtsin katko. Hän syöttää Tanuksen vauhtiin. Tanus laukoo, mutta Bibic heittäytyy hänen laukauksensa tielle. Sitten Virta hyökkäys kulmauksessa. Yrittää 2 miestä vastaan, menee rajun näköisesti nurin. Tanus tulee apuun. Ja kun kiekko karkaa siihen maalille, niin sen jälkeen iskee Karejev kintaansa kiekon päälle. Ja Bibic on varsin jyrkkänä tämä Serbian ja Ruotsin passit ilmeisesti omaava kaveri. Siinä pystyy nyt estämään tuon maalintekotilanteen. Ja sitten vielä jälkitilanteessakin keilaa sinne Tappara-hyökkäjän verkon päälle. Se on Patrik Virta, joka siellä nurin menee. Tapparalla vaihtuu jäälle uusi yhdistelmä, kun jäälle tulee tuo Malisen johtama ketju siinä mukana. Peltola ja Vanhatalo. Eli hieman kiertoa on kentällisiin tullut. Parlet saa viivassa. Syöttää vierelleen. Peltola hakee Parlettia ja tämä kiertää kiekon kanssa ja yrittää vanhanaikaista. Tolpalla häiritään, mutta verkkoon ei vielä ainakaan kiekkoa saada. Vanhatalo, Peltola, Suhonen laukoo. Kiekko hieman yli maalin ja ponnahtaa päädystä pelattavaksi. Pajuniemi. Nyt saa Tappara prässättyä myöskin Tepsin ykkösen köysiin. Vanhatalo ei malta syöttää Peltolalle, joka olisi ollut nokikkain Molarin kanssa. Vanhatalon laukaus menee ohi ja nyt lähtee sitten Nurmi vasta iskuun. Pärssinen. Ja siellä on ilmeisesti tulossa, onko siinä tulossa Tappara rangaistus, kun päätuomari on käsi pystyssä. Näin käy. Eli lisää kapuloita Tapparan takaajon rattaisiin, kun Jukka Peltola saa ajassa 43-58 kampituksesta 2 minuuttia. Ensimmäinen tilastomerkintä ottelun päätös erään, jonka Tappara aloitti ylivoimalla, mutta josta nyt sitten Tappara-kippari ajetaan boksiin ja Jasu tulee aloitukseen ja TPS hakee 5. osumaansa. TPS:llä 6 edellistä ottelusta 6 voittoa. Kessner, terävä laukaus ja Heljang on hyvä rauhoittava koppi. Kello ennättää kuitenkin käydä ainoastaan 6 sekuntia. Ja kun muistetaan, että Tappara ei tahdo saada ylivoimallaan peliä edes pyörimään, niin TPS on tällä hetkellä niskan päällä kyllä monella eri tavalla. Tapparan ylivoiman tehot Tepsin alivoima on puristanut täysin olemattomiin. Ja nyt sitten tarjoutuu vieraille mahdollisuus lisätä johtoaan erikoistilanteesta. Moravcik maalin taitse. Kinnunen. Kiekko pelataan TPS-alueelle, mistä nuori puolustaja Emil Viro valmiina käynnistämään hyökkäystä. Viro on nuori mies, joka täyttää vasta ensi kuussa 19. On raamikas 183-senttinen puolustaja nuorten MM-kisoissa. Edukseen esiintynyt pelaaja, kun nyt Kessner nousee kyätyyn syöttösektoriin. Rauhala saa kimmakkeen, eikä Tappara-sentteri epäröi. Kiekko toimitettuna nopeasti TPS-maalin taustalle. Ja kun vauhtia haetaan, samaan aikaan TPS-ylivoima alkaa myöskin pikkuhiljaa purkautua uuteen kokoonpanoon. Kessner
Nurmi Kessler pääsee nokikkain Molarin kanssa, mutta ja nyt sitten tulee jälkipyykkiä. Kessler hermostuu ja iskee poikittaisella mailalla. Se ei ole mikään kovin rikkova aggressiivinen isku, mutta selkeästi vihellyksen jälkeen siinä laukaus kohosi. Tappara maalivahdin kautta ilmeisesti päätyi verkkoihin ja maalin takana sitten tulee vielä joku kevyt kontakti. Mutta Kessler pääsee tästä ilman rangaistuksia. Tappara pelaaja, joka siinä vastinparina oli, saa luvan jatkaa ilmeisesti kentällä. Mahtoi olla Blake Parlett. Ja sitten jatketaan. Jälkimmäinen minuutti täsmälleen. Tappara kippari Jukka Peltolan jäähyä jäljellä. 5 minuuttia suurista piirtein pelattuna ottelun kolmatta erää ja tilanne yksi taululla 1-4. Juuso Pärssinen tulee aloitukseen Tepsin ylivoiman ketjujohtajana. Aloitusta kuitenkin Blake Parlett saa sen verran otetta kiekkoon, että pääsee tämäyttämään sen vastustajan kenttäpäätyyn, mistä sitten Ville Lajunen hakee vauhtia. Pärssinen. Pärssiseltä puolenvaihto tavoittaa Markus Nurmen. Nurmi tuo alueelle, sivaltaa kiekon ränniin ja Pärssinen on kiekkoa vastassa. Tappara yrittää myöskin nyt erittäin aktiivisesti ajaa kiekolliseen miehen kiinni ja näyttäisi siinä puolittain ainakin onnistuvan, mutta purkua saadaan edelleen odottaa. Siinä menee Malinen nurin ja kulmasta Pyyhtiä pääsee pyöräyttämään. Sitten Pajuniemi. Parlett ottaa kuitenkin tyhjät pois ennen kuin lyö kiekon TPS-maalille. Vajaa 20 sekuntia on erikoistilannetta jäljellä, kun Lajunen purjehtii, antaa poikittaissyötön syöttöjysu kohdalleen. Tappara vastahyökkäys käynnistyy, Puhakka kirmaa maalille. Rauhala pelaa kiekkoa toiseen aaltoon. Rauhala. Sen verran on häirintää, että tuo homma ei oikein ota onnistuakseen. Puhakka rauhoittaa puolustukseen ja samalla on sitten jäähy päättynyt. Tappara täysilukuinen ja Moravcik nostaa keskikaistaa. Nousee hyökkäysalueelle, ajaa niin ahtaa sen sumaan, että menettää kiekon. Ja keskialueelta on Tapparan vuoro käynnistää uudelleen. Virta saa Simon Taipalalta syötön. Kiekko ajautuu Karejevin ulottuville ja tilanteesta sitten hyökkäys tyrehtyy. 6:15 on pelattuna ottelun kolmatta erää. Lukevat taululla 1-4. TPS on ollut tänään vahvempi. Peli on kuitenkin vielä kesken ja tätä pohditaan seuraavaksi SM-liigan mainoskatkolla. Radio Cityn kiekkoradio. We love hockey. Yhtä selvät johtolukemat, yllättävää kyllä, on tällä hetkellä Mikkelissä Jukureilla ottelussa Kärppiä vastaan. Mutta maalin pelejä tällä hetkellä ovat ottelut JYP-HPK, jossa tilanne on 4-3, sekä Lukko Sport, jossa Sport johtaa vierasjäällä kamppailua 1-2. Ja Jukureilla 4-1 johto Kärpistä kotonaan ja TPS johtaa Tampereella Tapparaa samoin numeroin, kun tämän mainoskaton jäljiltä mennään aloitukseen. Ja tässä Tappara hieman muuttaa kokoonpanoa siten, että Virta tulee aloittajaksi nelosketjun nuorten. Ei vaan, siinä on Henriksson ja siellä on Simon Taival. Tässä nyt sekoitetaan pakkaa laajemminkin. Avaustilanteen jäljiltä punnaritaan edelleen, kun kiekko karkaa Ivarsson ulottuville. Simon Taival pääsee katkoon. Siitä nousee Virta. Sitten Henriksson saa kulmassa kiekon. Kaiken aikaa kuitenkin TPS tukkii tilaa ja täyttää aluetta hyvin. Henrikssonin syöttömaalin taitse, toissa kulmassa sen saa mukaansa. Simon Taival syöttää viivaan, Rouhiainen. Rouhiaisille perataan vetopaikkaa ja nyt lähtee laukaus, pysähtyy mies muuriin maalin edustalla ja TPS purkaa. Se poikii pitkän kiekon, Tappara sai painetta, mutta TPS puolustaa nöyrästi oman maalin edustaa. Ja kun siellä ovat Ivarsson ja Rafkin parina, niin kyllä siinä kovasti selvää jälkeä tulee. Rafkin on tämä nuori mies, joka vastikään täytti 19 vuotta ja joka usein tunnustetaan tulevaisuuden pelaajaksi. Jos ei nyt aivan ihmelapsista puhuta, niin ei paljon muutakaan. Joka tapauksessa Juhan Iversson palasi sairauslomalta tähän kamppailuun ja nyt sitten peli jatkuu. Tapparalle Tanus saa kiekon. Lauvaus lähtee ja Karejev torjuu. Siihen pääsee vanha talo iskemään. Kiekko edelleen pelattavaksi, mutta Tapparan kavennus ei onnistu. Ishakov oli tuo pelaaja tietenkin. Sitten on Kinnusen syötöllä Moravcik vauhdissa.
Moravčikis kiekon ränniä pitkin Tanuksen ulottuville. Tämä löytää Levtsin. Siellä on päätuomari nyt tilanteen tiellä. Ja kulmaukseen peli puurautuu. Sieltä yrittää ajaa esiin vanha talo. Hänet taklataan reunusta vasten. Sitten tulee Ishakovin syöttö ränniin. Ja Kessner tulee laidasta, pystyy luistimin potkimaan kiekon kärkimiehelle. Ja nyt tulee varainen hyökkäys. Ishakov hienosti hyökkäystä tehden. Laukoo kuitenkin ohi. Kessner yrittää nopeaa suoraa laukausta laidan vierestä. Kiekko osuu kenttäpelaajiin. Levtsi. Tanus. Syöttömaalin taustalle. TPS:llä vaihto kesken. Myöskin Tappara vaihtaa ketjua. Ja 8 minuuttia täyttyy ottelun kolmannesta erästä. Näin lähtee Kinnunen pakkiparilta syötön saatuaan. Nostaa hyvin sinne ja tavoittaa kärkimiestä. Boom ottaa aika lailla syliksi saadakseen rauhan pidettyä aisoissa. Mutta sitten kiekko vaihtaa Vinhaan omistajaa Viro. Pitkä avaus, jolla hakee kärkimiestä. Suhonen pystyy heittäytyen ohjaamaan kiekon kulmaukseen. Pyyhtiä taklataan reulukseen. Bertrand. Vastassaan Jasu. Bertrandilta hyvä avaus. Ja nyt lähtee poikittaissyöttö. Taustalta nousee Parlett. Smeikkaltuu alueelle. Taustalta varmistaa Suhonen. Kiekko maalin edustalle, mutta TPS toimittaa nöyrästi kiekkoa avoin pois maalintekosektorista. Edelleen ollaan kuitenkin TPS-alueella Rauhala. Päädystä Viro lukee tilanteen parhaiten ja spurttaa vauhtiin. Tulee väkisin keskikaistaa ja haastaa nyt jo aliman Tappara pelaajan laukoo ja Utusen mailasta kiekko päätyy verkkoihin. Osoitus Viron vaarallisuudesta ja taidoista, kun hän väkisin murtautuu oman alueen ahdingosta keskialueelle ja haastaa 1-1 tilanteessa Tappara puolustuksen, mutta tulosta tilanteesta ei tule. 1-4 ovat lukemat. Samalla tulee tieto Raumalta, että siellä Sport on karannut kolmanteen erään ja kolmas maalia lukemat 1-3. Kovaa rytminmuutosta vierailta Raumalta, kun voittoja ei juuri kukaan ole onnistunut kaivamaan. Ja nyt Sportilla on vahva mahdollisuus sellaiseen. Peltola tulee laidasta alueelle. Ahdasta on. Nurmi katkaisee. Vastahyökkäystä käynnistetään ja nyt on Rouhiaisella kiire. Hän onnistuu kuitenkin ohjaamaan kiekon loitomaan. Sitten Simon Taipaleelta kiekko kulmaukseen. Lajunen. Nopea avaus laidan kautta tavoittaa hyökkäyskärjen. Sieltä nousee Pajuniemi. Terävää laukaisupaikkaa hakien. Pärssinen ajaa tilanteeseen. Miehiä menee nurin. Kiekon saa Tappara. Mutta Kinnunen katsoo viisaimmaksi lähteä kiertämään oma maali, että löytää vapaan kaistan. Ja nyt nuori puolustaja nousee sitten hyökkäyksen kärkeen ja sivaltaa lätkän TPS päätyyn. Puhakka kovalla vauhdilla tilanteeseen, syöttö tavoittaa Moilasen. Moilanen suojaa kiekkoa, yrittää kääntää sektoriin, syöttää viivaan. Sieltä lähtee Kinnusen laukaus, maalinnossa Puhakka ohjaamassa, mutta valmista ei tule. Kessner pyöräyttää laidan kautta ja tavoittaa Kurun hyökkäysalueen tuntumasta. Tämä nousee päätyyn ja Tapparan, nyt tulee Kessnerille kakkonen. Hän kamppaa kiekkoa suojaavan Tappara-pelaajan. Isku osuu tuonne säären seutuville pohkeeseen. Ukko kupsahtaa nurin ja siitä lähtee Kessner boksiin, kun ottelua on pelattuna 50-04. Josh Kessner saa 2-minuuttisen. Ja samalla kellonlyömä kertoo sen, että viimeinen kymppi ottelusta on käynnistynyt. Tappara teki avausminuutilla maalin, joten kohta on 50 minuuttia Tappara-peliä ilman osumia. Ja tähän haetaan nyt lääkettä muun muassa sillä, että Tappara ottaa aika lisän. Jukka Peltola käy näyttämässä tuomareille, että nyt olisi sellaisen paikka. Ja siinä vaiheessa sitten Jussi Tapola ottaa fläppitaulun esiin ja piirtää joukkueelleen konstit, joilla pyritään nyt sitten hakemaan kavennusta. Ja toki aikaa on jääkiekon kaltaisessa nopeassa lajissa. Maaleja tehdään parhaillaan minuuttiinkin jo useampiakin, mutta tähän mennessä ennusmerkit ovat olleet sellaisia, että matkaa maalintekoon on aika paljon. TPS-peli on ollut niin vahvasti hyvässä formussa ja kuosissa. Mutta nyt päästään yrittämään. Tappara tulee 6-4 vastaan tilanteeseen. Eli Heljanko pyytää, että joku avaisi luukun, että hän pääsee jäältä pois. Ja tässä on nyt sitten yksi pointti tälle ottelulle ja sen ratkaisulle. Negatiivisen kautta ei mielellään lähde liikkeelle, mutta kun tämä vaikea on ollut, jos
TPS iskee yhteen viiteen, niin sitten viimeistään hanskat putoavat ja pelataan peli loppuun. Mutta ans olla, jos tässä maalinteossa onnistutaan, niin sen jälkeen henki pääsee pullosta. Ja henki voi vaihtaa aineen. Jasu aloitukseen Tanusta vastaan. Jasun aloitukseen Tappara luotti vuosikaudet. Ja nytkin näyttää siltä, että Jasu aloituksen kääntää, mutta sitten Tanus nousee kulmaukseen. Hänet saa virosurvoa poikittaisella kenttään, mutta Tappara ottaa kiekon. Levci. 6-4 vastaan Tappara pyörittää ilman maalivahtia. Levci. Tanus. Näin miehet hakevat sitten tonttejaan. Puolen vaihto onnistuu ja nyt haetaan sitten vetopaikka. Laukaus käy ylärimassa. Laukojana siinä oli Virta. Nyt Levci joutuu syöttämään ahtaaseen paikkaan, mutta hyvin Tappara kiekkoa liikuttaa Tanus. Edelleen Smeikkalille kulmaukseen, sitten Levci. Kova on taklaus, jonka Kuru tarjoilee, mutta kiekko pelataan Suoselle viivaan. Sitten lähtee Virran terävä laukaus. Ohi menee Tanus nopeasti viivaan ja jälleen hyvin liikkuu kiekko. Ja nyt on Levtsin tontti, mutta ei lähde laukaus vielä. Siirtää kiekon Suoselle ja sitten tulee hyvä puolen vaihto ja tämä tuottaa tuloksen. Levci tarjoilee ja Virta iskee illan toisensa. 6-4 vastaan Tappara tulee kahden maalin päähän. Maalin syntyaika on 50-55. Patrik Virralle maali on kauden 15. Se syntyy ylivoimalla ilman maalivahtia. Ja viimeisimmän syötön tarjoilee Anton Levci. Näyttäisi siltä, että myöskin Suhonen puolustaja saa maalin syöttöpisteen ja tilanne muuttuu 2-4. Se on siellä! Ja Mekonomen on täällä! Mekonomen.fi! Patrik Virta molempien tapparamaalien tekijänä ja kyllä nyt syöttöruletti pyörii sen verran näyttävästi, että ei siinä jää Karejeville juuri mahdollisuuksia. Virta tällä peliaikaa on vielä reilu 9 minuuttia, kun Tappara nousee kahden maalin päähän. Varsin pitkä siima on nyt annettu kaverille, joten nopeasti pitää tapahtua edelleen. Aloituksen jäljiltä voittaa Pärssinen aloituksen Tepsille. Sitten nousee Ivarsson ja iskee kiekon päätyyn. Pitkää ei vihelletä. Siinä lukee nyt pelin heljanko hieman hankalasti, kun olet ilman muuta, että siinä kiekko lyötiin viivalta eikä sen takaa ja puuttuu peliin. Näin peli jatkossa jää pyörimään Tappara-alueelle. Nurmi. Vastassa on Malinen. Tapparalle kiekko. Bertrand. Syöttää kärkeen. Siitä nousee Moilanen. Ohjaa kiekon hyökkäyskulmaukseen ja sinne sitten Rafkin. Yrittää ja onnistuu purkamaan. Parlett menettää. TPS:lle 2-1 hyökkäys. Pärssinen. Pääsee etenemään ja hakee takatolpalta vapaata lapaa, mutta ei sieltä itselleen syöttökohdetta löydä. TPS:llä kuitenkin kiekko edelleen sinnikkäästi hallussa. Nurmi suojaa hyvin, sijoittaa Virolle viivaan, Viro poikittain. Näin Virolle bomb takoittaa, pistää kiekon takaisin. Vaarallisesti ohjaa Pärssinen maalin edustalta, mutta kiekko ei mene verkkoon. Tapparalta huolimaton purkuyritys, ei tuota tulosta, mutta nyt saa kiekon Bertrand. Pitkä vaihto on alla, Bertrand ei halaja suoraan hyökkäykseen, vaan kaartaa takaisin antaakseen ketjukaverille aikaa vaihtaa ja menee sinne itsekin Levci. Kiekko kaukaa Karejevin torjuntaan ja siitä puolestaan nyt sitten iskee lätkän pyörimään Tappara maalille Ville Lajunen. Ja tämän antaa nyt sitten Tapparavahti mennä, kun kiekko viistää maalivahdin aluetta. Pitkä kiekko Ville Lajusen lyömänä. Tappara pääsee hyökkäysalueen aloitukseen. Samalla käy Andrei Karejev hieman veryttelemässä kenttäkulmauksessa. Ja tilanne näyttää siltä, että Jukurit ottaa Kärppien päänahan. Lukko Sport 1-3, kun vain 4 minuuttia on jäljellä. Ja täällä Hakametsässä vajaa 8 minuuttia jäljellä. Tappara on nyt viimeisimmän osuman. Mutta Tappara maalien väliin mahtuu ajallisesti 4 TPS-verkkoa. Ja lukemat ovat 2-4 taululla, kun Patrik Virta, molempien Tappara maalien tekijä, hyökkäysalueen aloituksessa. Mutta Juhan Jasun aloitukset ovat edelleen mestarihelpoisia, mestarillisia ja siksi kiekko Tepsille ja purku Tappara joutuu rakentamaan omalta alueelta. Levci snappaa kiekon päätyyn. Maalin takaa Lajunen kiekkoon. Siitä yrittää Bibic tilannetta purkaa. Kiekon saa Tanus. Bibic ajaa Tanukseen kiinni ja puskee miehen nurin. Sitten Pyyhtiä ajaa Tappara puolustukseen ja siinä paikkaa Utunen Kampilla. Kiekko ei jää kontrolliin. Maila vastustaja luistimissa, kun Pyyhtiä menee nurin ajassa 52-50.
Toni Utunen saa 2 minuuttia ja tämä on takaajon ajatuksiin nähden kyllä äärimmäisen paha takaisku, mutta niihin täytyy nyt jollakin tavalla reagoida ja sitä ennätetään tovi miettiä, sillä samalla käynnistyy ennen erikoistilannetta SM-liigan viimeistä kertaa SM-liigan mainoskatko. Radio Cityn kiekkoradio. We love hockey. Jani Tuppuraisen osumalla JYP on siirtynyt HPK:ta vastaan 5-3 johtoon. Viimeisellä minuutilla mennään Mikkelissä ja Jukurit johtaa ja voittaa. Lukemat ovat siellä 4-1. Raumalla 2,5 minuuttia pelaamatta. Robin Press istuu boksissa ja Sportilla on 1-3 vierasjohto. Tässä siitä muut tilanteet ja täällä Hakametsässä käynnistyy Tappara rangaistus ja TPS ylivoima. TPS johtaa 4-2 ja peliaika on jäljellä 7 minuuttia ja 10 sekuntia. Tuomaristo ihmettelee siellä nyt Tapparamaalin kiinnikkeitä ja näin haetaan sitten apuvälineet, jolla saadaan tuo maali varmemmin pysymään oikeilla sijoillaan ja aloitusta odottelee Otto Rauhala, joka totuttuun tyyliin on alivoiman ensimmäisenä aloittajana rinnallaan Jukka Peltola. Hyvin vakiintunut yhdistelmä, kuin voidaan sanoa myöskin puolustajaparista. Eli siellä ovat Moravcik sekä Kinnunen. Nyt aloitus, johon Juhani Jasu kumartuu Tepsistä. Jasu voittaa, Viro saa viivassa, tarjoilee vierelleen ja Ibrahimov maalin taitse. Haetaan syöttöpaikkaa, Kessner löytyy oikeasta laidasta. Kessner käyttää päädyssä, Moravcik ajaa kiekollisen miehen kiinni. Terävästi Tappara ahdistaa, mutta onnistuuko purku? Ei ainakaan vielä. TPS-tilanne uudelleen, sieltä tulee Ishakov, terävästi liikkuu venäläissentteri ja sitten Peltolalta hyvä liike, jolla hän pystyy siinä katkoon pääsemään, mutta vieläkään Tappara ei saa purettua. Kinnunen, nyt kiekko ränniin ja tämä riittää. Kiekko tulee TPS-päätyyn saakka, 40 sekuntia eli kolmannes erikoistilanteesta on takana, kun Moilanen tulee jäälle ja pääsee katkaisemaan TPS-alueella turkulaisten avaussyötön, vääntää päätyyn ja sitten Tepsin valkopaidat nappaavat häneltä kiekon pois. Kessner. Kultakypärä porhaltaa hyökkäysalueelle, porrastaa tilannetta, suojaa kiekkoa, siirtää viivaan, Lajunen laukoo, kiekko ohjautuu kulmaukseen, Ishakov, Nurmi. Pelaa neljön keskelle, josta kuitenkin lätkä siirtyy nopeasti Lajuselle, Lajunen viivassa, sitten Kessner. Kessner syöttö maalin taustalle, Ishakov. Siitä pikku lätty maalille, mutta kiekon saa Moilanen ja nöyrästi purkaa lätkä. TPS päätyy. Tappara vaihtaa pelin alle uusia miehiä ja samalla kypsyy myöskin TPS:n ykkösylivoima. Uusia pelaajia myöskin pelaamaan viimeistä puolta minuuttia. Tepsin ylivoimaa. Nyt kiekko Heliangon maalille ja tämä sulkee kiekon jäätä vasten ja hompa on siltä erää ohi. Aloitus Tappara alueelle. 5,5 minuuttia on otteluaikaa jäljellä. Ja Tappara rangaistusta Toni Utusella 23 sekuntia. Eli tämä erikoistilanne on hoidettu hyvin, mutta kello käy kaiken aikaa Tapparan kannalta harmittavasti, sillä kahden maalin takaa ja asema edelleen on. 6-4 vastaan, eli ilman maalivahtia pystyi Tappara luomaan 50 minuuttia edellistä osumastaan tuon 2-4 kavennuksen. Nyt on vielä Juuso Pärssisen johdolla Tepsillä mahdollisuus. Kiekon nappaa kuitenkin syötön katkoon Rauhala. Ja näin nousee Tappara hyvään hyökkäykseen. Syöttö toiseen aaltoon. Mitä tapahtuu siinä? Kiekko menetetään ja näin käynnistyy nopea TPS-vastahyökkäys Pärssinen. Nyt saatellaan maalin taustalle Rauhala. Samalla on Tappara jo täysilukuinen, kun Tappara hyökkäys käynnistyy. Kinnunen lyö kiekon vastustaja päin. Levtsi saa punaviivalla, syöttää puolustukseen, Suhonen jakaa laitaan, Vanhatalo Lajusen ahdistamana nousee alueelle, suojaa kiekkoa, kiertää maalin, suojaa edelleen, siirtää kohti viivaa, mutta mitä tapahtuu sitten, Suhonen menettää kiekon ja siinä oli Ibrahimoville avautumassa jo täysin läpeä jo paikka,
Edelleen Tappara hukkaa kiekkoja omalla alueella. Laukaus tulee, Heljanko pitää kumin kentän puolella, mutta kiekkoa pelataan tällä hetkellä aivan väärässä päädyssä siihen nähden, että Tapparan pitäisi päästä nyt rakentamaan kavennusmahdollisuuksia. Tervän laukauksen lähettää Vanha Talo ja ajaa sitten itsensä. Nyt tulee kohta miehelle hyökkäysalue kakkosia ja niitä ei todellakaan kaivata. Vanha Talo menee hämmentämään sinne puolustukseen ja poikittainen maila edellä vihelyksen jälkeen. Mutta annetaanko armon käydä oikeudesta? Täysin turhaa. Minun on vaikea nähdä, että tämä syyttäisi joukkuetta. Joku voi olla toista mieltä, mutta näin tämä episodi on saatu päätökseen. Ja kyllä sieltä Bertrand käy nuorukaista kopauttamassa suojiin, että taistellaan, taistellaan. Jukurit johtaa ja voitti 5-1. JYP siirtynyt HPK:ta vastaan 6-3 johtoon. Lukko Sport on päättynyt 1-4. Eli kyllä varsin servin numeroin nämä ottelut nyt tällä poikkeuksellisella kierroksella näyttävät ratkeavan. Poikkeuksellisella sen vuoksi, että alkuviikosta, käytännössä eilen, on tehty ratkaisuja sen suhteen, että runkosarjan paremmuus jaetaan pistekeskiarvojen perusteella, kun kaikille joukkueille ei täyttä ottelumäärää ennätä kertyä. Kiekko on TPS-päädyssä. Tiukasti ajaa Tappara miehen kiinni, mutta Jasu yrittää purkaa, pääsee uudelleen kiekkoon. Bertrand saa viivassa, mutta se on käsisyöttö, kun tuon Jasun purkuyrityksen tuomaritulkinnan mukaan Tapparapuolustus viivassa pysäyttää käsin. 4-0-6 jää jäljelle. Aloitus tulee puolueettomalle pelialueelle. TPS pääsee vaihtamaan uutta viisikkoa sisään. Tappara kaipaa rynnistykseensä lisää terävyyttä. Iso kysymys on se, miten sitä saataisiin esiin. Malinen, Bertrand, Smeikal on ketjuna, joka Ishakovin tepsiketjua vastaan asettuu. Kiekko Tappara puolustukseen ja siellä lähtee kyllä hätäinen syöttö huomattavasti liian taakse ja näin Tappara painuu oman sinivivan tuntumaan. Bertrand saa syötettyä, mutta ei syötöllään omia tavoita. Viro kääntää nopeasti. Kiekko Tappara päätyyn. Moravcik. Isokokoinen tsekkipuolustaja tulee purjehti esiin maalin takaa. Sitten Bertrand syöttö maalin edessä toiseen laitaan. Smeikal. Bertrand ei saa rännissä kiekkoa pysähtymään. Kinnunen lappaa takaisin. Virolta purku, joka taitaa mennä pitkäksi, siltä näyttää. 3,5 minuuttia jää kelloon, kun aloitus osoitetaan TPS-alueelle. Ja vierasjoukkue saa luvan jatkaa samalla miehistöllä. Tappara heittää tulee nyt normaali kokoonpanossaan nelosketjun. Usko nuorukaisten tekemiseen on vahvaa. Siihen täytyy itsekin koittaa orientoitua ja toki ilman muuta tulevaisuuden tähdistä on kysymys, kun Puhakka, Moilanen ja Henriksson rinnakkain jäällä ovat. Nyt aloitukseen Ishakov, Tepsille kiekko, Ishakov chippaa kiekon Tappara-alueelle, Moravcik, Kinnunen. Syöttö ja hyvä siirto siitä laitaan, näin Puhakka pelaa edelleen Moilaselle. Moilanen ajetaan kulmaossa reunukseen. Hän pystyy syöttämään viivaan, Kinnunen, Moilanen ja sitten Kinnuselle pelataan paikka. Kinnusen laukaus ei nyt aivan sweet spot osumalla lähde. Sitten Kessnerin purku ohjaus, sen pitää Kinnunen alueella. Puhakka ei kiekkoon pääse. Nurmelta purku keskialueelle, Kessner toimittaa kiekon sinne uudelleen. Kinnunen. Suhonen. 2.40 jäljellä ottelun varsinaista peliaikaa. Molemmat joukkueet vaihtavat lennosta, kun Suhonen nousee punaviivaan ja chippaa kiekon päätyyn. Bibic paikalla ensimmäisenä. Hyvin lukee Suhonen hänen purkuyrityksensä ja pitää paineen alueella, mutta jatkotilanteesta pystyy sitten Pajuniemi tilanteen purkamaan. Kiekko lipuu Tappara päätyyn ja 2.22 näyttää kello jäljellä olevan peliajan. Tappara saa hyökkäysalueen aloituksen. Smeikal tulee kuudentena miehenä kentälle ja vilkuilee maalivahdin suuntaan sen oloisena, että käsky käy. Nyt yritetään 6-5 vastaan osumaa. 6-4 vastaan se onnistui, kun Kessner oli saanut rangaistuksen. Mutta nyt on sitten tiukka paikka, kun haetaan ratkaisua ilman maalivahtia.
Juuso Pärssinen Patrik Virtaa vastaan. Virta on onnistunut tänään kahdesti. Vanhan sanonta ei kahta kolmannetta sopisi enemmän kuin hyvin sanonnaksi tähän kamppailuun. Levtsi viivassa poikittain Suhonen, Levtsi, Tanus. Viisi TPS-pelaajaa kuitenkin nöyrästi puolustamassa maalin edustaja, joten ahdasta on. Virta syöttää ränniin. Levtsi taitavasti kääntää Suhoselle ja tämä edelleen Tanukselle. Tanuksen pitkä syöttö katkaistaan. Pajuniemi pääsee lätkään. Purku epäonnistuu. Virta. Smeikal. Smeikal pääsee esiin, mutta pomppivan kiekonsa vaikeuksia. Suhonen saa viivassa. Levtsille poikittaisi syöttö. Levtsi lähtee nousuun. Pistää hokkarit poikittain ja etsää syötölleen paikkaa. Suhonen viivassa. Laukaus siitä päin Juuso Pärssistä. Pärssinen hukkaa kiekon, mutta onnistuu heittäytyen purkamaan. Levtsi olisi valmis tuomaan kiekon uudelleen alueelle. Odottaa, että alue puhdistetaan ja sitten löytyy Peltola laidasta. Peltola ei saa kiekkoon kontaktia ja hänelle on rangaistus tulossa, kun Nurmi tulee sieltä. Laukaus tulee ohi ja kun Tappara pelaaja irtokiekkoon koskee, homma alkaa olla nyt pahasti paketissa. Jukka Peltola joutui rikkomaan siellä ylimpänä miehenä, kun hänen miehensä karkaa. Ja rangaistus vielletään Tappara kipparille aikaan 58-39. Jukka Peltola 2 minuuttia kampituksesta ja aloitus viedään Tappara kenttäalueelle. Malinen, Puhakka neljön kärjiksi, 2 maalia etumatkaa vierailla ja ylivoima alkaa viimeistä edellisellä minuutilla, joten kyllä kaikki ennusmerkit kertovat nyt siitä, että TPS tämän vierailun päätteeksi pisteet vie. Viro antaa vaarallisen ohjurikiekon maalille. Jasu ei illan toista osumaansa onnistu viimeistelemään. Sitten Puhakka saa maalin takaa kiekon ja nostaa sen. Ja nyt tulee erittäin raju kontakti keskialueella. Tämä ei ole kyllä kunniaksi Tapparalle. Moravcik ajaa liigan pistepörssin kärkimiehen nurin. Kessner on pohjois-amerikkalainen, joka ei vaivojaan vaikerra. Mutta kun peli on käytännössä menetetty, niin tämän tyyppinen kontakti, se puhuu kyllä ikävällä tavalla siitä, mihinkä tämä pelimoraali tässä vaiheessa menee. Ja kyllä siellä TPS:llä on tällä hetkellä mies, joka seurailee kaiken aikaa Moravcikia. Kylläpä tämä tulee nyt niin ikävä isku selustaan, täytyy sanoa, Tapparakiekossa. Moravcik on vaihtoaitiossa, TPS pitää kiekkoa. 20 sekuntia jäljellä, nyt pääsee Tappara-pelaajista Parlett kiekkoon, iskee tyhjään maaliin ja siinä nyt sitten härnätään enää. Moravcikin kontakti Kestneriin ei kestä puolusteluja, siellä istuu jo yksi Tappara-pelaaja, TPS johtaa 2 maalilla, kun Moravcik ajaa avojään taklauksen, se osuu jalka jalkaa vasten ja se osuu todella rajun näköisesti Josh Kestneriin, joka kuitenkin maaliahnaasti on edelleen jäällä, odottaa paikkaa päästä iskemään. Ja pelirangaistus siitä tulee. Se on sikamainen temppu. Ikävä tunnustaa, mutta nyt tämän tempun tekijä löytyy Tappara-leiristä, eikä häntä sovi tässä puolustella. Se on 5 plus 20 ja ukko ulos tilanteessa, jossa peli on jo menetetty, joten tämä on todella ikävää. Todella ikävää nähdä omassa joukkueessa, jota seurataan, joukkueessa, jota moni kannustaa nähdä näitä otteita. Ne olen aktiivisesti tuominut, kun enää en vastustajilla. Tapparan ja Tepsin välinen taistelu on päättynyt tällä kertaa. Jätiin vähän jalkoihin, vaikka kolmannessa erässä selkeästi yritystä oli. Tapparan tämän illan valopilkku oli kuitenkin Patrik Virran 2 maalia. Patu, mikä fiilis pelistä jäi? No surkea fiilis. Tuolti aika huonoja tänne. Niin, toisaalta täytyy ehkä antaa vähän kunniaa myös vastustajalle. Kyllä näytti, että Tepsi oli tänään aika vahva. Oli, kyllä kaveri pelasi hyvin. Et nyt pitää vähän katsoa videota tai jotain, että miettiä, että missä oltiin huonoja. Että kyllä meidän pitäisi pystyä mun mielestä Tepsille pärjää, että kyllä meillä on ihan hyvä joukkoja, että en tiedä mistä on nyt kiinni. Periaatteessa tänään kuitenkin vahva alku, ekaan vaihtoon pääsit tekemään maalin, mutta sitten taisi olla kyllä niin, että aika paljon omista virheistä tänään kaveri rokotti. No joo, kaveri pelasi hyvin, niin sitten niitä virheitäkin sattuu tulemaan meille, että kyllä meidän
niin kuin sanoit, pitää olla paremmin. Aina tietysti se joukkueen menestys on se pääasia, mutta minkä verran lämmittää kuitenkin 2 maalia? No ei kyllä lämmitä yhtään, että kyllä ärsyttää niin paljon hävitä. No kasvojenpesun paikka on nopeasti, huomenna Poriin, millä miettelee sinne? No joo, se on hyvä positiivinen juttu, että huomenna pelataan taas, niin hyvällä fiiliksellä ja kaivetaan sieltä voitto. Näin sovittaa, huomenna voitto kotiin. Patrik Virta, kiitos yes, tästä. Thanks. Näin, aika vähin jäi tällä kertaa Tapparan ilonaiheet, mutta kuten tuossa todettiin, niin hatunnosta Tepsille oli vahva esitys kyllä turkulaisilta. Jos otetaan tapparalaisittain yksi erikoinen nosto tältä päivältä, niin nostetaan se tuolta Mikkelistä, jossa entinen Tapparan Brian Adams, Atte Mäkinen, teki harvinaisen koodihau-hätrikin, joten ottakoon studion kaverit vaikka siitä kiinni, koska tästä pelistä ei liikaa kerrottavaa jäänyt. Noin, tervetuloa takaisin studion pariin. Ottelu on päättynyt, Junnu Vainio ei soi 2-4 lukemat taululla ja TPS on ihan ansaittu voitto tänään. Tepsi oli hyvä tänään 2 erää ja 3. erässä niin ryhtiliike saatiin kyllä tuohon aikaiseksi ja ihan selkeäkin semmoinen. Ja yritystä oli viimeisessä erässä, mikä on niin kuin positiivista. Että tässä kumminkin jää jotain positiivista niin kuin huomista ajatellen. Todennäköisesti tämä peli nyt käydään läpi ja nollataan kohtuun nopeasti, koska huominen peli tulee tosi nopeasti. Ja Tepsi hyvä, meiltä vähän heikompi matsi tänään. Niin siinä Tapola haki aika hyvä peliliikettä, otti maalivahdin pois ja siinä hyvissä ajoin. 9 minuuttia oli erää jäljellä ja tehtiin sitten maalikin siinä vielä. Tehtiin, että sulle mä sanoinkin siinä, että nyt maalivahti pois ja siitä 6-4 vastaan maali. Ja Tapola saa tästä vielä sulahattua, kun tullaan vielä noustaan tästä näin, mutta ihan ei saatu sitten tuohon loppuun, että siinä vielä jäähyt sitten sekoitti tuon viimeisen kirivaiheen siinä, mutta fiksu veto siihen ja annettiin mahdollisuus vielä, että oltaisiin noustukin. Niin ja se mitä puhuttiin, että vastaan vaan jos. Se on puhelin, mutta niin tosiaan saatiin ihan hyvä muutos peli-ilmeeseen tuohon 3. erään ja sitä kautta taisteltiin sit siitä loppukirjasta ja mahdollisesti jopa seuraavista kavennusmaaleista, mutta niin kuin sanoit, niin jäähyjä tuli sitten vähän liikaa, se rikkoi sen takaa jo. Joo, tänään tuli muutenkin vähän liikaa jäähyjä, että se varsinkin ekassa erässä niin rikko ihan selkeästi pelirytmiä. Meillä ei päässyt koko porukka niin kuin missään vaiheessa tähän peliin mukaan. No ei oikeastaan päässyt kyllä oikein, niin kuin, ei päästy kunnolla niin kuin joukkueen kanssa tähän peliin. Et totta kai tämä viimeinen erä oli siinä hyvä, että me saatiin se ryhtiliike varmasti mitä niin kuin valmentajakin halusi tähän saada. Ja siellä todennäköisesti oli käyty kiivastakin ajatusten vaihtoa erätauolla, mutta no, huomenna on onneksi uusi päivä ja Poriin lähdetään, niin sieltä sitten lähdetään hakemaan 3 pistettä. Joo, niin kuin Virran Patu sanoi tuossa, että positiivinen asia, että peli tulee nopeasti ja pääsee kasvojen pesulle sitten heti huomenna. Joo, tässä ei tällä pelitahdilla ei tarvitse viikkoa odotella sitä ja olla mielimaassa näistä peleistä, että huomenna on tosiaan uusi päivä ja pelejä tulee jatkuvasti ja näitä tämmöisiä pelejä vaan tulee, että Tepsi oli tosi hyvä. Tepsi oli niin kuin äärettömän hyvä tänään, varsinkin sen 2 erää. 3. erässä tietysti he vähän tiputti tuossa, mikä on ihan ymmärrettävää 4-1 johtoasemassa, mutta tänään tehtiin kaikki, mitä oli tehtävissä 3. erään, että vaihdettiin maalivahtia ja heräteltiin porukkaa ja vähän saatiinkin sitä, mutta jätettiin se merkki tänään tuohon peliin tai viimeiseen erään. Ja tästä on siinä mielessä niin kuin parempi jatkaa kuin se, että oltaisiin annettu vielä 3. kerä mennä ihan läpi huutojuttu. Niin kuin sun kanssa tuossa puhuttiin pelin aikana 3. erässä, että kyllä TPS on tuolla nuorisoketjulla, ne on kyllä kirkas tulevaisuus edessä. Sen verran kovia pelimiehiä on. Joo, ja veikkaan, että siitä saattaa pari äijää lähteä ensi kaudeksi NHL:ään kokeilemaan, että kyllä ne
kyllä niiden niin kuin pelaaminen tällä hetkellä ja itseluottamuksen taitotaso ja liikkuminen näyttää siltä, että todennäköisesti isommat valot odottelee vielä. Kolmannessa erässä nähtiin yksi maali ja siitä vastasi Patrik Virta ja tämä maali oli ylivoimalla ja ilman maalivahtia. Joo, siinä sahattiin aikamme ja hieno poikittais syöttö ja loistava veto Virralta ja ei maalivahti kerinyt tuohon enää mukaan, että kumminkin tässä näin. Me otettiin maalivahti pois 10 minuuttia ennen loppua ja oikeasti lähdettiin vielä yrittämään hakea niitä pisteitä tältäkin illalta ja se on mun mielestä hieno homma niin kuin valmentajalta, että ne ovat tosissaan ja se antaa kumminkin semmoisen signaalin tuolle porukallekin, että tässä täytyy olla niin kuin joka koko ajan niin kuin hereillä periaatteessa, että eihän, jos olisi niin kuin tavallinen peli jossain syksyllä, niin en mä usko, että 4-1 tilanteessa välttämättä oltaisiin 10 minuuttia ennen loppua otettu edes maalivahtia pois, mutta tänään oli semmoinen päivä, että oli sen verran huonoa tekemistäkin tuossa kaksi erää, että piti tämmöinenkin tehdä tähän näin. Ja se on osoitus porukallekin, että täällä niin kuin valmentajakin on haalarit päällä. Tänään oli Kirves-Liven pelaajavertailussa Patrik Virta sekä Turusta Ruslan Ishakov. Ja kyllähän tämä selkeästi näiden tilastojen mukaan niin menee Virralla. Menee. Että Virrallakin yllättävän vähän kumminkin tuossa kolmannessa erässä sitten tuli enää peliaikaa, mutta kaksi maalia, hienot maalit tekikin vielä molemmat ja Virta on muutenkin ollut viime aikoina niin tehokas, että en tiedä paljonko viimeiseen 10 peliin on tehnyt pisteitä, mutta on oikeasti ollut niin kuin tehnyt semmoista tulosta, mitä häneltä odottaankin. Hei, kannattajat haluaisi lähettää sulle muutamia kysymyksiä. Tappara se on palstalla. Mä poimin täältä muutaman. Mikä oli älyttömin kanssapelaajan taikausko, minkä sä oot nähnyt urallasi? No, Venäjällä oli kyllä semmoisia taikauskoja kyllä niin kuin porukalla, että jotka toisaalta liittyy johonkin uskontoon ja tämmöisiä, että mutta sanotaanko, että se on niin taikauskosta kansaa, että ei porukka edes uskoisi. No mitä sitten, onko sulla jäänyt jotain huutoa katsomosta mieleen peliuralta? No on varmasti jäänyt, että kyllähän tuo niin kuin joku, no en mä tiedä onko mitään yksittäistä, mutta äiti istui sen verran tuossa lähellä tuossa vaihtoaitiossa, että sieltä tuli paljonkin ohjeita ja tietysti kun jäähyaitiossakin tuli välillä istuttua, niin kyllä siellä nyt kaiken näköisiä fiksuja tuli aina kuunneltua vastustajan kannattajilta. No mitäs sulle pahin koppiauna, mitä on tehty? Onko tehty? Ei oikeastaan, ei mulla kopiaunia ole tehty, mutta tuo varmassa oli semmoinen, että jätkä keksi semmoisen tuukkapäivän sinne. Että ihmettelin, että mikä se hemmetti tämä on, mutta siellä oli yksi päivä kerätty, jätkät oli kerännyt kaikki jotain lahjoja ja oli paikalla kauhean kasa. Mikä oli oikeasti ihan hyviäkin jokut lahjoja. Eikä se ollut edes oikeastaan mitään kuittailua, mutta oli vanhin kaveri ja ilmeisesti ihan hyvä tyyppikin, niin olin keksinyt tämmöisen jutun, että se oli yksi päivä paikalla läjäpäin lahjoja, erilaisia. Silloin kun sä tulit nuorena Tapparan liigajoukkueeseen, niin oliko sulla jotain mentoria silloin joukkueessa? No ei mulla semmoista mentoria ollut. Velluhan on aina ollut mentori, jos semmoisia, joka on tuo hieroja huoltoportaasta, että se voisi ehkä niin kuin nostaa semmoiseksi mentoriksi siellä, mutta olihan siellä nyt tämmöisiä Grönvallia, Ojasta, Parkkovia, mitä niin kuin on voinut kyllä ihan seurata niin kuin aika läheltäkin heidän toimintaansa, mutta ei ehkä semmoista mentoria ei ole. Sitten viimeisimpänä, mutta ei vähäisimpänä, niin kumpi on kovempi kalamies, sä vai Sarvon Peksi? No, Saravon Peksi on ehdottomasti, että mä itse asiassa on todella surkea kalamies ja heittelen virveliä muutaman kerran kesässä ja todennäköisesti en saa ikinä mitään. Niin, sä oot hyvä laittaa kalaa ja Peksi sitä, on hyvä kalasta. Sitä mä osaan tehdä kyllä, että Peksi voi, Peksille vaan terveisiä, että voi tuoda kalat mulle, niin kyllä mä niistä sitten kaikennäköistä voin tehdä. Sitten se osuus, mitä varmasti moni on odottanut, eli mailla-arvonta on suoritettu ja tällä kertaa Arpa Onni suosi Sinikka Isokangasta, eli Sinikalle isot onnittelut
Kristian Kuuselan mailla. Nimikirjoituksella on nyt sinun. Sitten katsotaan Tapparan tulevat ottelut, miten viikko tästä jatkuu. Eli huomenna lähdetään Poriin Ässiä vastaan, sitten perjantaina paikallispeli Ilvestä vastaan Hakametsässä. Silloin myöskin Kirves Live 17.45 ja lauantaina sitten vielä kovan viikon päätteeksi Jyväskylään. Kyllä on kova viikko jälleen kerran. On erittäin kova, että tässä on nyt ollut niin kuin näitä härkäviikkoja jatkuvasti ja tässä ei oikeastaan etua saa siitä, että koska jokainen joukkue joutuu pelaamaan nyt niin kuin tosi paljon ja nämä pelien tasokin voi ailahdella, mitä tänäänkin nähtiin, että Tappara ei päässyt ihan parhaimmillensa, vaikka viikonloppuun olikin saanut huilata. Ehkä jopa sen takia tänään ei niin kuin päästy ihan tähän peliin mukaan. No nyt on viikon eka peli pelattu ja karstat koneesta pois ja huomenna Poriin sitten hakee sitä voittoa. Nyt on kone käynnissä ja siellä ei ole edes sikakatsomoa Porissa nyt kannustamassa, niin sehän on helppo paikka. Mutta nyt on aika kiittää Tuukkaa jälleen seurasta. Oli mahtavaa, että olit jälleen mukana. Hei, kiitos itsellesi. Oli mahtavaa olla taas täällä. Kiitos myöskin kaikille katsojille. Oli erittäin hienoa, että olitte tänäänkin mukana. Perjantaina tosiaan jatketaan Kirvesliven parissa kello 17.45 paikallisottelusta. Ja silloin studiossa tuossa paikalla istuu Ville Nieminen, jotenka kiitos seurasta ja perjantaina jatketaan.